niin, oikein nästiisä lauantai-iltaa täältä Videospace-studiosta, ja sehän on sitten taas Videospace Liven aika, ja tänään onkin semmonen aihe, mikä on ollut pitkään mulla suunnitteilla. Mä oon puhunut tästä jo varmaan vuosi sitten jo se ekan kerran, että joo, mä teen jotain videonästi hommaa, mutta nyt se sitten tapahtuu, ja en tiedä sitten, onko tää vasta ensimmäinen jakso. Katsotaan vähän, mikä on meininki, miten te reagoitte ja näin, ja onko katsoja, ja tuleeko hyviä kysymyksiä. Kaikki nämä vaikuttaa siihen. Nimittäin aihehan on mitä mielenkiintoisen. Puhumme siis Englannista, 80-luvun alusta ja videonästi-hysteeriasta. Ai. Spedeäijäkin sanoo sieltä, että hyvä on, nyt on kova aihe. Ja Halloween Jack sanotaan kova aihe todellakin. Ja Nikokin on siellä. Morjes, Te Sampola. Tapu kysyy, miksi Bad oli leikkaamaton, mutta Ghost leikattiin. No, se on kyllä helvetin hyvä kysymys. En osaa tätä sanoa kyllä. Ja Freakasöd ja Someone. Mitäs kuuluu, hyvät herrasväet? Herras ja neitisväet. Mä en tiedä, ei se varmaan kauheasti naisia, mutta ei mitään. Mitä kuuluu nyt? Se on Euroviisut tänään, ei oo... En mä tiedä, kekkä semmoista kattelee, mutta mä veikkaan, että lähetys saadaan varmaan aika hyvin purkkiin siinä 10 mennessä sitten kyllä todennäköisesti. Ja avataan tästä Janne S. lahjoittama maksuhäiriölaager sitten, niin päästään ja avaamaan vähän ääntä sitten kyllä. Joo, Sammani tietää Damned Nasty. Joo. Catch, horror taxi, I fell in love with video nasty. Joo, tosiaan niin, mitä te olette tehnyt? Mulla on mitään erikoista nyt. No eilen mä kävin, teettekö varmaan ensimmäistä kertaa yli 10 vuoteen helposti Särkänniemessä, joo, maalauta. Olin veljenpojan vähän niin kuin lapsen vahtina, niin sitten niin mentiin Särkänniemeen siinä saakeli. Kaikki saakeli, monessa laitteessa käytiin siinä ja näin. Joo. Heikosti menee, jos pitää kallistua Euroviision puolelle, kun on vaihtoehto videonästi. On videonasti! Mä oon kattellut toi Bottomia tossa, kun saakeli, kuka se nyt lahjoitti? Niin sitä, siis tossa The Young Onesissa, niin siellä oli se Nasty-jakso, niin siellä on video nasty! Se on, mä oon sitä toistellut yksin himassa täällä, niin kun mä kattelen näitä niin kun on video nasty! Niin. Kyllä tässä kelpaa lenkillä olla, kun korvanappuun tulee tomanttista kontenttia. Juokseksä sä oikein vai onko sä rivakalla kävelylenkillä? Onko Ville huomannut, että Nosferatu-leffa 4K Ultra HD plus Blu-ray-leffana siis hommannut? En ole hommannut. Ei mulla nyt ole kauheita kiirettä, siis se oli hyvä filmi, mutta ei mulla mikään älytön kiire ole sitä uudestaan nyt tässä ihan heti kattoo kyllä. Kyllä mä se varmaan jossain vaiheessa hommaan. Te Sampola sanoi, että tytär viikonlopun kylässä ja tänään piti kehittää vittuna ohjelmaa, ettei tarvinnut kun nakata sänkyn kesken äsken, niin nukahtiin. Pääsi itse liven ääreen. Hyvä, oikein meininki Sampola. Ja The Wayne, videonästi kaikkien sensuurijanoisten sankari. Kiitos The Wayne. Oi The Wayne. Ja nyt on ostettu. On sen verta budjettia saatu nytten, että on käyty ostamassa uusi pullo Tamnavulin viskiä. Tässä on tosi hyvä hinta-laatusuhde kyllä, että hyvä hinta ja hyvä maku kyllä ja myös hyvä olo tulee siitä sitten, varsinkin seuraavana päivänä sitten. Se on ihan taattu. Tamnavulin. Ja siis tänään on tosiaan... Mä selitän sen ohjelman, mikä nyt tässä on. Ensin mä kerron teille, että mikä on videonästi ja mistä tämä ilmiö lähtösi ja ketä ne päätekijät tässä oli. Ja sen jälkeen mä luettelen teille listan näistä kaikista videonästeistä, semmonen lista, mikä koottiin siellä Englannissa niistä sitten. Ja sitten sen jälkeen viimeisenä osiona tässä, niin minulla on 15 erilaista videonästi-elokuvaa. Näistä, oliko se nyt 96 yhteensä mitä on, niin me ei yhdessä lähetyksessä käydä näitä kaikkia läpi. Niin käyn näistä 15
poimintaa läpi. Ja on mahdollisuutta Superchatilla sitten äänestää omaa videochat-suosikkia, videonästi-suosikkia sitten, jos semmoista haluaa harrastaa sitä. Ei mikään pakko, ei tietenkään kenenkään oo sitä. Mutta tänne mä pistän sitten, jos te Veinillä on heti mielessä jonkun, niin mä voin heittää tähän katsojien videonästit listalle sitten siitä. Jaha, Halloween Jack on hölkällä kyllä, joo. No niin, Saman kysyy siis, ketkä ne oli ne kirvet, jotka oli vastuussa tästä paskasta aikana. Minä kerron teille, kyllä. Vieläkö siellä Särkänniemessä on pelisaloja, kysyy paljon mania. No kuule, siellä on. Se on siinä, missä Delfinaari oli ennen. Mutta kun me mentiin sinne, siis kello oli jo, taisi olla 5 jo, niin se meni 4:30 perjantaina kiinni. Niin, siis se oli ensimmäinen, mitä mä halusin nähdä siellä, mutta vittu se oli kiinni. Mä oon, voi vittu. You bastards! Onko Young Onesissa tullut se kohta, kun se jätkä katsoo telkkoja ja kehuu, että fascist? Joo, no se aika montakin kertaa. Siis mä oon kattonut Young Onesin jo kokonaan kyllä. Eihän siinä ole kuin yhteensä, 12 jaksoa, siis 2 seasonissa. Mutta joo. Kumma juttu, mulle ei ole tullut Fistful of Dollarsia vielä. Näköjään siellä parille tyypille on tullut jo Fistful, jos puhutaan siis Arron videon 4K:sta kyllä. Ja Freakazoid roiskasee Teburn, ja Freakazoid tietää myös pelin säännöt, ja pelin säännöt on se, että pitää pistää heittomerkkeihin se mitä haluaa äänestää siis. Ja, eli nyt äänestetty Teburning, ja sitten Kartsa on pistänyt Possession. No ne, pitäisi toimia sit, kun noin lähtee tosta ruudulta. Kiitos jätkät, ja pitihän mun avata tää Taunavulin. Perjantaina saapu. Mulla ei perhana tullut kyllä. Enkä ole vielä tilannut Cobra 4K:ta, mutta kyllä taatusti tulen sen tilaamaan. No niin. Possession, toi näköjään pyöristää ylöspäin niitä, mutta kiitos, ääntä tuleva. Ja Cannibal Ferox heittää Jakke Rautio, mutta tämä ei tulkitse sitä oikein, koska Jakke Rautio ei käyttänyt heittomerkkiä, mutta hätä ei todellakaan ole tämän näköinen. Mä voin sen manuaalisesti lisätä sen tosta. Käden käänteessä, Suicide perkele. Ja jos joku lähettää tarra, niin se tarrapuki Superchatissa taitaa olla. Mä luulen, että mä oon saanut sen korjattua, mutta se jää nähtäväksi sitten, jos joku lähettää semmoista tarraa sitten. Älkää lähettäkö darraa, lähettäkää tarra. Kävikö rehveillä Särkänniemessä? Ei kyllä pelisanat enää on niin hyviä kuin ennen on. No, siis joo, kävin treffeillä veljenpoikani kanssa. Alex. Alex, ei vittu, mä oon huono setä. Minkä ikäinen se on? 7. Sovitaan, että 7. 7. Kai se just täytti 7. Te Wayne, no vittu maniak. Heitetäänkö Wayneiltä maniakille se vitonenkin sitten, hei, Maniakki. Kuulikko? Mä heitän Maniakin vielä lisävitosen tänne. Sovitaan näin. Ja sitten hei, Kummidus äänestää Cannibal Apocalypse ja Timo M äänestää Bay of Bloodia. Lupaan, että toinen niistä on tuossa mun listalla, kyllä. Kummidus ja kiitos Wayne ja Kummidus ja Timo M. Nyt pitää jo. Milloin oot viimeksi käynyt treffeillä jonkun muun kuin sukulaisen kanssa? No, vittu, en muista. En tänä vuonna. Toivottavasti kukaan ei hakkeroi systeemiä niitä, kun lähettää tarra, niin vilhot tulee tarra. Niin, toivotaan niin, totisesti kyllä. Nyt uusi muki ja paitakuva. Videonästi hengi, mikä paitakuva? Kiitos Ville Komonen. Hei, muuten Ville Komonen, mulla on nyt ne nimmarit siinä arpajaispalkinnossa. Mutta mun piti tänään mennä ostamaan noita helposti kuoria, mutta arvatkaas, oliko posti mennyt kiinni. Meidän vittu Tampereen posti on muuttunut siihen Kuninkaan kulmaan sinne K-marketin, S-market, mikä marketti se on, niin sinne sen yhteyteen. Vittu, se on kello 4 asti auki. Ihan paskaa taas tämmönen. Laitetaan vielä 3. osionkin suosikki GBH. Hei, mä en ole muuten ikinä nähnyt sitä. Mä haluaisin todellakin nähdä sen, kyllä.
The House on the Edge of the Park heittää tutipuntti ja otetaan tässä uutta mukia sitten. Ja 160 ihmistä katsoo ja tosiaan mä veikkaan, että tämä aihe on sen verran marginaalinen, että painakaa nyt sitä tykkään nappia, ja jos katselet jälkitoistona, niin kysy vaikka kommentti siitä, ja muistahan tosiaan, että pistäkää kanavaa tilaukseen, mä mielellä, tää on aihe, mikä on mulle tosi lähellä sydäntä, ja mielellään kyllä tekisin toisenkin näistä, meinaan puhuttamaan näistä riittää, ja mä en nyt väitän välttämättä sitä, että nämä on kauhean hyviä filmejä kaikki, ei todellakaan ole, mutta mä väittäisin, että suuri osa näistä videonäistä on semmosia, niistä on paljon puhuttavaa, ne on mielenkiintoisia elokuvia, tällainen niin kuin puheenaiheena kyllä. Siinähän on nyt tullut katsojien videonäistä Maniac A Blade of Blood ja House on the Edge of the Park jatkuu sinne Possession ja GBH. Se on se Portsari-elokuva, eikö se ole? Ja sitten The Burning, Cannibal Ferox ja Cannibal Apocalypse. Pitää siirtää tuota listaa tonne vähän. Mä en nyt pysty. Joo. Kyllä, nyt sitten hei. Te olette varmaan odottanut pitkästä aikaa historialähetystä, ja mä en muista oliko mulla erikoistehosteiden historia taisi olla viime kesänä, että tässä on vähän aikaa vierähtänyt, mutta mun mielestä tää sopi kyllä ihan aiheita puolestakin myös historiaan sitten, tämä videonaasti. Videonaasti! niin, mennään nyt ja aloitetaan aiheella numero 1, eli videonaasti historiaa, mistäs tämä aihe on oikein tullut, eli videonaasti hysteria. Voidaan laskea, että se on 1981-1985. Noilla huitteilla se on ollut sillain ainakin kuumimmillaan. Ja nythän me puhutaan siis elokuvista, jotka on ollut niinku poliisin takavarikoimia Englannissa näinä vuosina. Kyllä. Tällä sitten tehdään heti sillain alussa tämä asia selväksi, että tällähän on periaatteessa ei ole niin kuin BBFCn kanssa mitään tekemistä, eikä elokuvatarkastamisen kanssa mitään tekemistä, vaan nämä kyseiset elokuvat on ollut siis toi DPPn, eli se oli se, DPP on semmonen kuin Director of Public Prosecution, semmonen virasto tuolla UK-hallinnossa, eli olisiko se sitten kääntyy suomeksi, eli tämmöinen säädyttömien julkaisuiden niin kuin, ministeriö tai joku semmoinen. Eikä minkä tehtävänä on niin kuin, siis sellainen hallita, että Briteissä ei julkaista mitään niin kuin, epäsiveellistä. Ja tämähän on, alun perin tämä on niin kuin pornografiaa varten suunniteltu tämä kyseinen ministeriö tässä. Mutta sitten näitä leffoja alkoi tuleen sitten videolla. Muistakaa se, että oi jumalauta, siellä tulee superchattia, niin Cannibal Holocaust, The New York Ripper ja Texas Chainsaw Massacre on äänestetty listalle. Kiitoksia Timeksi ja Santeri Paju, morjens ja Tesampolo. Kyllä, Possession oli myös nästi. Elikkä semmoista taustaa heitetään tähän vielä, että siis Iso-Britanniahan oli siis hirveässä, tiedätkö, niin kuin kaauksessa tuossa niin kuin 70-luvun lopulla ja 80-luvun alussa, että siihen liittyy montakin erilaista asiaa. Yksi niistä on isoimpia varmasti on siis taloudellinen lama, mikä puri sitten Iso-Britanniaan oikeastaan pahemmin kuin muualle Euroopassa. Eli oli helvetisti jengiä lähti työttömään, sai kenkää ja kaivoksia lopetettiin, tehtaita lopetettiin ja näin. Lisäksi tämmöinen rautarouvaksi sanottu henkilö nimeltä Margaret Thatcher oli vallassa ja se oli hyvin tämmöinen oikeistokonservatiivi, joka sitten halusi niin kuin ottaa kontrollin takaisin täällä ja yksi hänen näistä kolttosistaan, mitä Thatcher teki, mikä kiinteästi liittyy tähän, niin Falklandin sota alkoi, oliko se nyt sitten 82 vai 81, en muista tarkkaan, mähän joskus siinä jonkun vuoden elokuvat 83 tai jotain, 82 kävin läpi, niin siinä uutisia osastossa puhuin Falklandin sodasta, eli se oli hyvin nopea parin kuukauden konflikti siinä, että Iso-Britannia otti takaisin niin kuin palan Argentiinaa, joka ne kusimulkut meinas vallata siellä, mutta Margaret Thatcher lähetti koko armadan sinne, ja siellä tuli semmoinen pienet rähinät, ja kyllähän ne vei 5-0 sitten, mutta ne ei, niin kuin oletettiin, että Iso-Britannia on jo niin heikko, ettei ne tee mitään takaisin, niin tämä oli vähän sellainen näytön paikka.
Rontti Evertti heittää 2 euroa Basket Case. Ja Ville Komonen Zombie Flesh Eaters, se paras kaikista. Ja voit olla varma siitä, että on myös minun listalla, hyvä herra. Tarkoitetaan uusia Videospace-paitoja mukaan uudella videonästi-aiheisella kuvalla, vaikka Zombie Flesh Eaters, Ville, ihan vittu hyvä idea muuten, joo. Voi vitsi, hei, mä nyt täytyy saada nyt aikaan. Mä oon nyt tätä paitahommaakin puhunut vaikka kuinka kauan saakeli. Se pitäisi vaan saada aikaa ottaa näitä kuvia. Jos mä saan Matsin siihen apuun. Matsi katselee varmaan tätä jälkitoiston. Vaikka katseleeko kenties Luumuartti siellä mökistään sitä sieltä tätä lähetystä. Pistä viestiä. Mutta kiitos Ville Komonen ja Rontti Evertti superchatista. Otetaan huikot siitä sitten. Alkaa aika komia lista olemaan siellä. Zombie Flesh Eaters huipulla hetki. Joo. Sitten myös Iso-Britannia oli myös sitten edelläkävijä videonauhurimarkkinoilla. Eli videonauhureita oli, en tiedä miksi, jostain syystä oli Iso-Britanniassa enemmän kuin missään muussa maassa oli se niin kuin levinnäisyys videonauhureille. Tiedättekö mikä on seuraava maa sitten heti maailmassa? Missä oli videonauhuri penetraatio, oli niin kuin ihan maailman huippulukemia. DJ Lyömiä heittää 2 euroa Griller Killerille. Siitä puhutaan tänään kyllä, munkin listalla kyllä. Ei ollut Japani, eikä ollut Suomikin, mutta aika lähellä. Nimittäin mun ymmärtääkseni toiseksi maailman vilkkain videomaa oli meidän oma rakas naapurimme Ruotsi sitten. Mutta se myös tarkoitti sitä, että videovuokraamoja syntyi kuin sieniä sateella, ja näitä videovuokraamoita yleensä rupesi perustamaan semmoitteet henkilöt, jotka oli saanut kengän kuvan perseeseen tuolta tehtaalta tai kaivoksesta. Ne oli ottanut erorahat ja sitten perustanut vuokraamon, koska se oli vähän niin kuin rahaa painaisi. Nimittäin melkein kaikki myytiin sieltä aina hyllyt tyhjäksi. Tarkoitan sitä sillä, että aina meni leffaa vuokralle, näin. Ja tämä johti myös siihen tilanteeseen, että kun isot pelurit, esimerkiksi Universal, Warner Bros. Ja kaikki nämä isot toimijat, ne vähän oli arkoja lähteä videobisnekseen. Ensinnäkin tämä oli uusi juttu, ja ne pelkäs piratismia, että niin kuin kaikki kusimulkoilijat kopsaa heidän elokuviaan sitten, että jos ne antaa niin kuin kotikäyttöön nämä leffansa näin. Sehän tosi hitaasti käynnissä, että sanotaan, että isot pelurit oli kunnolla mukana videobisneksessä vasta sitten joskus 80-luvun puolivälissä, eikä silloinkaan vielä läheskään kaikkea ollut, että ensin tuli vanhempaa katalogia ja tällä, että näin. Ja sama tilanne oli Suomessakin, että Suomessahan videovuokraamo buumi oli tosi kova silloin, että se oli varmaan ympäri maailmaa tämän. Mutta tämä johti siis myös siihen, että sitten videomarkkinoita alettiin täyttämään semmoisella kamalla, mitä yleensä ei ollut levitetty kauheasti. Tiedätkö, tämä halvat exploitaatioelokuvat ylipäänsä niin kuin Italiasta ja USAsta, niin paketoitiin nätteihin videopaketteihin, semmoinen, että sä otat pakettiin ja sä saat niin kuin monta leffaa siinä. Hienot kannet tällainen, pistä markkinoille tällä ja ihan taatusti myy. Thriller, Killer, Cannibal, Holocaust, mitä raaempi sen parempi. Ja niin tapahtuikin kyllä. Maalauta, kauppa kävi kun paskaa saatana. Se oli ihan taattua. Ja Halloween Jack 11, Halloween Jack, Zombie Flesh Eaters, they both can live now, tell the crew. Hei, käytit... Muuten hyvä, kiitos. Muuten hyvä, mutta käytit väärin The Boat Can Live Now. Sä et varmaan halunnut äänestää The Boat Can Live Now, Tell the Crew-nimistä elokuvaa, mikä on tosi hyvä kyllä, mutta halusit varmaan Zombie Flesh Eatersia äänestää, joten heitetään sitä 12 sille Kiitos Halloween Jack. Minä vuonna Ville vuokrasi ensimmäisen VHS-leffan. En mä nyt tarkkaan mitenkään voi muistaa, mutta mä veikkaisin, että silloin kun meillä, siis jos ei lasketa sitä, mitä isäukon kanssa vuokrattiin, se oli varmasti 80-luvun puoliväliä. Muistan elävästi vieläkin Contamination kuolemankoura, jumalauta, se oli hurjaa settiä se. Mutta niin kuin sanotaan silloin, kun meidän kotio ostettiin videonauhuri, niin olisiko se varmaan 88 ollut, ehkä 89? Ja muistan sen elävästi, että jos ei ensimmäisiä ainakin oli se, että vuokrasin King Kong kauhun saarella.
Joo, se Euroopan visioni, vihreä koppanen, se oli ainakin yksi ensimmäistä. Semmoinen ainakin, mitä mä muistan kyllä. Vittu mitään lasten paskoja, jotain Kinkon kauhen saarella, alienia, jumalauta, contamination, eikä mitään semmosia, jotain muumipaskaa, niin. Joo, kyllä. Mutta videonästeihin palatakseni, niin videovuokraamota tosiaan syntyi kuin sieniä sateella, ja tarjonta oli hurjaa, joten periaatteessa peli oli jo valmis. Sitten se lähti oikeastaan ensimmäinen kerta, kun termiä videonästi käytettiin. Se oli joku tämmöinen videoalan lehti. Joku äijä, ilmeisesti 81 vuoden lopussa, oli niinku ollut jossain näistä videotapahtumissa, niinku tämmöisiä markkinoita, missä myydään niinku oikeuksia leffoille, niin oli sitten listannut sieltä, joo, sitten nämä on nämä raat-filmit, että nämä on tämä videonästi-osasto, niin se on joskus ollut 80-luvun, 81 vuoden lopussa on sitten näin. Mutta oikeastaan tämä skandaali vasta alkaa siinä, kun semmoinen kun 82 alkuvuodesta semmoiset kaksi toimijaa kuin Go Video ja Vipco, ne pisti siihen videoalan lehteen isoja mainoksia, että nyt on tullut uusia filmejä, hyviä filmejä on tullut markkinoille, ja siinä oli se Gestapo SS Experiment Camp, ja sitten toinen ikoninen kansi oli juurikin tämä tässä, eli Driller Killer. The blood runs in rivers, and the drill keeps tearing through the flesh and bone. Tämä on kohtalaisen provosoiva kansi kyllä, ja näin, ja mä ihan just vähän aikaa sitten katoin Driller Killerin uudestaan, ja mä en kyllä muista kohtausta, missä veri olisi virrannut niin kuin jokina kyllä. Tässä, no kyllähän siinä poranterä kyllä repi tiensä läpi lihan ja luiden, mutta ei siinä kyllä ihan niin paljon verta ollut kyllä, että se joeksi asti olisi pakkaantunut. Siinä oli sitten ensimmäinen, että joku niinku huomasi sen, että ei saakeli, se oli se joku semmoinen instanssi, mikä monitoroi niin kuin painotuotteiden niin kuin niitä juttuja. Ne sai hirveästi valituksia tästä. Ja sitten oli sanoa, että hei, älkää vittikö printata näitä tämmöisiä kuvia, että kun meille valitetaan tällä. Mutta sitten vasta lähtee sitten 7. toukokuuta herran vuonna 1982 sitten Daily Star-niminen roska-iltapäivälehti sitten tuli ensimmäiseksi tämmöinen iltapäivälehti, joka sitten mainitsi sitten, että videovuokraamot on täynnä tämmöisiä niin kuin karmeita tappovideoita, ja myös Featoreista, ilmeisesti tämän saman kannen siinä sitten lehtijutussa ja näitä natsihommia ja tällaisia. Siitähän sitten alkoi niinku semmoinen halo, että mitä vittua, ja BBFC, joka oli sitten vähän niin kuin laman kourissa, eli brittien elokuvatarkastamo, niin koska elokuvissa käynti oli laskenut ja elokuvateatterin levitys oli laskenut, niillä ei ole niin kauheasti tarkastettavaa siinä, niin ne oli sellainen heti kädet, että hei, ei me voida mitään, että kato, kun nämä on videoita, niin ne ei ole koske niin kuin tätä tarkastuslakia sitten, tämä meidän homma. Mutta sitten ehkä tämä koko potti räjähtää siinä, kun samoihin aikoihin sitten tämä Go-videon äijä, niin se lähetti Cannibal Holocausti, ja sitten ton SS Experiment Campi. Nämä kaksi videoa se lähetti tämmöiselle ämmälle kuin Mary Whitehouse, joka oli sitten semmoinen himokristitty, kiihkokristitty, joka oli tullut tunnetuksi siitä, että se halusi pitää brittiläisen television täysin puhtaana kaikesta saastasta, ja sitä niinku seurasi monet ihmiset tällä, ja sitten se Go-videona, ja ai vittu, mä lähetän sen satana ämmälle, lähetän sen satana kunnon kannibaalifilmiä, ja katsotaan mitä siitä se tuumaa. No, kyllä se tuumasi jotain, ja sitten se alkoi niinku kovaan ääneen sitten puhu kaikille niinku lehdille ja poliitikoille, että mitä tää tämmönen on, herran jestas. Lapsille näytetään videoväkivaltaa, näin. Videovuokraamoita on vieressä ja kaikki on kuulemma täynnä, niin kuin mitä raaempia elokuvia, ei hyvä tosi ollakaan ole sitten kyllä.
tulee semmosia, siis tää aikakausi oli tosi otollinen tämmöiselle skandaaleille, kun niin kuin mä sanoin, että siis oli tosi niin kuin ahdasmielistä aikaa Britanniassa tää, ja oli lama ja levotonta aikaa, mielenosoituksia ja työttömyyttä ja tällä. Siihen kun isketään tämmönen, niin yhtäkkiä sitten iltapäivälehdet ajaa näitä juttuja, niin yhtäkkiä näitä tulee niinku about niinku joka viikko, ja aina niinku mille mitäkin asioille niinku aletaan keksiä, että okei, se on videoiden vika. Väkivaltavideot on syy. Ruokamellakka, väkivaltavideoiden vika, niin kuin näin. Ville Komonen heittää 5 euroa ja laitetaan se toinenkin paras lista, eli Contamination, kiitos Ville Komonen, yes, te vein äänestää myös Viitasaatteen Substanssi ja Nosferatu palauttivat uskon elokuviin. Katsoin nyt viikolla double feature, molemmat helposti 4,5/5. Joo, molemmat oli kyllä viime vuoden tosi hyviä filmejä kyllä. Jep. Jarski kehuu, että nyt on ehkä herkuin setti. Toivottavasti tykkäätte tästä ohjelmasta kyllä. Tää on mullekin tärkeä aihe kyllä. Mikä oli ensimmäinen aikuisten leffa, minkä no en sitä kyllä muista. Varmaan jotain Filminetiltä, jotain nauhoitettuja tuhmia filmejä sitten. The Wayne ja Ville Komonen, kiitos kurkun kostukkeesta. Joo. No niin, mutta hirveä hulabalo alkaa siitä, mutta edelleen BPFC sanoo, että vittu me voidaan mitään, kato meidän kädet on sidottu näihin. Mutta joku keksi sitten tässä vaiheessa semmoisen, eli me voidaan ottaa yhteyttä tähän Director of Public Prosecutions, eli semmoinen instanssi, joka on niin kuin aikanaan niin kuin just valvonut sitä, että Britanniassa ei ole mitään pornograafisia niin kuin lehtiä tai ei ole striptease-näytöksiä tai mitään pornoshowta tai mitään tämmöistä. Kukaan ei niin kuin paneskele niin kuin keskellä kadulla, niin se on niin kuin niiden osasto. Niin ne sanoo, että kyllä ne voidaan periaatteessa soveltaa tämmöistä raakaa väkivaltaa myös heidän palveluihinsa sitten. Ja yhdessä sitten Scotland Yardin ja poliisin kanssa sitten tämä DPP alkaa sitten massiiviset videoratsiat, ja voitte kuvitella, kuinka mahtavaa oli olla poliisi tähän aikaan. Ja kuuleman mukaan siis, mitä aikalaiset on sanonut, että siis tää oli niin vitu hyvä, tää oli niin suklaa detail, tiiäksä, jos sä saat komennuksen sieltä, okei, mene ratsaa videoliikkeitä, otat sieltä laatikollisen filmejä ja katon ne, ja ilmoita, jos niissä on jotain niinku sun mielestä säädytöntä. Oh, hell yeah. Mä olisin ainakin, että vittu, it's great to be a cop. It's so fucking fantastic to be a cop. Joo, ja niin kuin mä sanoin, niin täällä ei mitään tekemistä niin kuin elokuvatarkastuksen kanssa, niin voitte kuvitella, kun erilaisia kyttiä menee niin kuin videovuokraamoihin, niin ne ottaa ihan mitä sattuu sieltä hyllyihinsä. Okei, se on zombien pää, otetaan mukaan, mutta sitten mukaan lähtee niin kuin jotain kummallisiakin nimikkeitä, esimerkiksi tämä kuuluisimpana ehkä justiin tämä Samuel Fullerin tämä The Big Red One, sota-elokuva. Mä oon ihan varma, vaikka virallinen selvitys on siitä, että joku luuli sitä pornoelokuvasta. Ei, mä oon aivan varma, että joku kyttä halusi vaan nähdä sen leffa. Mä oon ihan varma, että se oli, että jes, mä oon suuri Lee Marvin fani, mun on pakko nähdä tää leffa. Mä takavarikoin tän ja kattelen sen. Joo, ei ollut näin. Ja sitten oli toi Burt Reynolds ja Dolly Partonin tähdittämä The Biggest Whorehouse in Texas. Mitä luultiin, että tää on varmaankin pornoelokuva, pakko olla tämä. Että tällä siinä menisi. Tämmöiseksi se homma sitten meni siinä sitten. The Wayne äänesti Nightmare on a Damaged Brain, se on kova. Ja on mun listalla. Itse asiassa ensimmäinen, mistä mä puhun. Tässä on tärkeä aasinsilta siihen sitten. Ja The Sample äänesti myös, nakataan nyt kovimmista kovinta skifi-kauhua, The Thing. No ei se itse asiassa ole kyllä videonästi, mutta ei se mitään. Raha puhuu tällä kanavalla. Sitä voi äänestää vaikka Pekkoa kyllä listalle. Mutta The Thing on tosiaan, niin se ei ollut nästi Englannissa ainakaan. Ja Jakke Rautio äänesti Evil Deadia. Se indeed oli ei se mitään. Jyri Kilpelen sanoi, että iltaa hittolainen, kun meinasin mennä videonästi-livio kokonaan ohi, kun joissa oli VHS kanssa. No hei, hyvä syy sulla ainakin on. Pitää katsoa alko myöhemmin. Hyvä ja mielenkiintoinen aihe. Kiitos Jyri. Ja toivottavasti otahan hyvä asento ja jynssää vaikka samalla VHS ja samalla sitten.
ei kyllä mun tietääkseni Ting ei varmaan missään ollut kielletty. Että Tingihän oli leikattu kyllä Suomessa elokuvateattereissa, mutta ei se Suomessakaan kielletty mun mielestä ollut. Joo. Mutta sitten, tosiaan on ratsiat ja näin, ja sitten tämä DPP laatii listan näistä. Lista, mistä me puhutaan se. Ja tämä listahan on jaettu 3 osioon. Eli se pahin osio on se, missä oliko siellä 36 vai 39 nimikettä. Niin ne elokuvat, mitkä todettiin säädyttömäksi ihan oikeuden mukaan. Sitten seuraava osio siinä listassa on se 2. osio. Listat, mitkä meni johonkin, haastettiin säädyttömänä, mutta todettiin, että ne ei ole kuitenkaan. Ne on silti takavarikoitavissa. Että ne on takavarikoitavissa sen niin kuin sen niin kuin pienemmän rikkeen kautta. Niin kuin just tämmöistä ihan paskaa, ihan random paskaa tommoinen. Ja sitten on vielä toi listan osa 3, eli tämmöinen takavarikko-listaus, että sallitut videot, mutta huolestuttavat videot. Että niin kuin, mitä ikinä toi tarkoittaakaan näin. Siis sillä että jos sä vuokraan tätä kolmoslistan näitä elokuvia, niin niitä ei ole niin periaatteessa ikinä niin edes niin virallisesti pistetty mihinkään, paitsi vaan jonkun mielestä se on raaka elokuva. Niin tää on just tätä niin mun mielestä täysin mielivaltaisuutta, mitä tässä harrastettiin ja näin. Ja mikä pahinta tässä on se, verrattuna Suomeen esimerkiksi. Vaikka meillähän nyt tietysti kiellettiin ihan vitusti enemmän elokuvia kuin videonästilistalla on, mutta siis se tarkoittaa sitä, jos Suomessa on kielletty, se on elokuvatarkastamo on kieltänyt sen esittämisen tai levittämisen. Tarkoittaa, että sä et voi vuokrata tai myydä tai esittää elokuvateattereissa. Mutta Briteissä se tarkoitti sitä, että sä et periaatteessa niinku, sä saatat saada, jos sä rikot tätä kieltoa, niin sä saatat, niinku, sut saatetaan jopa niinku haastaa oikeuteen ja sä joudut linnaan siitä. Yksi mies on joutunut linnaan, mä kerron sitä kohta lisää. Tai saadat sakon siitä ainakin. Joo. Mä en tiedä, onko Suomessa kukaan ikinä saanut sakkoa siitä, että se on tietämättään tai tietäen levittänyt Suomessa kiellettyä elokuvaa. Mä en ainakaan, jos joku tietää, niin kerro ihmeessä tota. Ja myöskin se, että mitä noi teki, niin ne teki semmoista, että poliisit esimerkiksi tekeytyi keräilijöin, kun ne tiesi, että niin kun keräilijät myy näitä harvinaisia, tiedätkö, kiellettyjä videonästejä, niin joku poliisi saatti tekeytyä keräilijäksi ja sanoi, että joo, mä tuun ostaan sen. Ja sitten kun se tulee ostaan sitä, niin se on niin raudat käsiin ja kiitos, katsotaan mitäs hyllystä löytyy. Ne takavarikoi yksityishenkilöiden leffoja, nämä videoratsiat. Siis tää on mun mielestä, tää on niin paljon pahempaa kuin se, mitä Suomessa koettiin kyllä. Niin kuin. Mieti, jos joku saatana tulisi tuosta yhtäkkiä, mutta mene vittuun saatana, älä nyt saatana ota sieltä mitään. Niin. Helvetin kyttä. Fascist! Joo. Tämä lista julkaistiin vasta sitten 83, eli tässä oli vielä sekin hauska caveat se, että tämä ei olisi julkinen tämä lista. Että nämä, niin kuin jos sä oot yksityisyrittäjä, videovuokraamo, vaikka entinen opettaja, niin haluatko sä ottaa riskin siinä, että niin kun, sä tietämättäs vuokrailet niin videonäästi elokuvia? Sut voidaan niinku haastaa oikeuteen. Pahimmassa tapauksessa sä voit joutua linnaan siitä. Että niinku, periaatteessa niin tosi kukoistava videomarkkina niinku, siis nuijittiin niinku, näiden muutaman vuoden aikana niin ihan niinku, tiiäksä, tosi ahtaalle, tosi maanrakoja. On suorastaan ihme, että näitä on jäänyt jäljelle näitä nauhoja kyllä sitten jo. Mä kerron, Santeri, kohta, että mistä se istui tämä kyseinen herrasmies sitten. Niin. Joo. Tosiaan sitten se oli se Mary Whitehouse oli se päätekijä siinä, mutta sitten oli kansanedustaja nimeltä Graham Bright. Niin se oli se henkilö, joka ajoi tosi vahvasti sitten tätä Video Recordings Actia, mikä tuli sitten, se päätettiin 84 ja tuli voimaan vuonna 85, eli vähän vastaavaa kuin Suomessa on videolaki sitten. Ja tämä Video Recordings Act sitten antoi sitten BBFClle toimeksiantona sen, että kaikki videot, siihen asti julkaistut ja kaikki tulevat videot pitää heidän kautta käydä tarkastuttamassa. Ja jumalauta BBFC oli sellainen lottovoitto, että elokuvassa
käynti on vähentynyt, mutta nyt meillä on video, ei mitään huolta. Heti osti niin kuin isommat tilat, kaikki luksustarvikkeet sinne, ihan vitusti videoita, ihan vitusti äijä kattelee filmejä. Siltikin niillä kesti aika kauan, että ne pääsi sen summan läpi siinä. Mutta tämä tarkoitti sitä, että yhtäkkiä niin kuin ei saanut vuokrata mitään leffoja, joka ei ole käynyt BBFC läpi ollenkaan. Että niin kun, ja se tarkastuttaminen maksoi niin kun, tyyliin, siis ne ihan vitusti kalliimpaa kuin Suomessa. Mä en tiedä, mitä se Suomessa on maksanut, mutta siis ainakin noissa dokkareissa, mitä mä katoin, niin puhuttiin 500 punnasta, että se olisi about maksanut se tarkastuttaminen, kyllä. Joo. Että semmoista. Ja tässä oli vielä hauska pointti, tämä Graham Bright, niin vitu ärsyttävä äijä. Se muuten itse asiassa kuva on muuten tässä yhdessä lehtileikkeessä. Onko se tuolla takana, mihin mä sen pistin? No, joo, anyway, semmonen rillipäinen, pyylevä kusipä. niin se yhdessä haastattelussa ihan vakavasti väitti, että joo, että nämä videonästit, hän tietää sen, että nämä videonästit on tosi vaarallisia pienille lapsille erityisesti, mutta myös saattaa olla perheen koirille. Ihan vakavasti väitti, että myös eläimet saattaa saada vaikutteita näistä videonästeistä. Ja tää on muuten vittu hauska juttu, tiiäksä, tässä oli hyvä tuossa Night of the Demonin extroilla oli se David, se Severin Filmsin johtaja, sen haastattelu, niin että hän oli Briteissä asu silloin vielä, kun oli videonästi hysteria. Hän tykkäsi katsella videonästejä ja yritti saada kaverinsa katsoa niitä, mutta useimmille ihmisille nämä on aivan liian tylsiä elokuvia. Niin kun näitä oikeudenkäyntejä on käyty, tiedätkö, missä on syytetty jotain elokuvaa säädyttömyydestä, niin se on tehty sillä, että se on leikattu niin kuin semmoinen niin kuin showreeli, niin kuin tappokohtaukset peräkanaa siihen. Mutta silloin se muuttuu se konteksti, kun sulla ei ole sitä niin kuin, siis tarinaa ja kontekstia siinä. Että kun sä et joudu niin kuin istuun sitä 90 minuuttia ja odottaa, että koska se nyt tapahtuu se hyvä kohta, niin siis se muuttaa sitä merkitystä. Eikä mun mielestä toi on vähän väärä tapa arvostella tuomita elokuvaa, niin kuin, se vittu on vaan kuvia. Niin. Ja siis, voi vittu, semmosia elokuvia, mitä tässäkin mun listalla on, vaikka Don't Go in the Woods Alone, niin jos sä katot niitä kohtauksia, niin miten sä voit vakavasti ajatella, että tää on niin kuin jotenkin vahingollista? Siis kaikki vauvakin näkee, että vittu, tää on muuten huonosti tehty elokuva, kyllä. Rillipää, pyylevä kusipää. Katsonko juuri tätä live? Se on ihan hyvä. Hyvä pointti siellä kyllä. Joo. Mihin mä kirjoitin sen ylös? Se oli hauska juttu, kun se yksi äijä sanoi, tuomari sanoi, että kun se puolusti, tää yksi äijä puolusti, että niin kun, mitäs elokuvaa se oli, mitä se puolusti? Se oli se haastattelussa kanssa, sanoi, että se pyydettiin niinku puolustaa jotain näistä elokuvista. Ihan oikeasti näitä käytiin oikeasti niinku käräjillä asti niinku puimassa näitä juttuja. Niin se puolusti jotain elokuvia. Vitsi, mä en millään saa nyt päähän mieleen. Mun mielestä mä kirjoitin sen tänne ylös, mutta anyways, niin se puolusti sitä elokuvaa ja se sanoi, että okei, I think this film is very well executed. Ja sitten se tuomari oli jyrähtänyt siihen, että so was Nazi invasion to the Belgium was very, you could say that was very well executed, but niin, että voiko sitä pitää hyvänä asiana, niin ei. Eli se tuomari vertasi niin kuin natsien invaasio Belgiaan, niin kuin tämä elokuva. Että niin kuin, tässä niin kuin just tulee tämä ilmi, että kun tämmöinen hysteria on päällä, niin siitä tulee tämmöinen massahysteeria, kun ihmiset kuvittelee näkemänsä niin kuin asioita, mitä ei ole. Ja varsinkin niin kuin oli havainnollisesti se, että niin kuin lapsia haastateltiin, oli keksittyjä leffoja. Ei, kerro mulle tästä elokuvasta, sä oot nähnyt. Joo, mä oon nähnyt, se on tosi verinen. Siinä tapetaan tosi paljon. Ja, mutta ei tämmöisiä elokuvia olemassa, niin kuin, siis sellainen, niin kuin, ja mikähän vittu siinä on, vaikka olisikin niin, että olisi tämmöisiä elokuvia, niin aina tätä perustellaan, kuten Suomessakin, lastensuojelun niin kuin, verukkeella.
Niinku mitä vittua lapsilla on tekemistä tämän kanssa, niinku vittu. Ei kaikilla ole lapsia, saatan. Että niinku, vittuun saatana tommoset paskapäät. Mikko Heinonen 599 Visiting Hours. Siinä on muuten hyvä filmi. Valitettavasti ei ole mun listalla kyllä, mutta ei saakeli, jos tää on näin paljon porukkaa on täällä innostuneena, niin kyllä tästä tulee lisää kyllä jo. Lisääkin videonästi-aiheita. Vilhohan ei ole pyylyvä rillipäinen kusipää. Ei niin. Ollut melkoinen hysteria. Melkein vertaisi johonkin 1600-1700-luvun noita vain. No siis kyllä. Joo. Mutta joo, tää Graham Bright, mistä mä puhuin aikaisemmin, tää pyylevä rillipäinen kusipää, niin se sai tahtonsa läpi ja yhteistuumiin sitten Tory ja sitten se Labour Party päätti, että Englantiin tehdään justiin tää Video Recordings Act, ja se tuli vuonna 1985 voimaan, mistä mä selitinkin, että BBFC sai niinku, vähän niin kuin carte blanche. Ja siinä ei olisi ollut määritelty, että mitä te niinku leikkaatte pois. Ei vaan, että hyvien tapojen mukaan toimittavaa. Ja siis niinku vielä sekin, että BBFC, niinku, se ei ole edes mikään valtiollinen instanssi, se on yksityinen firma. Ja tämä sen takia, että brittien hallitus virallisesti ei halua olla minkään sensuurin kanssa tekemisessä. Tämä oli niinku tosi kätevä tapa pestä kätensä tästä koko sopasta. Ja sitä, ei me sensuroida. Että, siis tämä on tämä BBFC, mikä me ollaan palkattu tätä. Että valittakaa heille vaan. Että, näin. Ja kyllähän tällä on pitkät jäljet, tällainen niin kuin vielä tänäkin päivänä tämmöinenkin pyylevä rillipäinen kusipää Suomessa puhuu näistä, että kyllähän se on tietyn tavaa termi, ja toivottavasti tämä mun pieni esitelmä on vähän valottanut sitä, että mikä se oikeasti on, koska varsinkin toi DPP-lista, minkä mä käyn kohta läpi, niin vähän vaikea ymmärtää se niiden eri tasot kyllä, mutta niin kun tässä kun mä kävin nämä itsekin läpi, niin nyt vasta ymmärsin sen kunnolla sitten tuossa, että mistä siinä on kyse. Ja niin kuin siellä Samvan taisi sanoa, niin tämähän näkyy populaarikulttuurissakin siihen aikanaan, että The Damned oli biisi. Catch, the horror taxi, I fell in love with the video nasty. Ja ohjelmissa se oli justiin tässä Young Onesissa, mistä puhuinkin. A video nasty! ne idiotit jostain ne oli vuokrannut videonauhuriin ja sitten ne oli totta kai vuokrannut ihan vitusti videonäästejä myös. Tässä mun mielestä tässä ohjelmassa ne sanoo, että ne vuokras 2 Million Maniacs. Eli 2000 Maniacs, joka oli videonästi, Herschel Gordon Lewisin filmi, mutta niin kun, vähän oli ehkä pettynyt, mä odotin näkemäni sen jakson, mutta se videonästi osuus ei ole siinä kauhean pitkä kyllä. Että olisi voinut kuvitella, että ne saa enemmänkin irti siitä kyllä, mutta ei se mitään, mutta siis kyllä. Se oli ilmiö kyllä, ja vielä tänäkin päivänä se näkyy kyllä mainoksissa ja kaikesta X-Videonästi, JNE Videonästi series. Eikö se ollut justiin vielä tänäkin vuonna, kun minkäs mä justiin ostin, kun oliko se tää House on the Edge of the Park, niin lukiko täällä joku Videonästi juttu sitten, että no joo, mutta kyllä te tiedätte, on näitä paljon ollut kyllä niin kuin sellainen, että mainostettu sellainen Videonästi kyllä. Onko joskus sanonut omalle käytökselle syysi elokuvat, eli vedin kaverin tonttiin, kun katsoin eilen Robocop? Aivan varmasti on. Ja toi voi ajatella vähän sellainen käänteisestikin se, että periaatteessa sä voisit, sä tapat jonkun, tai hakkaat jonkun, ja siis sanoo, joo ei vittu, mä eilen katsoin Roadhouse, en mä mahtanut sille mitään. Joo. Mämmit naamalle, tuossa on hyvä pointti kyllä, että sensuurissa on järjestäen aina kyse muusta kuin pinnalla näyttäisi oleva. Joo, tässäkin on spekuloitu sitä, että toi oli hyvä tommonen savuverho, tiedätkö, että otetaan vähän huomioon pois näistä tämmöisistä yhteiskunnallisista asioista sitten, että näin. Ja myöskin tämä, että Labour ja Tory, siis nämä brittien tämä parlamenttipuolueet, niin kukaan ei edes yrittänyt vastustaa tätä Video Recordings Actia. Ja kaikki oli harvinaisen samaa mieltä, että joo, kyllähän nämä videonästit, ne pitää estää sillä. Kun toi on just, että tämä on niin vitu helppo aihe, tiedätkö, että se on niin harvot arvostaa tämmöisiä jotain trash- ja zombifilmejä, kauhufilmejä, väkivalta-elokuvia, niin ne on niin semmoinen helppo asia, mikä otetaan pois ja pidetään hirveätä melua. Ikään kuin, tämmöinen busybody-työtä, että tehdään hirveästi koko ajan kaikkea, mutta ei täällä oikeasti ole hevon vittuakaan väliä, joo.
Tuomo Aalto, 249, Evil Speak. Joo, siinähän on raju pätkä. Siinä oli näyttelee Clint Howardi, se lopussa on hyvä teurastus. Selvästi vähän niin kuin Karrie, mutta vähän niin kuin sotilasopistossa sitten kyllä. Olen nähnyt elokuvan, mutta ei ole mun listalla kyllä, mutta varmasti jos tulee toinen videonästi lähetys, niin silloin se saattaisi olla sen. Mä halusin itse asiassa katsoa tai puhua tässä niistä, mitkä mä oon viime aikoina katsellut, koska niitä varten, mä vähän niin kuin tätä varten panttasin niitä noita kaikkia Blu-rayta ja 4K:tä tuossa. Ja myöskin siis haluan niinku, siis sieltä jos mä puhun näistä niin, että se olisi sellainen tuoreehkossa muistissa sitten, niin. En mä 96 filmiä ehkä kerkiä katsoa. Kauhean helposti kyllä. Multipatteri heittää 5 Evil Dead, se on klassikko. 5 € kyllä. Oliko Hellraiser-video näistä? Ei. Tässähän on hyvä kysymys, erittäin hyvä kysymys. Nimittäin videonästi aikahan käytännössä loppuu siihen Video Recordings Actiin, että sittenhän tämä homma tulee virallisesti BPFC:n käsiin pois tältä DPPltä, eli säädyttömyyskomissiolta. Eli sen jälkeen ei periaatteessa voi enää olla videonästiä. Pitää olla vaan, siis saattaa olla vaan siis se, että BPFC antaa rejected, ne ei anna ikärajaa sille, jolloin se on käytännössä niin kuin, videonästi, mutta ei sitä enää puhutella sitä enää samana asiana. Ja myös BPFC suositteli ihan vitusti leikkauksia, tiedätkö, niin kuin kaikkiin elokuviin kyllä. Mutta joo, ei Hellraiser ei ole. Se on vähän vanhempi elokuva sitten, tai siis uudempi, että se ei osunut tähän aikakauteen sitten kyllä. Joo, tossa on mielenkiintoinen dokumentti, kun toi Naftali puhuu, että mitä ihmiset olisi mieltä nykyaikana. Siis se, tosiaan Night of the Demon Severinin Blu-raylla oli se videonästi, oli Band the Sadist Videos, kun sen nimi oli. Niin siinä oli hyviä haastatteluja niistä justiin BBFCn tyypeistä, että ei vittu. Se James Forman, joka oli se BBFC-johtaja koko tänä ajan sitten, niin kun, tiedätkö, aina niin kuin 90-luvun loppuun asti, niin oli niin kuin tosi kummallinen äijä. Se halusi niin kuin, ikään kuin halusi parantaa elokuvia leikkaamalla niitä, että niin kuin leikataan raat kohtaukset pois. Jep, Teveini just kysyikin, että milloin videonästi loppui, niin että niin. No eihän se videonästi periaatteessa ole mikään virallinen asia, mutta niin kuin, siis voit sanoa, että se buumi loppui silloin tosiaan niin kuin 85 siihen. Oli niitä varmaan, siis kyllähän, ja nimihän elää vielä tänäkin päivänä kyllä. Joo. Vinksit lähti kypsymään samalla videonästi, ui, kummiduus. Joo. Ville Evil Speak voi katsoa YouTuben kautta. Evil Speak on kyllä vitun kova, mutta se ei ole kyllä videonästi. Joo. Hei, olisiko se sitten ensimmäisen arvonnan paikka? Nimittäin on sen verta kovasti kyllä äänestetty noita videonäistä. Mikähän toi tyhjä on tossa, kun tuo on tullut tyhjä nimi. Osaako joku sanoa? Mikä toi tyhjä voisi olla? Ja Juuso Paakkokin heitti vielä Evil Deadille. Oi jumalauta. Niin, olisiko se... Mitä? Se muuten on. Se on ihan totta. Se on muuten se Thing. Miksei se ole tuossa listalla? En mä sitä poistanut. Se on mielenkiintoista. Mä oon rakentanut tähän tekoälyn, mikä sitten sensuroi toi. Kolmimmista kovia skifikauheja. The Thing 8. Joo, siis toi on ihan totta. The Videonästi nimi on varmaan myynyt enempi leffaa kuin mikään. Se on ihan taatusti niin kuin paras sensuuribrändi kyllä ikinä. Ja siis siinä on hyvä kaiku, mä tykkään siitä. On Videonästi! Siis siinä on semmonen niin vähän niin kuin ilkikurinen kaiku kyllä, mä tykkään sitä tosi paljon. Joo. Hei, arvontaan, eli pelataan peliä, kyllä. Otetaan tässä kaikki tähän asti heittäneet setit lauteille siitä perkele. Oi. Joo, vaihdetaan arpajais näkyvä perkele. Joo, oi.
Ja sieltä se lähtee. Videonästi-arvonta, ja tuleekohan palkintoksi sitten videonästiä, en tiedä, mutta katsotaan. Ja sieltä se lähtee videonästi, saatana, videonästi, sieltä äijää kaatuu, saatana, kun arpajaispaukku, saakeli, tykki tuli paukkuu, perkele, siellä on Mary Whitehouse, siellä on saatana Bright, se kusipää, pyylevä läski, kusipää, saatana rillipää, siellä on nimittelmässä sitten kaikkia sensuroimassa äijä kaatuu, saakeli sensuuritiellä, niin sieltä kaatuu kaksinkäsin äijä, perkele, niin täällä ei kukaan mahda mitään, konepistolilla on tämän armoton BBFC-leikkurisetti kyllä, oi voi, Ville Komonen, ai, siellä on ei Kartsa ja Ville Komonen äijällä. Kumpi voittaa vihreä Ville Komonen. Ei kun sininen Ville Komonen vai Kartsa. Siellä on äijät, nästeistä äijät on taistelemassa perkele. Tämä on selvää pässiliä. Ei ole vielä. Sieltä tulee Ville Komonen tosi kovaa kirittää takaa perkele. Sieltä tulee oi perkele. Kartsa pistää kaasua pohjaa perkele. Se oli nästi voimalla mennä. Kyllä se oli Kartsa perkele voitti. Nästi Kartsa voitti. Tuli oikein kuuma. Oho, Jakke Rautio heti. No, seuraavassa Jakke Rautio sitten. No niin, muistakaa, pistäkää listalle nimeä sieltä, videonästi nimeä. Nimeä. Mä pistän nyt kuitenkin Ted Ting tänne, koska se oli kuitenkin äänestetty, niin pistetään Ted Ting. Ja otetaan toi tyhjä pois siitä. Hyvä lista on sieltä katsojilta tullut. Zombie Flesh Eaters, Evil Dead, Maniac, Visiting Hours, Evil Dead, Bay of Blood, The House of the Edge of the Park ja The House, Texas Chainsaw Massacre, joo. Se onkin muuten mielenkiintoinen. Texas Chainsaw Massacre ei välttämättä virallisesti kuulu tälle listalle, mutta toisaalta se kuuluu. Siinähän kävi niin, että se James Fairman, joka tuli BBFCen, sit kun ne otti ne videot haltuun, niin hänen mielestään Texas Chainsaw Massacre ei saa olla videolla, vaikka se oli päästänyt sen elokuvateattereihin läpi. Joten se kerättiin sitten vuokraamoista näin niin kuin postyymisti pois. Muista hei Kartsa laittaa sun osoitetta ja yhteystietoja, niin laitetaan Vilmi-pakettia tulemaan. Mitä muuten tarvitsee, että saa nimensä tuohon sponsorit-listaan? Ai tarkoitat Supersäkki-jäseniä, niin joo, siis liity Supersäkki-jäseneksi, niin tulee sponsorilistaan sitten nimi. Joo, ohjeet on tossa kuvauskentässä kyllä. Kyllä. Do it, come on, do it. Eli paina liity ja Supersäkki. Tutipuntti sanoo, että olisikohan itsestä tullut edes innokasta leffanörttiä, jos osa harrastusta ei olisi ollut päästä näkemään kielletyt ja pahiten leikatut leffat. Hei, tossa on erittäin hyvä kysymys. Ja itse asiassa pistit sen tutipunkti paremmin sanoiksi, mitä mä keksin, koska ajattelin tämän historiikkiosuuden lopettaa siihen. Tästä on siinnyt niin monta elokuvan tekijää ja elokuvafania kuin mistä tahansa. Ja siis muakin ruokki aikanaan tämä, mitä oli Suomessa kielletty. Se oli semmoinen niin kuin kielletyn hedelmän houkutus. Se oli se, niin kuin, mikä niin kuin pisti niin kuin housuissa vipattamaan kyllä. Ja uskoisin näin, ja tiedänkin, että näin on, että sama juttu oli Englannissa. Voi ehkä sanoa, että vielä voimakkaammin kyllä. Että periaatteessa he tekivät Mary Whitehouseit ja nämä teki periaatteessa niin kuin karhun palveluksen sitten. Elokuva siveydelle sitten tässä. Exodus heittää 10 € One Way Ticket tuolla Raatteen tie ja ääni elokuvalle Maniac, Tiesittekö muuten sitä, että se biisi Maniac, se alun perin on ollut tämän elokuvan inspiroiva? Tää on true story. Löytyy Maniacin 4K Extroilla löytyy heidän haastattelunsa ja sanotaan, he teki tämän biisin inspiroituneena elokuvasta Maniac. Että se sanathan meni niin, että he's a maniac, and he nails your cat to the floor. Jotenkin sillä. Oliko Sturkeushoot, a.k.a. Bloodcamp Thatcher video? Ei tainnut kyllä olla. Ootas nyt. Mäpä tarkastan tätä
Ei kyllä mun mielestä ollut. Mutta siis ihan sikana oli leikattu. Kyllä niin kuin englannin versio, kyllä. Joo. Hei, mennään seuraavaan osioon, nyt kun ollaan saatu tää historiikki läpi. Tuli kysyttävää, jos tuli kysyttävää, niin kysyy ihmeessä. Mutta Tevein päivitti jäsenensä Supersäkin. Kiitos Tevein! Otetaan Teveinin tervetuliaismailla. Jihu! Ja vähän lisää Tavnavulin ja Veinin kunniat. Ja Exodukselle kanssa. Moniko muuten meinaa katsella sieltä Euroviisuja tän? Joo. Se on aina, tiettekö, kun tekee tätä historiajuttua, niin mulla on aina vähän semmonen, että vittu, tiedäks mä tarpeeksi, osaaks mä selvittää, niinku, osaaks mä selittää jonkun tarpeeksi hyvin, niinku, ja niinku, riittääkö tästä puhetta, mutta niinku, ei tässä ollut mitään ongelmaa tässä niinku, näissä, etteikö ainakaan niinku, riittänyt puhuttavaa kyllä tässä historiikkiosuudessa. Ja sit kun mulla on ainakin taipumus sillä, että aina kun tulee näitä mielenkiintoisia juttuja, niin se aina menee niin kuin syvemmälle ja syvemmälle se rabbit hole siinä, ja sitten yhtäkkiä, että ei vittu, mulla on ihan vitusti matskua tässä. Nyt mä pystyn hillitsemään sen, ja oikeastaan tässä oli sekin hyvä puoli, että tää ei ole niin laaja tää aihe, tää videonästi, ainakaan tää historiikki kyllä. Jyri Kilpelä lähettää 249 listalle Madhouse, jossa porataan koiraa päähän. Se onkin hyvä kyllä. Ja sehän on arvatenkin Castle-videon versiosta leikattu se kohtaus pois. Pistään tähän toi Jyri Kilpeläinen toi... Pitää pistää, kato noi heittomerkit siihen, muuten se ei lisää sitä listaa. Mutta mä listäisin sen manuaalisesti sille. Ja Hertz, sama juttu. Kiitos Kestapol. Jumalauta, siinä on kyllä kova vilmi. Kestapol Last Orgi, jumalauta. Se on kova, se on kova. Se on kovempi kuin erittäin kova. Mutta joo, hei, mä lisään sen manuaalisesti nyt. Niin noin, sinne tuli Kestapol Last Orgy. Sinne lista. Oho, se olikin 3, niin heitetään tosta vielä. No. Joo, otetaan vielä toi kunnolla tosta. Pistetään niin, että ei anneta heittomerkkiä. Noin, nyt näyttää hyvältä. Mutta joo, siis Kestapol Last Orgy, se ei ole mun listalla nyt. Olen katsonut sen 2 ja juman kautta, se on kyllä raju elokuva. Mä sanon, että se on kyllä about näästeimpejä noista näästeistä, mitä mä oon ainakin nähnyt. Ja mä uskoisin, että mä oon nähnyt about kaikki noista. Niin, itse asiassa nyt kun käydään tää nästilista läpi, niin mä sanon aina, että jos mä en ole nähnyt, niin mä sanon sen kohdan. Mutta sehän löytyy, Kestapon viimeiset orgiat löytyy suomalaiselta DVDltä, Another World Entertainmentin DVDltä, kyllä, jumalauta. Jos tulee lisää videonäästijaksoja, niin aivan taatusti, siitä pitää puhua kyllä. Robert ei Nero, Extro, ei kai Extro, oliks Extro? Ja hei, vittu, Freakazoidi heittää sieltä Butcher Baker Nightmare Maker, kyllä. Itse asiassa vittu, se olisi muuten, mulla ei sitä listalla, mutta se olisi kyllä pitänyt olla listalla, koska niin kun, mä kattelin sen hetki sitten. Miksi mä ottanut sitä listaa? Mutta se on oikein hyvä, siis semmonen vähän niinku, vähän erilainen jännäri kyllä, ja mä sanoisin, että toisin kuin monet näistä videonästilistojen elokuvista, se on oikeasti hyvä elokuva, ja hyvin tehty elokuva. Siinä on tosi mielenkiintoinen asetelma, siinä on sellainen erittäin homofobinen kyttä, mikä on varma, että se yksi jätkä on homo, ja se on tappanut sen yhden äijän, vaikka se äijä, mielisairas äiti tappoi sen äijä. Ja se poika vähän niin kuin ottaa syyt siitä niskoilleen sitten siitä. Ja sitten se homofobinen kyttä niin kuin jahtaa sitä. Ja sitten tapetaan lisää. Ja siis siinä on hyviä tappokohtauksia. Erittäin mielenkiintoinen elokuvia kaiken kaikkiaan kyllä toi Butcher Baker Nightmare Maker kyllä. Sehän tuli just 4K:n Severiltä vähän aika sitten kyllä. DJ Lymiä 5 €, Ysärin lopulta Cannibal Holocaust oli kasetti, joka koko lähiön lapset tuli vuorollaan katsoa mun luo. Yksi sävelsi tunnari heti Nokiaansa soittoen. Se on kova, ja se tulee olemaan mun listalla. Se on kova, se on ehkä erittäin kova. Kovimmista kova. Mitä aktuaalista vittua? Mihin? Ka-la-la-la. Ni.
Joo. Mutta nyt seuraava ohjelmanumero tässä on, että käydäänpä nyt se lista läpi. Ja mä sanon aina, onks mä nähnyt sitä. Tää on se tylsä osio, mä vaan luettelen siis nimiä tässä. Mutta joo, tää on mun mielestä tärkeä käydä kuitenkin tämäkin osuus sitten lästä. Eli DPP-listat. Eli kaikki nämä elokuvat sitten, että mitä oli tällä listalla sitten. Ja nämä oli jaettu tosiaan kolmeen eri osaan. Mä aloitan tästä viimeisestä osasta, eli tää on se videonästi-osuus, että niin kun ei suositella, että otat nämä vuokraamoon, koska niin kun nämä on häiriintyneitä elokuvia kyllä. Mä olin kirjoittanutkin tää, että miten se selitetään toi kolmas osuus, että niin kun takavarikkolista, nämä elokuvat ei ollut niin kun syytettynä, mutta silti saattoi olla viranomaisten takavarikoituna, jos todetaan, että ne on epäsopivia kyllä. Joo. Ja siis tää on niinku justiin se niinku ihan random osuus. Ja sit mun ymmärtääkseni monet tähän sektion 3 on päätynyt siihen, että se kauppias on itse myöntänyt, että siltä on sanottu, että onko tää sun mielestä säädytön. Jos sä vastaat, että ei ole. Aha, sä silloin kiistautat tän niinku viranomaisen päätöksen. Okei, tää saattaa olla, että tää lähtee sitä käräjille sitten. Ja jos sut todetaan syyttömäksi, niin Mutta mitä sitä nyt löytyy sitten sektion 3? Otetaan sen ensin Living Dead at the Manchester Morgue. Timeksi äänesti se. Mä heitän sen manuaalisesti tonne listaan, koska ei ole. Ja The Veini Obsession. Siinä on kova. Ja Living Dead at Manchester Morgue niin on todella taas niin kuin zombie-elokuva. Aika hyvin tehty elokuva. Jorke Crown-elokuva kyllä. Mä pistin sen listaan, mutta toi on niin, alkaa olla noita kakkosia noin paljon, niin se ei näy kokonaan toi lista sitten tuolla. Mun täytyisi joku systeemi keksiä. Tää ei ole suunniteltu, että näitä on näin paljon näitä nimiä. Joku, että se vaikka scrollaisi automaattisesti niin kuin se toinen lista. Mutta hei Tenebre, te Sampola äänesti Tenebre, jumalauta, siinä on kova! Argento-filmi kyllä, ja oli näästi kyllä, mutta pääsi pois sieltä listalta. Mutta nyt siihen listaan nyt sitten. Eli 3. osa, eli nämä, että ei ole varsinaisia näästejä, mutta niin kuin kuitenkin, että niin kuin less obscene. Abducted, Schoolgirls in Chains, eli se on toi Donald joku se ohjaaja. Mutta olen nähnyt, löytyy Blu-rayna kyllä. The Aftermath, Zombie Aftermath, ihan loistava, se on toi Steven Railback vai mikä se oli? Steven Bartok vai joku se ohjaaja, käsikirjoittaja, näyttelijä. Se on ihan sikahyvä action-filmi kyllä. The Black Room. Ei sano mitään toi. Bloodlust. Mosquito the Rapist. Ei sano mitään. Blood Song. Itse asiassa löytyy Magnum-videon julkaisu ja olen nähnyt ja ei ole mikään kauhean hyvä kyllä muistaakseni ollut. Enkä ymmärrä, mitä se tällä listalla voi tehdä. Että sitä ei varmaan kukaan edes kattonut. Kannen perusteella pistetty lista. Blue Eyes of the Broken Doll, eli Paul Nashin kauhuelokuva. On joskus nähnyt 1 vuotta sitten Ossilla. Joo, espanjalainen gore-elokuva. Brutes ja Savages. En muistaakseni ole nähnyt, vissi joku Mondo-elokuva. Cannibal, Ultima Mondo Cannibale, eli Deodat on tää kannibaalielokuva. Joo, se on kova. Ja leikattu ymmärtääkseni oli silloin aikana Cannibal World, Mondo Cannibal and the Cannibals. Okei, eikö ne ole sama elokuva? No, okei. The Chant of Jimmy Blacksmith, ei mitään tietoa. Ja siis olin nähnyt ton Deodaton Cannibal. The Child. Tutun kuulonen, en tiedä miten se tällä listalla tekisi. Joo. Christmas Evil, ihan sika hyvä. Joulupukki tappaa. Oon nähnyt parikin kertaa. Joo. Ai. Communion. Alice Sweet Alice. Joo. Eikö se ollut vai Brooke Adams oli tossa? Oon nähnyt kyllä. Sitten Dawn of the Dead. Olen nähnyt. Joo, Dawn of the Dead oli sellainen, että hei, parasta olla pistämättä tätä zombie-elokuvaa markkinoille. Vaikka ymmärtääkseni se UKX oli leikattu kyllä. Mutta ihan vitu hyvä, totta kai, kauhuklassikko kyllä. Ja raskaasti leikattu elokuva teattereissa Englannissa kyllä, että lieneekö sama versio sitten videolla kyllä sitten kyllä. Jakke Rautio kiittelee täällä mielenkiintoinen live. No hei, kiitos tosi paljon, toi lämmittää sydäntä kyllä. Dead Kids, oon varmaan nähnyt. Death Weekend. Vittu, en oo nähnyt. Mua ärsyttää se. Tää on ollut Cinemadromessakin, mutta on ollut varmaan silloin liian juovuksista, että on viimeistä näytöstä jostain syystä nähnyt kyllä, että on sitten päätynyt baarin puolelle, mutta
se olisi ollut filminä pyörimässä. Eli William Fruetin Death Weekend, eli talonvaltauselokuva, niin saakeli, se pitää joskus katsoa. Deep Red, Argento-filmi, totta kai. Demented, joo, tuli 88-filmissä tuli Blu-ray, on nähnyt, se oli se sotaveteraani tappaa, joo. The Demons, joo. Onks tää toi Le Demon, eli toi Sean Rollinin filmi, joo, oon mä enää nähnyt kyllä. Nää on vähän, Sean Rollinilta on vähän tämmönen acquired taste kyllä, joo. Don't Answer the Phone. Joo, tää oli leikattuna. Mun mielestä tää Don't Answer the Phone on tuolla ylempänäkin kyllä listalla sitten, eli jaa, ei olekaan, jaa. Mä muistin, että se oli toi. Mutta joo, sehän on hyvä. Siinä toi läski äijä tappaa alastomia naisia kyllä jo. Soittelee ensin härskejä puheluita niille ja sitten kurista. Eaten Alive, eli Deodaton toi kannibalialo. Olis tää Lentsin filmi. Ivan Rassimov, joo, oon nähnyt, juu. Enter the Devil, en oo nähnyt, ei sano mitään. Paljon näitä nyt oikein oli? Ei saatana, en mä nyt näitä kaikkia. En mä tajunnut näitä näin paljon kyllä, näitä Sektion kolmosia, kun näin ei edes ole oikeita videonästejä kyllä. Sanotaan, että luetaan tohon. Joo, ei täällä on... Täällä on ihan random filmejä kyllä. Mä olis varmaan pitänyt ehkä katsoa ensin tää lista. Mennään nyt niihin, mitä oli syytetty, mutta ei kuitenkaan mennyt syyte läpi. Eli todettiin syyttömäksi. Eli Sektion 2. Non-prosecuted films. Lucio Fulci, The Beyond. Totta kai. Helvetin hyvä. The Boogeyman. Totta kai. Ullilomme. Joo. Cannibal Terror. Ihan sikapaska, mutta olen nähnyt kyllä. Joo. Siis uskomattoman perseestä. Joo. Contamination, Luigi Kotsi, nykyään 15 ikärajalla varustettu elokuva, mutta huippuvilmi. Ihan mahtava. Death Trap, se oli varmaan toi Tobe Hooperin Death Trap. Vai Eaten Alive, vai... No joo. Deep River Savages. Elikkä Man from Deep River, joo. Delirium. Eiku, tää oli se sotaveteraani tappaa, joo. Don't Go in the House, jumalauta, kovaa setti. Puhutaan tästä myöhemmin kyllä. Ei puhutakaan, ei se mulla ollutkaan tossa, mutta siis äijä, mikä vähän niinku kuvittelee, jos Psycho Norman Batesilla olisi liekiheiti. Niin se on periaatteessa sama elokuva. Don't Go Near the Park. Don't Look in the Basement. Näitä itse asiassa näitä Don't-elokuvia on aika monta tässä listalla. Mä vähän luntaan tätä toisaalta sitten, niin näitä Don't-elokuvia on tosiaan Don't Go in the Woods, Don't Go in the House, Don't Go Near the Park, Don't Open the Window, Don't Answer the Phone, Don't Look in the Basement. Että ilmeisesti britit ei tykkää, että heitä kielletään tekemästä jotain kyllä. Joo. Hei, Tornado and the House on the Edge of the Park. Okei, mä pistän sen manuaalisesti, koska ei ole heittomerkkiä. Pistäkää aina ne heittomerkit, jos äänestätte listalle. Ja sitten Roope Jääskeläinen, The Hills Have Eyes. Oliko se tuossa listalla, The Hills Have Eyes? Se taisi olla tuo kolmososastossa sitten toi Hills Have Eyes. Joo, kolmososastossa on toi. Ei kun tässä kakkosessa, no joo. Enter the Devil, en tiedä. Ei kun mitä vittua. Ei kun, oli se kolmosessa. Nyt mä menen sekaisin itekin tässä. Lisätään tämä House on the Edge of the Park 3 tonne listaan. Pam. Se House nousi sitten 4. tällä kolmosella sitten, joo. Dawn of the Mummy, Dead Kids, Death Weekend. Mä en sanonut tätä Dawn of the Mummia, joo. The Evil, se on se Richard Crennan filmi, oon nähnyt jo, aika tylsä. The Executioner, aka Massacre Mafia Style, joo, traileri on paljon parempi, mutta on siinä jotain Grindhouse Ballsia kyllä. Final Exam, sehän on se teini-slasheri. On se sitten leikkaamattomana julkaistu kyllä. Foxy Brown. Ihme niille niin titteli kyllä, että ei vittu, mä oon taas tässä Sektion 3. Noniin. Nyt keskity. The Evil Dead on siis kakkosessa. Sektion kakkosessa The Evil Dead. Frozen Scream.
Oon nähnyt muuten Vinegar Syndrome Dave. The Funhouse Tope Hooper-elokuva. Human Experiments. Julkaistu muuten Suomessa United-filmin VHS ja myös Suomessa kielletty elokuva. Muistaakseni aika helvetin tylsä. En ymmärrä, miksi se on kielletty. I Miss You, Hugs and Kisses. Also known as Drop Dead Dearest. Ei ole mitään tietoa, en ole nähnyt. Inferno, Argento, olen nähnyt. Killer Nun, olen nähnyt. Late Night Trains, todellakin olen nähnyt, puhutaan tuosta myöhemmin lisää. The Living Dead at the Manchester Morgue, yes. Elikkä Don't Open the Window. Nightmare Maker, Butcher Baker, se on kakkoskategoria kanssa. Possession. Oliko tää se satanan paskafilmi, missä oli aavikolla se linna ja sitten se oli se Frankenstein, mikä rakentelee naisten ruumiista hirviöisiä. Tää on itse asiassa aika hyvä filmi kyllä, joo. Ei kun siis Possession, tietysti tää on se Adriani, siis Sam Neill-elokuva. Pranks. Mä en ole muuten ikinä nähnyt tätä. The Dorm That Dripped Blood. Onks toi mistään kotos? Prisoner of the Cannibal Code, eli Mountain of Cannibal God. Revenge of the Boogeyman. Boogeyman 2. Boogeyman 2. Tappajan paluu. Osa 2. Sakset kurkulla. Murhaajan paluu. Vai miten se meni sen nimi? Boogeyman tappajan paluu. Boogeyman osa 2. Tappajan paluu. Ei kun. Boogeyman 2. Sakset kurkulla. Osa 2. Tappajan paluu. The Slayer. Joo, Magnum Videon tuotantoa sekin täällä Suomessa kyllä. Terror Eyes, also known as Night School. Joo, slasheri, on vissiin nähnyt tuon Night School nimellä kyllä. Toolbox Murders, on totta kai nähnyt 70-luvun versio. Unhinged, en ole ihan varma kyllä. Taisi olla, olisiko joku Vinegarin DVD? Siis jos on, niin se on varmaan ihan sikapaska. Visiting Hours, joo, William Shatneri näyttelee tässä kanadalainen elokuva, oon nähnyt. Löytyy itse asiassa suomalainen VHS-kin siitä, ja taitaa olla peräti leikkaamaton se, että siinä on hyvä keräiltävä arvo kyllä siinä, että The Witch Who Came from the Sea, tää on kyllä kummallinen, sehän, eikö se ole toi Romeron elokuva, mutta eihän siinä mitään, absoluuttisesti mitään raakaa siinä elokuvassa. Woman Behind Bars, joku naisvankila-elokuva, noita on niin miljoona, en osaa sanoa kyllä tota. Ja Zombie Creeping Flesh, eli Hell of the Living Dead, joo. Sitten nämä kaikkein pahimmat, eli yksi syytettyjä elokuvia, mitkä sitten pysyivät syytettynä, todettiin syylliseksi. Jos sinulla oli tämä hallussasi, tai vuokrasit sitä, tai myit sitä, saatoit saada syytteen itsekin sitten, että nyt puhutaan niin kovista vilmeistä kyllä. Hei, Freakazoid äänesti kakkosella Flesh for Frankenstein, siinä on kova leffa, siinä on todella kova film. Udo Kier. Boogiemies 2 on kyllähän sikapaska, niin on. No niin, Joe D'Amaton Absurd, joo, olen nähnyt, puhutaan siitä myöhemmin. Anthropophagus the Beast, joo, puhutaan myöhemmin. Axe, California Axe Massacre. Totta kai Kalifornian piti saada oma työkalu verilöyly, niin se oli sitten California Axe Massacre. Siis tää on ihan harhaan johtava nimi. Siis mielenkiintoinen, kummallinen elokuva, mutta niinku, ei tässä, muistaakseni yksi paloteltiin kirveellä, mutta that's hardly a massacre kyllä. A Bay of Blood, joo, Mario Bavan elokuva, huippuvilmi kyllä, joo. On pitkä aika, kun on nähnyt sen, pitäisi katsoa uudestaan. Raulihan taisi tehdä videoista vähän aikaa sitten, joo. Jos tulee seuraava video nästi, niin lupaan, että ei Bay of Blood olisi siinä, joten paina tykkää nyt kyllä. Loistava live, kiitos Santeri, Cannibal Holocaust, huippuraakis. No niin, kuinkahan korkealle Cannibal Holocaust nyt siirtyy sitten? Kiitos Santeri ja illan jatkoisin. Minäkö Santeri katsoa Euroviisuja? Ja sitten on kova The Beast in Heat. Tää on kans semmonen, mistä mä haluan joskus puhua. Tää on ihan uskomattoman sikapaska elokuva, mutta siis tää on jotenkin niin offensive, että siitä kannattaa puhua. Eli keskitysleirillä rakennettu mutanttihirviö raiskaa siellä naisia, jota kidutetaan muillakin tavoilla sitten. Joo, siis se on uskomaton elokuva kyllä. Blood Feast, eli Herschel Gordon Lewisin filmi. Olen nähnyt kyllä. Blood Rights, The Ghastly Ones. Hei, hetkinen, tää on Andy Milliganin elokuva, joo.
Oon nähnyt kyllä, mä oon noin kaikki nähnyt kyllä Severin Boxilta kyllä. Siellähän toi Cannibal Holocaust meni 3. sitten tuossa katsojien listalla, että joo, keep them coming! Bloody Moon, Yes Franco-elokuva. Joo, Yes Franco. Ja sitten The Burning. Joo, tää pysyi videonästinä. Tää todettiin niin kuin syylliseksi säädyttömyyteen kyllä. Ja Burningissahan se mielenkiintoista, että se taitaa olla tämän listan ainoa, joka on niin kuin ison labelin elokuva. Se on ison studio-elokuva. Tiedätkö, se oli, oliko se tuon Miramaxin tai Dimensionin tuottama ja Thorn Emin levittämä, mikä on siis iso levyyhtiö. Joo, sit Cannibal Apocalypse. Syyllinen. Cannibal Ferox, molemmat kyllä nähty, ja Cannibal Holocaust. Nämä on niitä nästeimpiä kyllä. The Cannibal Man. Onks kukaan nähnyt The Cannibal Mania? Espanjalainen elokuva, ehkä enemmän komedia-elokuva sitten. Se äijä, mille tapahtuu kaikkia kommelluksia siinä, ja se joutuu piilottelee yhtä ruumista, ja se joutuu aina tekemään lisää ruumiita, kun se piilottelee tätä ruumiita kyllä. Devil Hunter, joo voi vittu, ihan sikapaska. Siis toi, oliko sekin D'Amato vai oliko se toi Yes Francon käsialaa, ihan sikapaska. Don't Go in the Woods, yes, suosikkeja, puhutaan myöhemmin. Driller Killer, puhutaan myöhemmin. Evil Speak, mielellään puhuisin myöhemmin, ei ole mun listalla kyllä, hyvä leffa on nähnyt. Exposé, tää on kans semmonen, mikä haluaisin nähdä. Se löytyy mulla tuo Severin hylly, se on tuo jossain ihan perukoilla kyllä. Pitäis katsoa uudestaan, siinä on toi Udo Kier on siinä sitten. Fight for Your Life, yes, listalla on. Place for Frankenstein, siellähän se Freakazoid äänesti tätä, ja kyllähän siinä Gore piisaa kyllä, ja se on tosi hauska elokuva. Jotenkin vaikea kanssa ymmärtää, että miten tää voisi olla niinku mitenkään vaarallinen elokuva. Sitten, niinku, eikä nyt kukaan niinku pitäisi tätä mitenkään niinku oikeesti niinku vaarallisena elokuvana. Eihän, paitsi brittiläiset. Forest of Fear, Toxic Zombies. Joo, siis olen nähnyt tämän varmaan enemmän kuin kukaan muu, eli 3 kertaa. Ja siis tää on niin tylsä, tää on niin uskomattoman tylsä elokuva, että ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Siinä oli yksi raaka kohtaus, kun se yksi äijä oli sillä että älä tapa mua tällä, ja se pisti käden naaman eteen. Sitten se lyötiin puukolla sillä lailla, että tiedätkö, puukko meni kämmenestä niin kuin sen päähän kiinni niin kuin silmän läpi, niin se oli niin kuin ainoa. Ja sekin oli ihan paskasti tehty. The Vane, 8 € The Maniac, tuleeko meille Deathmatch Maniac ja joku toinen. Antti Kökkö, hei, kohta pitää lähteä seuraamaan Euroviisoja elokuvateatteria Hyvinkään kinomaan. Kiitos, live on kyllä kulttuuriteo, kiitos PS Cannibal Holocaust. Hei Antti Kökkö, hyvää illan jatkoa, kiitos tosi paljon ei mitään, hei, arvostan kyllä ja toivottavasti kaikki menee elokuvateatteriin. Aika mielenkiintoista, elokuvateatterissa näytetään se. Saksia anniskelua sinne saliin. Kato vaikka myöhemmin sitten loppuun. Meinaan kohta päästään itse pihviin kiinni sitten. Joo. Gestapos Last Orgi, jumalauta, siinä on kyllä nihilistinen elokuva kyllä. Siis se on nästeimpiä nästejä kyllä ikinä. House by the Cemetery, Fulsi. House on the Edge of the Park, Deodato. Kyllä on nähty molemmat. Fulsi taitaa olla ohjaaja, jonka elokuvia on eniten tällä videonäästilistalla kyllä. Toinen kova peluri on täällä siis Joe D'Amato. En mä tiedä, onko kukaan laskenut montako Fulsia tässä on. Mä en ole laskenut. Ja montako Fulsia ja D'Amato, mutta mä veikkaan, että nämä 2 on niin kuin isompia nimiä ohjaajista, jos puhutaan kyllä. House on the Edge of the Park tosiaan oli siinä, ja sitten I Spit on Your Grave. Suomessakin saatu leikkaamattomana, Suomessakin kielletty kyllä, mutta ketään ei varmaan uhottu vankilalla sen hallussapidosta tai levittämisestä kyllä. Island of Death, joo. Eli se on Niko Mastorakis, joo, se on kohtalaisen raunchy elokuva kyllä. The Last House on the Left, Wes Cravenin klassikko kyllä, joo, ja tämähän on ollut tosi kuuma peruna pitkän aikaa. Tästäkin olisi hauska puhua myöhemmin kyllä sitten. Love Cap 7, joo. Eli Lee Frostin se keskitysleiri-filmi on 1 000 000 vuotta sitten, kun on nähnyt. Jossain mulla taitaa se Blue Under, joku vanha DVD siitä. Joo, se pitäisi melkein ostaa kyllä Blu-rayna kyllä. Madhouse, sehän oli listallekin äänestetty, oli siinä 3
poralla päähän. Jyri taisi sitä äänestää, Jyrki, niin poralla koiraa päähän. Mardi Gras Massacre. En ole muuten ikinä nähnyt. Sehän tuli Severineltä taisi tulla se Blu-ray. Vai 88 Films. Sitten on Nightmares in a Damaged Brain. Jätkä joutuu istuun linnaan. Tiiliskiviä lukemaan tämän elokuvan julkaistua. Night of the Bloody Apes. Joo, René Cardona Jr. Meksikolainen elokuva. Ihan sikapaska. Ihan vitun tyylys. Ja siinä on se yksi kohtaus, missä on oikeita sydänleikkausta näytetty. Tiedätkö, jotain näitä arkistokuvaa. Niin siitä vissiin se nästi on tullut. Että ihan turha elokuva kyllä. Night of the Demon. Ihan loistava Yeti-elokuva. Ei ole nyt tällä kertaa listalla. Periaatteessa superkalkkuna on tällä kertaa Don't Go in the Woods Alone, mutta toi kyllä kuuluu listalle ihan varmasti kyllä. Snuff. Joo, sehän on hyvä. Tehty Etelä-Amerikassa, jossa henki on halpaa. Tää oli kans yksi näistä videonästi-kohuissa, oli yksi suuri titteli, nimittäin ihmiset oikeasti luuli, että joku on tapettu niin kuin kameran edessä. Joo. Ai jaha, Night of the Bloody Apes on ihan huippu, kunnon törkiä. Pitäisikö se katsoa uudestaan? Mulla ei muuten taida olla missään kapasiteetissa Night of the Bloody Apes. Mä varmaan katon sen joskus uudestaan. Onko Ville pannut kaikkia tuntemiaan kavereita? But of course. Onko Demons video näistä? No ei kyllä, sekään ei oikein ehdi ehkä tohon aikaan. Muistaakseni Demons on 85 vuoden elokuva. Ja siihen aikaan oli jo voimassa sitten tää BBFC. Mutta Night of the Demon oli tosiaan, niin kuin sanoin, ja sitten Snuff ja SS Experiment Camp. Tää oli näitä ensimmäisiä, mistä niin kuin heräs haloo. Siinä oli, kato, siinä kansikuvassa, mulla ei ole sitä, mutta kansikuvassa oli sillain kuvattu, että on keskitysleiri, sit siellä on joku muija ristillä väärinpäin roikkumassa ja takana semmonen hakaristista roikkuu ja takana on semmonen natsiupseeri. Tämä oli enemmän kuin tarpeeksi herättää niin kun, nostamaan kulmakarvoja, tiiäksä, aamiaispöydässä, kun lukee siellä lehteä kyllä. Mä oon ihan varma, että oikeita snuff-elokuvia on tehty kyllä. On varmasti saatu kuvattua, kun joku tapetaan, ja on tarkoituksella kuvattukin. Mutta mä en usko hetkeäkään, ettäkö niitä olisi kaupallisesti niin kuin levitetty missään. Sitten vielä Tenebrae oli listalla. Syytetyt ja syylliseksi todettu. Werewolf and the Yeti, en voi ymmärtää miksi. Paul Nashin elokuva Suomessakin saatu leikkaamattomana. Ja Suomessa kielletty. Ja sitten tietysti Zombie Flesh Eaters, kyllä nähty, ja puhutaan sitä lisää sitten jo. Minkä leffan kannalta? Siis se oli toi SS Experiment Camp. Joo. En mä edes viitti kaivaa sitä ja näyttää ruudulla, kun taas joku saakeli YouTuben botti tulee uliseen. Mitä vittua sä jätkä saatana herättää kansanmurhahaaveita täällä. Milloin Ville elokuvista puhumisen lisäksi jatkaa elokuvien tekemistä? No en kyllä tiedä. Ei ole nähtävissä olevassa tulevaisuudessa semmoista. En mä oikein tiedä minkä takia. Mikä siinä olisi se goal? Se on mennään yhtäkkiä kun ruvetaan tekemään lyhäriäkin, niin se on ihan sikana tekemistä. Siinä on aivan sairaasti duunia kyllä. Kuvasin kun kävin paskalla. Jäätävää näästi materiaali. Voin uskoa sen kyllä. Hyvä herra. Elokuvien tekeminen on kivaa. No on se tiettyyn pisteeseen asti. Minkä ikäinen, saanko kysyä Roope, minkä ikäinen olet ja oletko itse tehnyt elokuvia? Mä sanoisin, että elokuvan tekeminen se on nuorten miesten homma. It's young man's game, man. Noniin, hei, nyt on saatu DPP-lista. Toi oli vähän ehkä tyhmä. Tuossa on liikaa nimiä, mitä luetella kyllä, että niin kun, vähän tommonen, tiedätkö, istumasulkeiset siinä sitten, mutta ei se mitään. Tuli tehtyä, ja nyt mennään sitten ensimmäiseen videonästi-elokuvaan, ja aloitetaanpa siitä, missä jätkä joutuu lukemaan tiilenpäitä, saakeli. Elikkä nyt puhutaan tietysti
Romano Scavolinin elokuvasta Nightmare, josta tässä on tietysti tämä suomalainen versio, 20 kielletty. Ja sitten tää on ihan sikatylsä elokuva, mutta onneksi mulla on sitten tää Coderedin DVD. Mä voisin melkein lähettää tuon arpajaispalkintona. Ja sitten löytyy Slasher Classics tää Nightmare in Damage Brain UK Britti Blu-ray. Ja sitten tietysti löytyy 4K Ultra HD Severiniltä kyllä, joo. Eli elokuvahan kertoo siitä, että semmonen mielisairaalassa potilaana oleva äijä, niin se saa jonkun kokeellisen lääkehoidon siitä ja se päästetään vapaaksi, mutta eihän se lääke kyllä tee hevon vittuakaan, nimittäin se on ihan vittu sekaisin kuin seinäkello, kun heti kun se lähtee ovesta ulos. Se menee heti New Yorkin Huera-kadulle, Huera-bisneksiä kattelee ja totta kai, eiköhän se päädy sitten järkyttävien painajaisten jälkeen sitten tappamaan erään prostituoidun sitten. No, joukko sitten tämmöisiä psykiatreja lähtee sitten yhteistuumiin sitten etsimään tätä äijää, kun sitä ei saada enää mistään kiinni. Ja jäljet johtavat sitten Floridaan, jossa sitten tämmöinen perhe, missä on uusioperhe, missä on äiti, 2 lasta ja sitten isäpuoli, niin asustelee siellä. Ja eikö sitten tämä kusimulkkutappaja mene sitten vähän stalkkaamaan niitä. Ja kyllähän se sitten tämän perheen kimppuun käy. Ja tässä oli vähän, en mä tiedä, onko tämä tehty samaan aikaan kuin Halloween 2, mutta vähän samanlainen paljastus siinä sitten, että murhaaja onkin sukua sitten tälle tai näille uhreille sitten, tai ketä se vainoo sitten, joo. Siis muuten tässä ei ole mitään vikaa tässä elokuvassa, tosiaan italialainen elokuva. Mä aina jotenkin luulin ennen, että tää on niin kuin amerikkalainen Grindhouse-elokuva. Tää ei yhtään niin kuin tunnu italialaista elokuvaa, jos te tiedätte mitä mä tarkoitan. Koska on monta italialaista leffaa kuvattu Floridassa ja tuolla USAssa, mutta tässä on jotenkin erilainen fiilis kuin niissä muissa. Että tää on aina luullut, että tää on amerikkalainen elokuva, mutta ei ole. Niin, mulla ei ole mitään muuta valitettavaa tästä elokuvasta kuin se, että tää on ihan vitun tylsä. Siis ihan oikeesti. Siis jos oikeesti joku siellä väittää, että tää on niinku tosi viihdyttävä, mä haluaisin kuulla, että minkä takia tää on sun mielestä viihdyttävä. Tässä ei niinku mitään, siis suurin osa tästä elokuvan ajasta kuluu siinä, kun seurataan tätä perheen toimintaa, ja sitten se on se vitu ärsyttävä kakara, mikä tekee koko ajan keppuisen, ja tulee ihan vitusti fake scareja, kun se niin kun hyppää jonkun naamarin kanssa jostain kulmat, ja Boogeyman, tai mitä se huutaa, niin kuin, jotain tämmöistä. Joo. Ja mä en ymmärrä, miksi mulla on näin monta versiota tästä, mä oon nähnyt tämän vaikka kuinka monta kertaa, mä oon nähnyt tämän jopa elokuvateattereissa, Cinemadromessa, ja se oli silloin tylsä, ja nyt vittu piti hommata vielä tää, koska mä halusin maksimoida tylsyyden. Joo. Tom Savini oli ilmeisesti tekemässä efektejä, sen verran se oli näyttämässä, miten niitä tehdään. Siis sehän on kieltänyt, että hän on aikaisemmin ollut missään tekemisissä tämän kanssa, mutta kyllä siitä on kuva, että se on siellä kuvauspaikalla. Se oli niin kuin, tiedätkö, neuvomassa, miten tehdään, ja siinä on kuva, missä se pitelee sitä, niin kuin, tiedätkö, sitä torsoa tällä ja näin. Ja taisi olla tässä uudessa 4K:ssa myös Tom Savinin haastattelu, jos ei nyt ihan väärin muista kyllä. Missä se selittää, että joo, se oli siellä tekemässä. Että oli 1 päivän siellä ja sai tyyliin joku 5 tonnia rahaa tai jotain semmoista. Don't quote me on that. Mä muistan joskus aikanaan, silloin kun internetti oli ihan uusi juttu, ja mä ajattelin, ai sikasiistiä, pystyy lähettämään sähköpostia ihmisille. Siis vuosi oli varmaan joku 97 tai 98, niin mä lähetin Tom Savinille Hotmail-sähköpostista viestiä, että hei, että morjens, että oliko tekemässä Nightmare-efektejä, ja se vastasi mulle. Tom Savini vastasi mulle, että no Ville, I did have nothing to do with that movie. Well Tom, you're a lying prick. Yeah. Tosi unohdettava elokuva, mutta se mikä tästä tekee videonästin on ehdottomasti se loppukohtaus, se missä näkyy takaumana, kun pikkujätkä leikkaa juman kautta prostituodolta pään irti ja sitten hakkaa kirveellä selkää ja sitten lyö kirveen vielä isukin pään keskelle sisään. Näin. Ja se on se kohtaus, mikä näytettiin myös Suomessa niin kuin A-studiossa, kun taivasteltiin videoväkivallan kauheuksia. Se on kiistatta tosi hyvin tehty. Tässä on pari muutakin hyvää tappokohtausta. Se, kun viiletään kurkku auki siellä alkupäässä. Itse asiassa se ei kauhean edes hyvän näköinen efekti. Ja sitten se toinen, kun se murhaaja hakkaa siellä taltta päällä, tiedätkö, sitä yhtä muijaa hakkaa niin kuin vasaroa selkä. Se on aika vaikuttavan näköinen efekti, mutta tiedätkö, mitä mä en ikinä oikein ymmärrä? Okei.
se muija niinku seisoo tällä, näin. Sitten sitä lyödään selkään, mitä? Ainakin 5 kertaa. Niin mietipä sitä, jos sä niinku, jos sä seisoskelet jossain ja joku tuo lyömään sua niinku vasaralla selkään, niin kai sä nyt niinku näin niinku kaadut siitä, eikä silloin, että ai. Eikä nyt kukaan seisoskele vaan tossa, pysy paikallaan niin. Ei niinku tällä kädet vaan liikkuu siinä niinku haavan, että ai. Niin, että eikö sä niinku, mä ymmärtäisin, että se muija kaatuisi niinku vaikka siihen pöydälle tai jotain tällä ja sitten löi sitä vasten sitä, mutta se on niinku se, ottaa niitä iskuja kyllä. Raulille tuttua tuo. Hei JK, näästiä iltaa, morjens JK, hei, mitä JK, yeah. Jep, mutta joo, overall, niin kun mä sanon, että joo, siis tää on ihan hyvän päivänä, tää on 2 tähden elokuva kyllä, mutta tää on tietysti tosi harvinainen tää Suomi-kasetti, ja siis tää on niinku fantastista aikaa, että niin kun eletään semmoista aikaa, että tosiaan tämmönen elokuva saa tämmösiä julkaisuja, siis tää on ihan sikana ekstraa, ja siis tosi hyvä kuva, niin hyvä kuin tässä voi olla, varmasti on tässä. Oliko siellä Dolby Visionikin ja kaikki kyllä, että näin. No, itse mä tykkään. Tää kansi on aika siisti kyllä kans, mä tykkään siitä. Mutta tässä oli vielä se lisäjuttu, minkä halusin teille kertoa, oli se, että tämän elokuvan levitti tosiaan tämmönen firma, kun sen nimi oli World of Video 2000, joo. Ja se oli leikattu versio jopa, mitä levitettiin Englannissa, ja se oli kuitenkin minuutin pidemmin, mitä BBFC oli päästänyt teatterilevitystä varten läpi. Mutta tämä levittäjä sitten, tämä David Hamilton Green, se teki semmoisen virheen, että se lähti kiistauttaan tätä. Ja se teki semmoisen myös pelivirheen siinä, että se oli BBFCllä käyttänyt sen elokuva. Ja ne sanoi, että hei, leikkaa nämä ja nämä kohtaukset pois siitä. Ja se sanoi, että joo, okei, mä leikkaan. Se oli pistänyt ikärajapallon siihen, mutta se ei ollut leikannut oikeasti. Se oli silti levittänyt sitä. No joku oli kattonut se. Näin mä ymmärrän, että se oli mennyt. No se oli lähtenyt sitten käräjille taas ja se todettiin syylliseksi. Eli obscene material levittäminen. Ja juman kautta tämä David Hamilton Green, se sai, arvakkaa paljon, 18 kuukautta linnaa siitä, että se levitti videonauhaa, joka oli vähän pidempi kuin se, mikä oli elokuvateattereihin levitetty. Eli nämä sekunnit, mikä oli enemmän, vähän vajaa minuutti, ne oli kalliita sekunteja. Ne maksoi 18 kuukautta kyllä tälle jätkälle siitä sitten, ja sinne se lähti istumaan. Mutta se ilmeisesti se laskettiin sitten 12 kuukautta jo hyvän käytöksen takia ja istui vaan 6 kuukautta ja loput oli ehdon alasella sitten tämä kyllä. Joo, mä voisin ottaa noin tosiaan nää pois, ettei nää häiritte täältä nää lehdet. Noin. Se oli semmonen elokuva kyllä. Joo, tässä muuten oli toi äijä, mistä mä puhun aikaisemmin, tää pyylevä rillipäinen kusipää, se oli toi tossa. Noin, näette tossa, pyylevä rillipään kusipää, ja nyt siellä on myös toinen pyylevä rillipäinen kusipää paljastui sieltä takaa, kyllä. Joo. Tää David Hamilton Green oli semmoinen pornoelokuvatehtailija, että sehän oli tehnyt paljon tämmöisiä pehmopoke-filmejä siinä sitten ja levittänyt pehmopokea. Tässä oli tosi hyvä dokumentti tästä äijästä tässä. Oi jumala. No niin, sinne. Tässä oli tosi hyvä dokumentti tästä David Hamilton Greenistä. Ja sen jälkeen, kun se äijä pääsi vankilasta, niin se hävisi. Ja siitä ei tiedetä välttämättä tälläkään hetkellä, missä se oikeasti on. Ilmeisesti muuttanut Kyprokselle, missä se kävi lomalla, ja siellä oli jo ollut joku seksiklubi ja joku tämmöinen sillä, mitä se oli pitänyt siellä. Ja ilmeisesti ei ole kyllä videoihin. Vai ei kun hei hetkinen joo, siis siinä oli se juttu, että se oli jotain piraattivideoiden kanssa ollut tekemisissä. Se oli 88 viimeksi nähty Britanniassa, ja sitten häipynyt johonkin. Kyprokselle oletettavasti. Ja luultiin kuolleeksi, mutta sitten olikin vuosia myöhemmin kuultu, että ei se olekaan kuollut, se on vielä elossa ja näin.
Joo. Mutta voi kyllä sanoa, että niinku, Taru on niin kuin ehkä kiinnostavampi kuin itse tämä elokuva sitten tässä kohtaa, ainakin sitten tämä David Hamilton Green. Mä annan Nightmarelle tosiaan elokuvana 2 tähteä ja tälle julkaisulle mä annan ehdottomasti 4 tähteä. Ihan top notch kyllä tämä Severinen julkaisu kyllä. Ja syyhän siihen, että miksi tämä sitten videonästi-listalla on se obviously tämä raaka splatteri sitten kyllä. Joo. Kettupaini sanoo, että nyt on hyvää krapulakontsaa kunnolla näitä juttuja valmistaa pikkuhiljaa pizzaa. No niin hyvä. Missä Kettupaini on eilen ollut sitten kyllä? Joo. Sori kun oli noi lehtileikkeet tuossa edessä. Villeen yleistieto on epäilyttävä. Miten ne? Oliko siinä jotain epäkohtia, mikä on eri lailla sitten sun mielestä vai? Eikös Nightmarein Suomi VHS ole hyvinkin harvinainen leikkaus? Mutta kyllä on. Se näyttää juurikin tältä. Eli siinä on ruotsinkielinen takakansi tässä. Eli se on suoraan videoinvestiltä. Siellä lukee, te ette varmaan näe sen, mutta tossa on suomenkielinen toi keltainen teksti tossa. Ja mulla siis ei ole VHS, mulla on tää Betamaxi siitä kyllä. Himassa striimailen, sä humalassa luonnollisesti. Mitä sä striimailet, Kettupaini? Onko Texas Chainsaw Massacre siis ikinä leikattu Suomessa? Ei ole. Ei, Texas Chainsaw Massacre oli kielletty Suomessa. Se on varmaan eniten kielletty elokuva Suomessa. Siis tarkoitan sitä, että niin kuin eniten yritetty tuoda Suomeen ja kielletty. Mutta sitä ei ole julkaistu, paitsi sitten kun se julkaistiin leikkaamattomana 90-luvun loppupuolella, se jälkipuoliskolla siinä sitten. Ei sitä leikattu sitten ollenkaan. Ja Nightmareissa tässä on 20 ikäraja kyllä. Eikö hetken, tässä lukee muuten 18. Mun mielestä se on semmosia versioita, missä on tarra, suomenkielinen tarra. Siinä lukee suosituisikäraja 20 vuotta. Joo, mutta siinä oli ensimmäinen. Ja sitten seuraava Wilho's Pick. Twitchin pelailu on välillä musisointia kesän tulossa in real life. Jaa. Alright. Otetaan siitä sitten seuraava aihe. Jep. Pysytään painajaisissa. Elikkä pysytään Italiassa ja painajaisissa. Siirrytään tämmöiseen filmiin kuin yes. Nightmare City. Yes. Elikkä suomenkielinen Blu-ray tässä ja tässä oli tää Arrovin toi Blu-ray ja sitten mulla on vielä tämmönen herkkupallero, eli Videotape Centerin julkaisema UKX-nauha. Nightmare City. Tätä oli leikattu, mä en nyt muista, se lukee siellä Videospacessa, ehkä joku minuutti, puolitoista, jotain semmoista, mutta kuitenkin tietäkää se, että on aika paljon leikattu tää versio, mutta Nightmare City on ehdottomasti sen takia kiellossa ollut, koska se on vauhdikas splatter-elokuva kyllä, ja tämähän elokuva kertoo siitä, kun semmonen reporteri saa rutiinitehtävältä, mees kuule jätkä, met tonne elokuva lentokentälle, mene sinne ja tee juttu siitä, kun joukko tiedemiehiä saapuu lentokoneella sinne ja haastattele niitä jadi paskaa. No, ei saada mitään yhteyttä lentokoneeseen, mutta sieltähän se laskeutuu ja jumalauta, se on koko lentokone täynnä, se on täynnä zombeja. Ja ne on saatana vihaisia, ne tulee sieltä, ne hyökkää, kun saakeli sissipataljoona sieltä, ne juoksee ja puukottaa ja ampuu konepistoilla tällä. Ja Umberto Lenzihän itse sanoo, että ei ne ole mitään zombeja, vaan siis ne on raivotautisia, ja kyllä mä voin sen helposti uskoa, kyllä. Joo, sitten tämä zombitartunta vesikautartunta alkaa leviään täällä kaupungissa ja ympäri sitten alkaa olla näitä raivotautisia, joka imee ihmisten verta. Ja sitten tämä, oliko se Hugo Stiglitz, joka näyttelee tätä reporterismiestä siinä sitten, yrittää selviytyä parhaansa mukaan ja hakee vaimonsa sieltä ja
lopussa ollaan sitten siellä huvipuistossa. Ja ootteko ikinä, jos olette nähnyt tämän elokuvan ja olette Tampereelta, niin siinähän on ihan samanlainen toi vuoristorata Jetstar kuin mitä Tampereella oli siellä Särkänniemessä. Mä olin ei vittu, se on Jetstari, niin onkin. Sieltä tippuu zombienukka ja päätä ammutaan tohjoksi tällä. Ja ehkäpä se raain kohtaus tässä filmissä on se, kun zombie puukottaa naista tissiin, paljaaseen tissiin ja syö tissiin. Ja sitten se puukottaa sitä naista silmäänkin ja syö ilmeisesti silmämunaa siitä. Tässä on enemmän kuin tarpeeksi, mikä pistää tämän sitten tänne DP22-listalle sitten. Eli siinä, missä toi Nightmare on siellä ykköslistalla, eli syytetty ja syylliseksi todettu, niin tämä Nightmare City on siinä sitten DDP kakkosessa sitten kyllä. Nightmare City. Ei kun hetki, se on DPP kolmosessa listalla sitten, että niin kuin ei syytetty, ei tuomittu, mutta ehdottomasti ei suositeltu, että niin kuin ei kannata koskea tähän elokuvaan kyllä. Joo, tää on hauska, tää on siis, mun on tosi vaikea ymmärtää, miten joku voisi pitää tätä vahingollista. Siis tää on siis tosi pöljä elokuva, vauhdikas elokuva, hyvät musiikit, en muista kuka tähän on tehnyt musiikit, mutta se se on aika catchy se teema ja ihan hyvät tehosteet. Vähän tässä häiritsee se, kun ammutaan zombeja tosi paljon, niin välillä niistä lentää ihan sikana verta ja sitten välillä ne vaan kaatuu maahan. Sellainen niin kuin ei mitään jälkiä tuota. Onko se joku erilaisia luoteja joissain sitten näin? Mä muistan joskus silloin, kun mulla ei ole enää sitä tallessa, mutta olisiko se ollut Oulun Video Agent, mistä niitä tilattiin sitten näitä ulkomaisia importteja. Muistan, kun mä tilasin sieltä sitten iso rahaa, olisiko ollut peräti 180 markkaa, ja se oli kyllä iso raha siihen aikaan, varsinkin kun ei mitään käy töissä eikä mitään, kun asuu vielä kotona, niin se oli kreikkalainen versio tosta Nightmare Citystä. Ja mä ajattelin, oi, tää on sika hyvä, tää on varmaan paras mitä ikinä, ja sitten muistaakseni Apassin kanssa katsottiin, ja sitten oltiin, ei vittu, siis ei tässä niinku mitään raakaa, että onko tää niinku leikattu versio, tai miten täällä voi olla niin kova main. Mutta jälkeenpäin mä oon oppinut kyllä tykkään tästä, ja siis tykkään aina enemmän, kun mä katselen tää. Tää on pöljä ja vauhdikas elokuva, ja rämäpäinen elokuva kyllä, että siitä ei mitään ero. Just kattelin vähän aika sitten tän Arrow-video, ja se voi olla kyllä sillä niille, jotka odottelee 4K-julkaisua tästä, niin mä vähän pahoin pelkään, että ei ole varmaan tulossa, koska niin kuin tässä Extroilla oli se dokumentti, missä ne kävi läpi sitä negatiivia, ja siis tää on äärimmäisen pahasti vaurioitunut se negatiivi tässä elokuvassa, että tässä Blu-raylla oli 2 versioa, toinen oli semmoinen, mitä ei ollut digitaalisesti korjattu, vaan suoraan kaapattu siitä. Siellä on niin kuin jatkuvasti semmoista, niin kuin, tiedätkö, jotain, mitä vesitahrahäiriöä, jotain semmoista, niin. Mutta se mikä on tässä nyt se Blu-ray, siis se korjattu versio, niin kyllä se nyt ihan siedettävää on, mutta voi olla, että tämä on niinku viimeinen versio, mitä tästä sitten ikinä näkee, kyllä, joo. Tämä on hyvä filmi, mä suosittelen, kyllä mä annan, en mä ehkä nyt välttämättä sanotaan, että heikko 4 tähteä, 3,5 mä annan tälle kyllä, että ei nyt ihan vielä mennä mestariteokseen kyllä, että kannattaa tsiikaa, ja tästä tosiaan löytyy tää suomalainen Nightmare City, mikä on Zombie Series, ja se on, mikäs numero se on? Numero 6 sitten, että tietäkää se sitten, että leikkaamaton versio, I am the brain, mikä tuossa lukee, joo. Filmifreakin julkaisema. Näitähän tuli silloin joskus 2006, tuli paljonkin näitä Filmifreak-filmejä siinä sitten, joo. Kyllä. Toi Arrow-versio taitaa olla aika harvinainen, sanoo Halloween Jack. En ole koskaan törmännyt tuohon. Itellä on se Suomi DVD Raro-videon Blu-ray tuosta hyllystä. Siis mä ostin sen tuolta harvinaisten leffojen myyntipalstalta. Mä en nyt muista mitä mä maksoin. Olisiko se ollut joku 20 sitten? Että siitähän löytyy se versio. Mulla on tää versio, siitä vissiin löytyy se versio, missä on se vihko, mutta tässä ei ollut sitä vihkoa, mutta never mind that. Ja tässä on tosiaan DVD, että nämä on näitä aika vanhoja Arrow-videoita kyllä. Jyri sanoo, että mulla menee aina Nightmare City ja Incubuksen kannet sekaisin. No joo, kyllä, olet ihan oikeassa kyllä. Joo. Sä tarkoitat varmaan tätä kantta, tätä
Joo, ei tässä olekaan sitä kautta. Mutta mä tiedän sen, missä on se naisen kasvot, mikä on sillä jotenkin niin kuin sulanut sillä. Vihko pitää löytyä, sieltä kyllä tiedetään. Onko vihko? Ei ole vihko. Ihan paskaa sitten. Merina on paikalla. Morjes Merina. Jetstarissa kuoli särkänymisen aikoinaan 3 kiinalaista turistia vissiin, kun romahti laite. En ole ikinä kyllä kuullut tuommoista, mutta okei. Voi olla. Hei, Samuel, eikö mä muuten sulta ostaa tämä? Joo. Nightmare Cityssä, joo, siis Lentsi sanoi siinä haastattelussa että ne ei ole zombeja, vaan ne on saastuneita kyllä. Ja siis, joo, ilmiselvästi näin on, koska niin kun ne juoksentelee ja ampuu aseilla ja käyttää kaikkia työkaluja ja kaikkea. Arrown kaupasta löytyy 18 puntsilla. Noniin, ostin sieltä kyllä. Onko Ilsa kuulunut myös Nasty-listalle? Ei mun tietääkseni. Ei. Kyllä se ehdottomasti, siis se kuuluisi sinne kyllä. Mä vielä varmistan tuon Ilsa. Ei ainakaan lue täällä, että se olisi ollut. Jep. Sitten mennään eteenpäin siitä sitten seuraavaan elokuvaan, ja se on semmonen elokuva kuin noin. Helvetin kova. Ihan törkeen kova. Siis mä en tajua sitä, että niinku... Siis mulla on tää... Vittu mä nyt on pistänyt. Tossa. Tossa, noniin. Eli Night Train Murders. Mä tilasin tän Severinilta tossa keväällä alennusmyynnistä, kun mä en ole varmaan ikinä nähnyt. No, kyllä mun on pakosti olla nähnyt tää, koska tää oli mun hyllyssä tää Italian Collection, mutta mä en aavistustakaan, mä en muistanut tästä niinku yhtään mitään. No, katselin uudestaan sitten vähän aikaa sitten nimenomaan tätä lähetystä varten, ja on ihan sika hyvä filmi. Tässä on 2 tämmöistä tyttöä, joka oliko ne Saksassa ja lähtee sitten jouluksi kotiin sitten pikajunalla sitten, yöjunalla siinä sitten, että en nyt muista oliko se jossain Torinossa vai mihinkä ne on menossa siinä sitten, mutta pointti on se, että siellä yöjunaan sitten saapuu 2 tämmöistä persereikää sitten, joka on tämmöisiä huligaaneja, matkustaa pummilla ja sitten ne törmää siihen muijaan, semmoinen joku, en mä tiedä, joku tämmöinen prostituutti tai joku tämmöinen. Mitä muuten näyttelee se muija, ketä näyttelee tuossa Deep Redissä sitä telepaatikkoa, ennustajamuijaa siinä alussa. Mä en muista sen näyttelijän. Masha jotain. Tässä on niin vitun pientä tekstiä, että tässä on mitään toivoakaan saada selvälle tästä. Masha Merrill, joo. No, sitten tää Kusimuna-porukka niin törmää tähän Masha Merrillin esittämään muijaa, ja sitten tää muija alkaa niinku manipuloimaan niitä, ja sitten niinku yhteistuumin se kiihottaa niitä sitten siinä vaunussa, missä on nämä 2 opiskelijatyttöä. Se kiihottaa niitä siitä, sillä lailla, että ne käy niiden kimppuun ja alkaa sitten raiskailemaan niitä siellä keskellä yötä. Ja sitten semmoinen joku ihme patu, se on tosi limainen patu, tulee siihen kurkkiin tällä ja se alkaa runkkaa siinä. Ja sitten ne ottaa sen patun sinne mukaan ja käskee sen raiskan kanssa siinä ja tällainen puukolla uhaten sitten näin. No sitten toinen näistä tytöistä on neitsyt ja no... Se sitten korkataan sillain pistämällä veitsi tonne jalkojen väliin. Ja tää on tosi näästi. Tää on ihan uskomattoman näästi elokuva kyllä. Ja siis sitten tää porukka sitten eräiden sattumien kautta päätyy sitten tämän murhattujen tyttöjen sitten näiden porukoiden tykös siinä. Eli tää on ihan samanlainen elokuva kuin toi Last House on the Left. Tai sitten tää, mitä en ole ikinä nähnyt, tää Neitsyt-lampi, tää se ruottalainen ohjaaja, toi taideohjaaja, mutta mä en ole sitä ikinä nähnyt, mutta niin kuin, joo, kauniisti tehty ja julma elokuva kyllä, ja oikein tasokas elokuva, ja
Ennio Morriconen musiikit kyllä, että niinku, nämä on just näitä nästejä, nämä on ehkä niinku, kuuluu ehkä vähän niinku, siis semmoisen oikeasti nästi elokuvan kategoriaan, että tämä ei ole niinku sellainen hölmö, niinku, esimerkiksi niinku Nightmare tai Nightmare City, tämä on ihan oikeasti niinku semmoinen, niinku, on sellainen hohoja, oikeasti jossain tasolla järkyttävä elokuva kyllä, varsinkin justiin tämä junanvaunussa tapahtuva kohtaus, siis se on hyvin kuvattu, hyvä tunnelma, nämä kaikki musiikit, kaikki nämä palvelee sitä. Ja sitten niin justiin se kosto, mikä tulee siellä lopussa, niin siinä tulee oikein sen verenmaku suuhun kyllä. Tosi onnistunut elokuva. Ehdottomasti vahva 4 tähteä kyllä tälle filmille kyllä, että tämä voi olla kyllä useimmille, varmaan, tai no monelle katsojalle saattaa olla kyllä vähän hurja filmi kyllä, että ja sitten myös niin kuin tämä yksi argumentti, mitä näissä videonästeissä on aina se, että niin kuin, kun että lapset kattelee niitä. Mä vähän epäilen, että jaksaisiko lapsi edes katsella tämmöistä. Tässä ei oikeasti tapahdu yhtään mitään niin kuin tyyliin niin kuin, tiedätkö, niin kuin 45 minuuttia. Jos et sä niin kuin ymmärrä sitä kontekstia siinä, ja niin kuin, tiedätkö sä niin kuin osaa katsoa sillä silmällä, että okei, mihin tää on menossa, niin ei tässä nyt ole varmaan sellaista niin kuin, tiedätkö, samanlaista jännitettä kuin esimerkiksi Nightmare Cityssä kyllä, niin kuin ei todellakaan ole. Tää oli ihan sika hyvä julkaisu, tää Severinin kyllä. Täällä on audio CD ja tosi hyvä kuvanlaatu tuossa 4K:ssa kyllä. Dolby Visionat kaikki. Että vittu niin tarkkaa kuvaa, että niinku mitään ei jää kyllä arvuutusten varaan kyllä siinä. Missään niistä kohdissa kyllä, joo. Julkaisulle kyllä tää kans niinku täydet 4 tähteä, joo. Joo, tää voisi pistää johonkin kiertoon tän Italian Collectionin sitten. Ja ymmärtääkseni tää on muuten 88 Filmsiltä tullut kans sama sitten pihalle, että kannattaa tutustua, jos ei kuulosta liian hirveetä kyllä jo. Jep, noni, mitäs kommentteja siellä on tullut sieltä? Kuulostaa koko perheen elokuvalle? Joo, on kyllä. Kuvataanko säärialasta mikä? Kyllä. Onko tissiä? Kyllä. Juha Heikkinen ei ole koskaan nähnyt tätä. Kannattaa ehkä katsella, kannattaa tutustua. Last House, jos kolahtaa Last House on the Left ja I Spit on Your Grave, niin toi kannattaa katsoa. Kyllä aion tilata Leonen Spagetti Westernit kyllä. Antikristillinen JM5 sanoo, että Nightmare City oli aluksi aika huono, mutta parani kun katsoi uudestaan. Olen ihan samaa mieltä kyllä. Ilma Belmo, terkut mökiltä. No niin, sano kans terkut mökille sinne. Ja en lainaa teille Night Train to Terroria kyllä. Tai Night Train Murders. Ja ei suinkaan pidä sekoittaa siihen Terror Train elokuva. Eiku, taas se. Vittu, mä taas sekoitan sen. Siis se oli se toinen italialainen sama aihe elokuva. Mutta siis ihan sikapaska. Paljon paskemmin tehty. Terror Express taitaa olla se. Joo. On sekin hauska kyllä. Tai sekin. Siis se on hauska elokuva. Se on pöliä elokuva. Se on huonosti tehty ja siinä saa nauraa. Mutta siis en todellakaan Night Train Murdersia en nauraisi kyllä. Yes. Alright. Mennään seuraavaan elokuvaan ja se onkin sitten Dawn of the. Kuka arvaa? Dawn of the. Mikä versio? Niin, siis mulla oli tää 88 Films versio ja sitten oli Severin Films versio. Joo, tää oli se 4K, tää mustakante. Seuraava filmi on Dawn of the Mummy! Elikkä Mutsin aamu, ei vaiskaan. Dawn of the Mummy, ai saakeli, tää on sika hyvä. Joo, tai no oikeesti vakavasti ajatellen kyllä ihan sika paska, mutta roska-elokuvana sika hyvä. Ennen mulla oli tää Anchor Bayn vanha DVD, ja nyt sitten tuli tältä Treasured Filmsiltä tuli tämmönen limited edition tästä Dawn of the Mummysta, ja tässähän on sillä tavalla semmonen tilanne, että negatiivit on jälleen kerran hukassa, että ne oli jotenkin luovasta joutunut yhdistelemään saksalaista ja espanjalaista filmiprinttiä sitten saadakseen jonkin sortin versio. Kyllä tästä huomaa sitten, että tätä on korjailtu aika paljonkin DNR:llä sitten niin kuin näitä pahempia roskia pois siitä, mutta jos ei sen aina haitata, niin voi nähdä elokuvan, jossa sitten
joukko kuumia New Yorkin valokuvamalleja saapuu sitten Egyptiin ottaa tämmöisiä mallikuvia siellä, ja samaan aikaan sitten 3 tämmöistä haudanryöstä ja kusimulkeroa on löytänyt sitten tämmöisen muumiohaudan, ja ne räjäyttää sen auki, ja totta kai sieltä sitten muumion kirous pääsee valloille, ja sitten tämä valokuvausporukka sitten päättää, että ai saakeli, tästä on sika hyvä, että jos me mennään tänne muumio hautaan kuvaa, ja sitten voitte kuvitella, kuinka paljon siitä tulee ongelmia sitten. No, siitä huolimatta, että kun nämä valokuvausporukka menee sinne muumion hautaan ja näkee, että yksi niistä haudanryöstäjistä, sen naama on sulannut siitä jostain haposta, siitä huolimatta ne menee sinne kuvaan. Se jotenkin kummallista, kukaan ei tunnu niinku ihmettelevään sitä. Ensin ne pelästyy sitä jo, sitten seuraavassa kohtauksessa kukaan ei edes muista sitä ruumista siellä. Okei, jos mä menisin johonkin, tiedätkö, Egyptissä jossain johonkin luolaan tai hautaan, ja mä näkisin siellä vittu kohtalaisen tuoreen ruumiin, millä on naama sulan. Mä olisin aika pretty fucking creep out. Mä oon, hei, pitäisikö me mennä sanoa poliisille tai jotain, että ei me voidu varmaan täällä olla näin. Mutta ne on siellä ja ottaa kuvia. Ne on vielä monta päivää siellä. No, siitä muumio ei tykkää, vaan se herää ja menee läheiseen kylään sitten ja herättelee zombiet eloon sieltä. Ja sitten alkaa verilöylö kyllä jo. Tää on semmonen äijä ohjannut kuin Frank Agrama, mikä on egyptiläinen jätkä. Ja oliko se niin, että se oli tämän ainoa elokuva? Joo. Ja tää oli sillä lailla kummallinen tuotanto, että tää on Japani, Egypti ja USA-elokuva. Että jostain kumman kautta oli saatu rahoitus, että joo, no niin, tehdään tehdään kunnon splatterifilmi tuo Egyptissä. Me päästään kuvaan pyramiidille ja kaikkea. Ja onhan tässä ihan hienoa kuvastoa kyllä. Ja on tässä aika paljon gorea kyllä. Mutta kyllä tässä on aika paljon tyhjäkäyntiäkin kyllä, ei sitä pääse mihinkään. Mutta on tää sen verran pöliä elokuva, ainakin meikäläistä tää jakso kyllä viihdyttää kyllä aika paljonkin kyllä. Ja joo, lyödään lihakirves päähän, kaivetaan silmät ulos, kaivetaan suolia ulos, syödään suolia, päitä ammutaan tohjoksi ja kaikkea tämmöistä tässä tapahtuu, kuten Dawn of the Deadissä. Tää ei ota niin kuin esimerkkiä noista Hammer-muumioista, vaan ottaa esimerkki noista Italo-zombieista, mikä on mun mielestä pelkästään hyvä asia, kyllä joo. Roska-elokuvien ystävä, kannattaa tutustua tähän, ja tässähän on tosiaan tää Limited Edition täältä Treasured Filmsistä, missä kuuluu sitten Blu-ray, mikä näyttää tämmöiseltä paketilta sitten. Tää on muuten ihan sika hyvä, mä tykkään tästä kannesta, tää on ihan sairaan siisti kyllä. Dawn of the Mummy. Sitten on näitä tämmöisiä lobbycardseja oli tässä jonkun verran, en mä niitä ala kaikkea näyttää. Ja luin tämän vihkosen myös tästä, jossa oli tietoa. Ja tiesitkö sitä? Tässä elokuvassa on hyvät musiikit, se loppumusiikki varsinkin. Semmoinen disco-egyptiläinen musiikki. Niin sen on tehnyt semmonen äijä, minkä nimeä mä en muista. Mutta tässä luki, sama äijä on tehnyt Inspector Gadgetin ja He-Man Masters of the Universe, ne teemamusiikit. Mitäs siitä faktasta sanot? Pistä vihkoon ylös, niin voit pubissa ihastuttaa ystävät tämmöisessä pienellä nippelitiedolla. Joo, Dawn of the Mummy. Itse elokuvalle, no sanotaan näin, että tää olisi varmaan omiaan kuin jossain tämmöisen elokuvafestivaalilla kyllä. Mutta näin yksin katsottuna nojatuolista, niin kyllä mä silti Roskan ystävänä annetaan se 3 tähteä kyllä jo. Otetaan lehtileikkeet. Heavens Vidu. Ei ne tarvitse siinä olla. Onks kukaan nähnyt? Mä veikkaan, että useimmat siellä ei ole kyllä nähnyt, eikä ikinä kuullutkaan Dawn of the Mummista. Sieltä Elmo Belmolle katselun täältä Dawn of the Mummy. Olisiko Dromeen lauantai viimeksi filmi? Siinä olisi tosi hyvä tärppi, jos tästä joku printti löytyisi jostain. Paskahanska sanota, kyllä meikän yksi kestosuosikki on Fight for Your Life. Se on kyllä ybersadistinen, nihilistinen kovisfilmi, kyllä. Joo, mä oon huomannut Paskahanska sun listan. Mulla on kans oma lista siellä kyllä. Mä oon yrittänyt kerätä sinne noita UKX-julkaisuja. Mulla kauheasti niitä ei oo itellä, mutta kyllä niistä löytyy aika hyvin kuvia, että siinä jollekin hyvä, niin jos haluaa jeesata, niin
etsii kuvia, siis kaikki nämä DPP-listan, nämä UKX-julkaisut sinne, niin lisää Videospace. Se olisi kyllä hyvä. Magic on nähnyt Dawn of the Mummy, kyllä. Mitäs tykkäsit Dawn of the Mummista? Mä muistan, kun mä näin ekan kerran Dawn of the Mummy, se oli Ossilla, oli se meidän kaveri Ossilla, ei Ossi Los Angeles, niin sillä oli se joku UK-leikattu versio. Siis se oli ihan sikana pätkitty, se oli niinku useita minuutteja pätkitty. Siis sitä oltiin se, että vittu tää on ihan sikapaska, tässä ei tapahdu yhtään mitään, saatana. Kaikki kohtaukset loppuu vaan kesken. No, ei se on niinku tippaakaan kore. Tämmöiset elokuvat kummasti paranee, kun ne on niinku, teekö, nämä murhakohtaukset on tallessa. Tää olisi myös semmonen, minkä voisin pistää vaikka arpajaispalkintoon, jos joku kiinnostaa. Joku haluaisi kiinnostua tästä vanhasta DVDstä Dawn of the Mummy. Joo, noni. Mennään eteenpäin. Otetaan tästä nyt, kun kerta toi Paskahanska sen mainitsi, niin otetaan nyt heti seuraavassa käsittelyyn. Minunkin yksi suosikkielokuvista, kyllä ihan sika hyvä. Fight for Your Life. Robert A. Endelsonin elokuva vuodelta 1977. Ja pääosissa on tää äijä William Sanderson tosta, muistetaan monestakin elokuvasta, ehkä parhaimmiten muistetaan tosta Blade Runnerista. Niin tässä on hyvin simppeli juoni. 3 vankikarkuria, valkoinen, meksikaani ja sitten aasialainen, niin karkaa Sing Sing vankilasta. Ne tappaa sikana kyttiä, kun ne pakenee sieltä. Ja sitten ne linnoittautuu tämmöiseen mustan perheen taloon siinä. Ja sitten alkaa, kuten lainatakseni tätä mahtavaa julkaisua suomalaista Eldorado-videon takakantta, joka on klassikko. Minä kerron sen täältä. Tätä ei paremmin enää pysty selittämään. 3 hullua murhaajaa matkalla Sing Singiin pakenee kuljetuksen aikana. He pahoinpitelevät ja tappavat kaikki, jotka eksyvät heidän tielleen. Pakomatkallaan he ottavat panttivangikseen erään perheen. Ja nyt alkaa todellinen terrori. Raiskauksia, murhia ja muita julmuuksia. Aina raflaavaan loppuun saakka. Todella rajua ja härskiä toimintaa. Se voisi olla Videospace juhannusliven alaotsikko. Videospace juhannus. Todella rajua ja härskiä toimintaa. Jep. Mulla löytyy tästä vielä tää toinenkin Eldorado-videoversio. Nämä on kaikki tosi harvinaisia nää. Tässä on muuten vähän erilainen takakansiteksti. Tässä toisessa ei lue, että todella rajua ja härskiä toimintaa. Tässä lukee todella kovin vauhtifilmi, mitä koskaan on valmistettu. Mun mielestä on paljon parempi toi todella rajua ja härskiä toimintaa, kyllä. Joo, eli siis tää elokuvan suola ja miksi se on kielletty varmaan, tai pistetty videonästiksi, sehän oli kokonaan ilman, se ei saanut BBFCltä elokuvateatteri-ikärajaa. Se oli kokonaan, että hei, ei me anneta tälle ikärajaa. Tää on ihan semmoista, mitä me ei haluta nähdä. Eli siis, mä veikkaan, että se suurin syy on tässä, että tää on tämmönen rasistismotivoitunut väkivalta siinä, että tää William Sanderson, se on ihan vitumoinen rasisti, paitsi kavereitaan kohtaan, mutta erityisesti tätä mustaa perhettä kohtaan. Tässä käytetään semmoista kielenkäyttöä, että mikä olisi sellainen nykyään no niin, voitte kuvitella tällä sitä, tätä, you fucking cool, fucking this. Joo, tässä kirjoillaan tosi paljon ja sitten tässä on tosi raakoja väkivaltakohtauksia. Ja sitten sokerina pohjalla se kohtaus, mikä on leikattu tästä suomalaisesta kasetista. Ymmärtääkseni se UKX-kasetti on leikkaamatta. Siinä on kohtaus, missä tämä kiinalainen vankikarkuri, niin se jahtaa yhtä pikkupoikaa keskelle mettä. Ja se saa sen kiinni ja se ottaa hirveän kivenlohkara ja vetää sen naaman kasaan siitä. Joo. Se oli tässä kokonaan poistettu sillä lailla, mutta ei se on vaan viitteellisesti esitetty, mutta ajatus on aika brutaali kyllä. Mutta brutaali on myös tämän perheen kosto sitten siellä loppua kohti, että kyllä siinä on hidastettuja lävistymisiä ja tappamisia ja verenroiskeita tällä. Siis tää on tämmönen Grindhouse-elokuva. Tässä on hirveä meninkä, semmonen funky musiikki koko ajan soi. Tää on tosi viihdyttävä elokuva kyllä. Kaikista, jos pystyy siis sietämään tämmöistä sisältöä, mitä mä just kuvailin tässä, niin enkä voisi paremmin sitä kuvailla kuin se, että
Todella rajua ja härskiä toimintaa. Todella kovin vauhtifilmi, mitä on koskaan valmistettu. Joo. Kyllä mä suosittelisin näin niin kuin tietyin varauksiin kyllä. Että mä veikkaan, että Disney Plusan ohjelma vastaava voisi ehkä vähän olla sitä. Ei me varmaan oteta tätä. Tässähän on mulla tää Blue Undergroundin DVD, joka on kaikin puolin hyvä julkaisu, ja tässähän on tää traaginen tapaus se, että hirmumyrsky Katrina ilmeisesti tuhosi sitten tämän elokuvan negatiivit, että tästä ei saada tätä parempaa versiota ilmeisesti koskaan enää sitten kyllä jo. Jep. Kova filmi, erittäin kova ja niin kuin siis rajujen elokuvien ystävälle toi on kyllä omia. Se pitää vielä sanoa tästä suomalaisesta kasetista. Tää on ihan sikahauskasti suomennettu. Siis tää on ihan tyhmiä, täynnä ihan vitun tyhmiä suomennoksia. Tässä on muun muassa se, että jos joku sanoo, fuck you asshole, tai jotain niin kuin go to hell tai jotain, mä en muista miten se sanoo englanniksi, niin tässä se on käännetty vedä helvettiin. Ja sitten kun se poliisit kuuntelee tällä kuuntelulaitteella sen, mitä siellä talon sisällä tapahtuu, niin siellä just tää raiskauskohtaus meneillään. Ja sitten kyttä sanoo, että sounds like they're getting it on, tai jotain sellainen. Ja sitten se on käännetty, että kuulostaa kun sisällä joku panisi. Joo. Ihan sikahyvä. Muuten niille, jotka tuli uteliaiksi, tätä mun mielestä saa ihan uutena vielä Amazonista kyllä tätä Fight for Your Life DVDtä kyllä. Että, hei, tää on muuten ihan muoveissa vielä tää. Että, oliks mulla jossain tuolla hyllyn päällä sitten? En mä muista. Eikö Halloween Jack ole ikinä nähnyt Fight for Your Life? Hei, sä tuut tykkään tästä elokuvasta kyllä. Joo, se on suuri sääli. Koska siis, kyllä mä annan tolle elokuvalle kyllä, siis helpot 4 tähteä. On se sen verran kyllä niin kuin päräyttävä kyllä, ihan joka tasolla kyllä. Jep. Haen tosta juoma. Oho, näkyykö persi? Noniin, ootteko tykännyt tähän asti Videonäästi-lähetyksestä? Painakaa tykkää, tilakkaa kanava, jos et tilattu kanavaa vielä. Ja Superchatilla kohtaahan tulisi arvontaa sitten, jos tulee listalle vähän lisää nimeä. Maniac on tuolla 25 € kyllä, ja Zombie Flesh Eaters, Cannibal Holocaust. Sitten Evil Dead vasta niin kuin 9 tossa 4. kyllä. Mutta tää on kyllä laaja skaala näitä elokuvia kyllä. Vedä helvetti on aika sanatarkka käännös ruotsalaisesta ilmaista. Joo, se voi ehkä olla, mutta kun ei Suomessa varmaan sanota vedä helvettiin. Evil Dead on 2 kertaa, onko näin? Ai kato, joo, siinä on joo muuten hei, hyvä huomio. Eli siinä on pistetty heittomerkit on päässyt livahtaan sinne sisään, niin yhdistetään noi Evil Deadit tosta. Eli poistetaan toi Evil Dead, toi heittomerkki Evil Dead, noin, ja sitten lisätään tänne ilman heittomerkki. Noin, 15 on nyt Evil Dead, kyllä. Miltä kuulostaisi aiheena Villen 5 tähden leffa? Ei yhtään huono. Siis ihan niinku best of the best. Ei Ville uskalla Evil Deadia arvostella, kun ne on liian hyvä. Hei, mä oon tehnyt kokonaisen videon Evil Dead-trilogiasta. Se oli silloin, kun tuli toi viimeisin Evil Dead-elokuva. En oo muuten kattonut sitä vieläkään. Noniin, mennään eteenpäin listalla. Ai saatana, te Sampola heti kuutasta nakataan Evil Dead 3. Jei, saatana, se tulee sitten sinne. Tässä on taas hei, te Sampola, minkälaisella laitteella sä lähettelet näitä viestejä? Koska taas tuli niinku tyhjäksi toi viesti. That's weird.
Se on kyllä outo viesti. Mäpäs katon tästä, jos mä näen tästä tän itemsia. Ja varmaan saan sen tosta. Mä pistän sen manuaalisesti tohon, mutta niinku joo. Mä täytyy vähän vaatii tutkimuksia toi, että... Arvostelin joskus Evil Dead Trap-leffa. Ne onkin hyviä kyllä. Pitäis hommata se, eikö se tullut 88 Filmsiltä tuli toi? Se setti kyllä. Joo, mä nopeasti katon tästä nakata. Joo. Joo, mä pääsen tästä jäljille tuosta bugista. Se on jotenkin... Onko sulla niinku... Käytätkö sä tuolla niinku... Sä näppäilet 2 heittomerkkiä, eikä niinku toi double bracket siihen. Se muuten johtuu siitä. Eli se on niinku siis nämä ei yksittäinen heittomerkki. Mä en tiedä, onko näillä Suomessa mitään eroa. Siis kun se on englannissa on double brackets. On toi. Se mitä mä näen täältä, niin on näin. Mä kirjaan sen toi chattiin. Se tulee tällä, mutta niin kun... Jos mä vaihdan nää niin kun... Näin. Eli sulla on tuolla yksöisheittomerkit 2 kertaa. No joo, tämmönen pieni ATK-sessio. Ei se mitään haittaa. Heitetään se sinne niin Evil Dead 6. Sinne meni Evil Dead, ja Evil Deadia pitäisi tulla lisää Don't Go in the House. Ja Sepi, brackets, Don't Go in the House. Don't Go in the House on kyllä kova. Siitäkin huvittaisi puhua joskus sitten myöhemmin. Se ei ole mulla lista, mutta se on se, jos Norman Batesillä olisi liekin heitin. Ja Antikristille heittää vähän omaa versio taas Evil Deadistä. Kyllä Evil Dead, se kirii kuin perhana. Joo, Evil Deadille vielä 2. Noniin, se on Evil Dead on nyt huipulla. Dafo, tulisiko joskus top 10 kannibaalileffa? Hei, siis mä oon tehnyt aikanaan niinku oman videon niistä kannibaalileffoista. Se oli se joku videosäkki. Oliko se peräti ensimmäinen videosäkki? Joo, siis siinä on raakoja kohtauksia siinä. Ja jotenkin se ajatus siitä, että sä rakennat niinku oman liekiheitin huoneen niinku kartanoon ja siellä käristelet nuoria typyjä, niin se on jotenkin kummallinen. Joo. Noniin, mennään me sitten eteenpäin. Ittipäin. Otetaan tosta vielä, pyyhitään toi pois. Ja Juuso Paakkokin pisti Evil Deadille, ei saakeli. Ei saakeli, Evil Dead perkele, yeah. Onko se nyt sit 37? Nörtteili, no niin te Sampola, katsotaan tuliko nyt sitten. Sampola nörtteili, vittu. Evil Dead 2. Ei oo videonästi, mutta ei se mitään. Oi saakeli, otetaan lisää Tamnavulia. Se tulee niin saakelisti superchatti. Perkele! Oi saatana perkele!
Tamna vulin, strutuchna, brututuchna, tamna vulin, strututuchna, brututuchna. En mä tiedä miksi toi laulu tuli tollain, mutta niin. Se tuli vaan. Jep. Noni. Hei, toi ei varmaan nyt mennyt läpi toi. Mä painan. Noni, nyt on 30, nyt se on oikein. Tämä on Euroviiso. Joo, mä oon Euroviiso ehdokkaan. Družba, brušna video nasti mina gatselin. Družba, brutututušna. Varmaan joku alkaa. Ja tää on tää rasistisen kulttuuriomimista sieltä niin tulee vaan. Pekko on numero 1. Pekko. Nyt on. Hei, joo, te Sampola, nyt se meni oikein kyllä se sun toi äänestys. Se näkyy siellä, mutta Pekko ei, sulla on liikaa bracketseja siellä tutipun. Mutta täytyy joku systeemi tehdä, se poistaisi ylimääräiset bracketsit sitten. Joo, okei. Okay. Mä pistän silti Pekko, pistetään kyllä listalle sinne. Ei, se on kyllä nästeistä nästein kyllä. Pitäähän se olla. Jep. Hei, otetaan arvonnat sitten tässä vaiheessa ja jatketaan mun video nasties-listaa kyllä. Yeah. Elikkä illan toinen arvonta. Täällä on hyvin ääniä ollut kyllä, niin varmaan menee jo kolmaskin sitten, ehkä saattaa tulla jo. Niin otetaan sitten sieltä kolme kohdetta kerran. 3 kohdetta kerralla. Kaikki on videospesi rannalla. Tutipaltti. Ja Butzlight vielä kyllä kerkes vielä. Butzlight just kerkes. Butzlit vielä sinne listalle. Ja Dead and Buried. Olikos se muuten tossa? Se on hyvä leffa kyllä. 3 kohdetta kerralla. Kaikki on Saimaan rannalla. Visulahti. Noniin. Raatteentieä, Euroviisujen raatteentieä, videonästyjen raatteentieä, verisistä verisin, verisempi kuin ydinsota. Ja sieltä se lähtee taas, jätkää kaatuu niin perkeleesti, antikristillinen sieltä nauraa siellä sivusta, saatana kun jätkää tipahtaa saatana videonästien nimeen, perkele tässä ei ole mitään muuta tehtävissä kuin vaan rukoilla armoa, jota ei anneella, päät putoaa vie armoa anellessa, saatana, kuka muistaa mistä leffasta tuo oli, en minä tiedä, tämä on todella raakaa ja härskiä toimintaa, saatana, tää ei edes videonästi, äijät ei pysty tämmöisiä juttuja keksi, jumalauta, missä on oikeus ja kohtuus, ei missä, siellä jätkää kaatuu, perkele, oi saatana Juuso Pakko ja 2 nimeä, ei saatana toinen Juuso Pakko kaatuu, sieltä, oi 3, ei saatana sieltä Tei Sampola, ei, tää Exodus, siellä vie viimeiset menee viedään Last Man Standing, perkele, mistä tässä on kyse, helvetinmoista tappelua, siinä on kyllä vielä verta ja luuta ja tappelurinkiä, saatana videonästi, pistäkää tämä kieltoon, nämä miehet kieltoon, Scotland Yard, missä te olette DPP-listalla, nämä äijät, saatana, ei voi mitään, Exodus näyttää sitä, että se menee sieltä. Joo, kyllä se oli se. Exodus. Se oli kova. Exodus on varmasti ennenkin voittanut, mutta laitan nyt varmuuden vuoksi osoitteeseen ja yhteystiedon, laitetaan pakettia. Ja jos niille, jotka voittaa, niin näistä mitä mä oon puhunut, niin jos joku oli mikä kiinnosta, niin saa pistää toivontalistalle kyllä sitten. Joo, noniin. Seuraava pari uunista ulos sitten listallamme. Elikkä on käyty Night Tremors, Dawn of the Mummy, ja sitten mennään, okei, tää on mun yksi suosikeista kyllä ehdottomasti. Elikkä minä puhun nyt elokuvasta Don't Go in the Woods Alone. Kyllä. Tää on semmoisen äijän ohjaama, tää on ihan loistava ohjaaja. Tää sanon, että
Itse, mikä tän äijän nimi on? James Bryan, joo. James Bryan on tehnyt ihan sikamoisen kason paskaa urallaan. Tää on kiistatta sen paras elokuva. Mutta ei ole huono The Executioner 2, siis niin huonosti tehty elokuva harvoin näkee. Ja Don't Go in the Woods Alone on yksi huonoimmin tehdyistä elokuvista, mitä kukaan varmasti on koskaan nähnyt. Eli juoni on about siinä, että semmonen metsämies alkaa tappaan syrjäisellä metsäseudulla jengiä, ja jostain se tuntuu siltä, että siellä ihan koko ajan, ihan sikana porukkaa tulee. Siis se on varmaan suosituin metsäkohde ikinä, vaikka se on kaukana vuorilla. Siellä on kaiken näköisiä, siellä on lintupongaria, siellä on retkeilijöitä, siellä on jopa rullatuolipotilas, mikä on eksynyt sinne. Joo, ja sitten päitä hakataan irti, ihmisiä lävistetään, puukotetaan, silvotaan, tällainen. Ei ole mikään ihmekään, että tämä on pysynyt siellä DPP1-listalla kyllä, että tämä on verinen elokuva kyllä. Mutta siis nämä tehosteet on niin paskoja, että on kyllä vaikea kuvitella, että joku on voinut ottaa nämä tosissaan sitten kyllä. Ja musiikki tässä elokuvassa on semmoista, mikä voisi kuvitella, että se on jonkun mielenvikaisen päässä kyllä tämä kyseinen biisi sitten. Ja loppumusiikkina on Don't go in the woods alone, you probably will be killed. Siis ai. Siis tää elokuva on nähtävä. Tää on niinku metsäslashereiden Plan 9 from Outer Space. Tää on ihan loistava. Tässä on huikea body countti. Tässä tapetaan varmaan, en mä tiedä, 30 ihmistä. Tää kestää joku alle 80 minuuttia. Siinä ajassa on ehditty tappaa niinku just 30 ihmistä. Ja seriffi on semmoinen hirveä läskiperse. Ja siis se on niinku koko ajan niinku yrittää mitätöidä. Että no ei kai siellä mitään, en mä jaksa mennä. Että onpas täällä kuuma. Ei oikein jaksaisi liikkua kyllä mihinkään, tiedätkö, niinku tällä ja näin. Ja no, se loppuratkaisu on kanssa niinku, on niinku sellaista, ei vittu, niinku, mistä tää elokuva edes kertoo, en mä tiedä, niinku, siis joo. Suosittelen ihan, siis tää on joko 0 tähteä tai 5 tähteä, ei ole mitään välivaihetta. Ja tää varmaan pätee sama arvosana niinku about kaikkiin James Bryanin elokuviin kyllä, siis sillä miehellä on tosi uskomattomia elokuvia kyllä. Ehdottomasti ohjaaja, johon kannattaa tutustua kyllä, ja jos haluaa helpon tien, niin kannattaa ehkä aloittaa tutustuminen tästä Don't Go in the Woods Alone -elokuvasta kyllä. Ei vitsi, Halloween säkin on nähnyt tätä. Hei, siis se on Cinemadromessa esitetty. Tää on tullut Cinemadromessa ulos kyllä joo. Että, siis faakeli. Se joo. Mulla on tässä nyt Vinegar Syndromen tää Blu-ray ja sit mulla on vanha Slasher Classics Edition. Nää on varmaan laadultaan about samantasoisia, varmaan samoihin aikoihin julkaistukin kyllä jo. On kyllä hyvä. On niin hyvä kyllä, että ehdottomasti annan kyllä isoimman mahdollisen suosituksen kyllä tälle elokuvalle kyllä. Joo. Olikos mulla mitään muuta mainittavaa tästä? Ja tosiaan niitä oli paljon niitä Don't-alkuisia elokuvia kielletty UK:ssa sitten kyllä. Kiinnostaisiko Halloween Jack tuosta toi Slasher Classics Collection Blu-ray? En mä nyt välttämättä siis mulla on aika monta noita Slasher Classicsia, mutta ei mulla oo ei mulla koko sarja on, niin en mä tiedä jaksanko mä pitää noita, tiedätkö. Nyt kuitenkin Vinegari löytyy. Niin. Koska se Top 10 sarja live tulee, mistä puhuit Miami Vice-videosta? Ei ole aikataulua vielä. Mä lupaisin se, että se olisi kesän aikana kyllä. Okei, mä unohdin vaihtaa studion näkyville tosta. Anteeksi. No niin. Joo, no ette te nyt kauheasti menettänyt, jos te ette nyt kunnolla nähnyt noita
näytetään tässä nyt vielä isossa ruudussa nämä kyseiset elokuvat sitten. Miltä ne näyttää. Joo, katsotaan. Katsotaan Halloween Jackson. Raju vilimi. Alright, mitäs mulla seuraavaksi sitten tässä Meitsipoitsin valinnoissa oli sitten? Mennään siitä eteenpäin ja seuraavaksi, joo, okei. Kerran niin mä en tiedä mihin helvettiin se meni, mutta mä tiedän, että jollain meistä Trash-videon jätkistä oli se UKX pikkukoppanen kasetti tästä kyseisestä elokuvasta Cannibal Apocalypse. Koska meidän kaverilla Ossilla oli näitä leffoja tosi paljon, ja se jossain vaiheessa myi ne kaikki pois, ja joku sen osti, mutta mulla sitä ei kyllä ollut sitä kyseistä leffaa. Mä mielellään kelpuittaisin hyllyyn kyllä se UKX-nauha, mikä oli siis leikkaamaton versio. Cannibal Apocalypse on siis Antonio Margheriti elokuva vuodelta 1980 sitten, ja tää kertoo Vietnam-sotureista, jotka palaa Vietnamista. Nimestä voi päätellä, että tämä on varmaan vähän Apocalypse Now'n innoittama elokuva ja Cannibal Holocaustin. Niin ne palaa Vietnamista ja ne on ollut vankileirillä sillä lailla, että niitä on kidotettu ja joku kumma virus niihin on tullut, että niiden tekee mieli syödä vitusti ihmislihaa. Ja tämä virus tuntuu niin kuin leviävän sitten muihinkin ihmisiin sitten ja amerikkalaisessa kaupungissa sitten alkaa virus leviää ja siellä on tämmöisiä Vietnam-kannibaali-äijä sitten liikkuu ympäriinsä ja palottelee ihmisiä ja näin. Tässä näyttelee John Saxon, mikä oli tietysti veteraani action-näyttelijä tähän aikaan, ja Anthony Margheriti, veteraani action-ohjaaja, ja myös sitten on John Morgreni, eli mikä se oikein nimi oli? Mä en muista, se on alias-nimi tämä John Morgan. En nyt saa sitä päähän, mutta kuitenkin tää on vähän niin kuin tämmönen kauhu ja toiminnan sekoitus, splatteri-elokuva ja näin. Ja mä väittäisin, että tää on varmaan ton Anthony Margheritin se sota-elokuva, missä on ei saakeli, nyt nimi, Viidakko verilöyly, siis toi Last Hunter. Mä väittäisin, että tää on sen ohjalla kyllä Anthony Margheritin paras filmi kyllä, että siis, mun mielestä toi vittu Anthony Margheritti, niin vaikka se elokuva on niin hyvin tehty ja näin, se on vain semmoinen vähän tosi tasapaksu ohjaaja, se on vähän tylsiä se elokuva, mutta mun mielestä tää on vähemmän tylsä. Ei tämä nyt mikään vauhtipakkaus on, mutta vähemmän tylsä kuin Antonio Margheritin elokuvat yleensä. Margheritti! Ja näin. Ja mä tykkään siitä, että on hyvää diskomusaa ja toiminta-aspekti on tässä ja goreisia kohtauksia. Esimerkiksi jollain rälläkällä silvotaan äijä autoverstaalla ja se syödään. Ja sitten syödään suolien parissakin kohtaa ja sitten oli se yksi äijä, kun se on vastoin kaltereita siellä viemärissä, sitä ammutaan haulikolla mahan läpi sillä lailla, että se tulee hirveä reikä ja sitten ne äijät siellä taustalla niin kun näkyy sitä reiästä, kun ne liikkuu sieltä kohti. Niin hienosti tehtyjä efektejä kyllä. Ja siitä justiin nämä efektit selittäen, niin ei ole mikään ihme, että niin kun tämä tosiaan on Englannin natsien, fasistien kieltämä sitten ollut sitten aikana. Ja pysyy siinä listalla kyllä, kuten muukin kannibaalielokuvat, Cannibal Ferox, Cannibal Holocaust ja oliko se Cannibal Man, mikä sitten pysyy. Varmaankin nimelläkin oli myös osuutta asiaan sitten kyllä jo. Kyllä, itse elokuvalle varmaan aika solid 3,5 tähteä antaisi, ja tässä on mulla 4K-julkaisu, mikä oli tää Kinolorberin Kinokult-julkaisu. Täytyy sanoa, mulla oli vanhakin Kinolorberin tää Blu-ray. Siis tää on varmaan turhin 4K-päivitys, mitä mä oon ikinä nähnyt. Niin siis mä en yhtään niin näe mitään eroa kauheasti kuvanlaadussa näiden kahden välillä kyllä, ja ekstrat on ihan samat ja näin. Mä veikkaan, että tää on ihan täsmälleen samasta masterista vedetty tää 4K, kun sitten tää tosiaan tää vanha Blu-ray kyllä. Tässä ei nimittäin lue mitään, eikö tää olisi uusi masterointi tai mitään semmoista. Mutta joo, eipä kai siinä sen kummempaa kerrottavaa enempää tästä elokuvasta. Tosiaan 3,5 tähteä ja no julkaisulle vähän rehashin makua, niin mä annetaan 3. Ja tää on tosiaan Netflixissä, mitä Dafo 3 sanoo, että siellähän joku just
jollain logiikalla valitut italialaiset elokuvat tuli sinne näkyville sitten kyllä. Ja Halloween Jack, että tuo on kanssa hyvä filmi, hyvin erilainen, mitä ei jotenkin osannut odottaa. John Jackson on aina mies paikalla. Joo, siis semmoinen, se on enemmän tämmöinen action-elokuva. Ja siis niin kuin mun mielestä niin kuin toi on ehkä kiinnostavin näistä kannibaligenre-elokuvista, että se ei ole semmoista, tiedätkö niin kuin pusikossa könyämistä, viidakossa könyämistä, vaan se on ehtaa niin kuin tämmöistä toimintaseikkailua sitten. Niin kuin. Te Sampola heittää 5 € Tenebre, nostetaanpas tätä vähäsen. Hei, nostetaanpas tätä vähäsen, kiitos te Sampola. On kyllä mukavaa, nyt alkoi suuta jo kuivaan sitten siihen tahtiin kyllä. Jee, tämmönen bulin. Kyllä meni toinen arvonta, jo. Niin, se on muuten hyvä. Dafo 03 point. Ei oo eläinsnoffauksia. Hei, thank fucking Christ for that. Mä en voi ymmärtää. Joku saa kikseen niistä ihan vitusti. Alrighty then. Sitten mennään tästä sitten eteenpäin. Joo. Joe Damat. Siis ei vittu. Onko paskempaa elokuvaa tehty? Tää on niinku yleensä niinku mainitaan, että tää on niinku nästeistä nästein niinku tehkö vittu. Tää on kovinta kovaa, kovinta paskaa ikinä. Mulla on tässä tää uusi 88 Filmsin 4K-versio. Totta kai. Antropopakoista piste. Tässä on täsmälleen sama kansi, mikä oli siinä leikkaamattomassa UKX:ssä sitten. Ja tästä tuli hirveä halo. Ihan hirveä halo. Tässä on se kohtaus, missä Anthropopakous on siellä jossain luolassa ja se on se kuin muija, mikä on paksuna viimeisillään ja sitten se Anthropopakous tulee se satana, lyö käden suoraan pillusta sisään ja kiskaisee sieltä sikiön esiin ja syö sen näin. No, ne, jotka kuuntelee tätä juttua ja ikinä nähnyt, niin varmaan niin järkyttää, että herra jestas, kuinka kauheita, mutta niin kuin, ne, jotka on nähnyt tämän elokuva ja muistaa sen kohtauksen, niin se on ihan vitun paskasti tehty, ja se mitä se syö siinä on, se oli oikeasti olisiko joku keitetty jänis tai joku semmoinen. Se ei näytä yhtään aidolta, ei sinne päinkään kyllä. Ja muutenkin tämä elokuva, siis, tämä kertoo siitä, kun joku porukka menee johonkin saarelle, mikä on kummallisen autio, koska siellä on semmoinen äijä, George Eastmanin esittämä Anthropopakous äijä, joka on semmoinen ihmissyöjä äijä, ja se on syönyt ne kaikki sieltä saarelta. Ja eikä kulu kauhean kauaa, kun se sitten lähtee tämän 4 henkilön porukan perään siellä. Ja näin. Sinänsä ihan hyvältä kuulostava idea, mutta mulla on semmoinen yksi pieni ongelma tässä. Siis tässä ei tapahdu yhtään mitään. Tää on pelkkää niinku haahuilua, niinku tyyliin niinku vittu 98% tämän elokuvan kestosta. Ihan pelkkää hevon paskaa. Niin kuin, tässä ei mitään tunnelmaa, ei sitten pätkääkään. Se vaan ympäriinsä kävelee ja niitä ja näitä diibadaapaa jutellaan tällä ja... Ei vittu. Siis yksi tähti! Ja, mutta siis tää on niin legendaarinen elokuva, niin totta kai se... Vittu mä oon tyyppi. Totta kai se piti ostaa sitten. Mulla on vielä nimittäin tää special... Hetkinen, väärä elokuva. Tämä. Mulla on vielä tää special edellinen Videonasty edition sitten tästä Italian slasher-kokoelmasta, mikä tätä on vielä muoveissa sitten. Se oli joku ihme juttu, se oli joku tämmönen yhteisrahoitusprojekti silloin 88-filmissä. En tiedä, oliko siellä joku toinenkin mukana siinä yhteisrahoitusjutussa sitten. Niin. Mä en muista, oli se varmaan tässä. Mutta joo, kuvanlaatu, 16-millinen filmi, tää on niin hyvä varmasti kuin se ikinä tulee olemaan näin. Mutta sinänsä hieno paketti, ei siinä mitään, että täällä tulee tämmönen sisällä ja näin. Juliste, pienikin juliste siellä ja sitten tietysti bookletti ja luin kyllä nää kaikki tästä läpi. Jos näitä lukee paljon näitä bookletteja, mitä tulee näiden mukana, niin monesti huomaa, että jos siellä on monta esseitä, ne puhuu ihan samat asiat niin kuin vähän eri lailla läpi. Ja siis muistaakseni tässä oli se ongelma näin. Ai saatana, en voi kyllä kellekään suositella Absurd Anthropophagus the Beast. Siis se on se NS-jatko-osa se Absurd, mutta tää on ihan sikapaska. Niin kuin, älä helvetti, älä käytä aikaa siihen kyllä. Että
Mutta siis tää on just se, niinku, ehkä se niistä niinku pahamaineisin, nimenomaan tämän kohtauksen ansiosta, minkä teille kuvasin tuossa alkupäässä tätä arvostelua sitten. Ei jatko. Yksi tähti vittu, sekin armosta saatana, niinku joo. Niin vitu avuton elokuva saatana. Vittu. Mutta itse julkaisu on aika hyvä kyllä, että tää 4K sitten. Ja mä tykkään tästä kannesta, tää on jotenkin niin kökkö, mutta tavallaan aika cool. Buio Omega on huomattavasti parempi elokuva kyllä. Ai niin joo, olihan se Cannibal Apocalypsessa, oli se rotan polttokohtaus kyllä. Helkkarin tylsä filmi, mutta sama julkaisu löytyy yhdessä, kun on tässä hieno kansi. Se on kyllä totta. Joo. No, ai jumalauta, Roope Jääskeläinen 10 €! Zombie Flesh Eaters tehdään tästä mielenkiintoisen Villelle kunnon hörppyä. Kiitos Roope Jääskeläinen. Monentenakohan toi Zombie Flesh Eaters, se on 32 nyt. Minä olen syönyt Etelä-Amerikassa poltetun Mars. Roope! Bravo, Robe! Alright. 219 ihmistä katselee, Euroviisut on ilmeisesti alkanut jo. Se on mahtavaa, että siellä pysyy porukka, eikä katsele mitään hevon paskaa. Minä en katso Euroviisua, se on hevon paska. Minä otan sen sijaan Roope Jääskeläisen superchatin, otetaan vähän lisää tamnavulia ja puhutaan videonaasti. Videonaasti? Ja muistakaa painaa sitä tykkäystä. Se on tärkeä tapa kommunikoida siitä, että tämä on semmoista niinku, aihe, mistä halutaan lisääkin. Tässä on paljon mielenkiintoisia elokuvia, mitä mä mielelläni käyn niitä läpi kyllä. Ja seuraavassa jaksossa olisi helpompaa sitten, mun ei tarvitse välttämättä sitä koko historiaa käydä läpi. Ja mä tosiaan toivon, että siitä, kun mä kävin sen historiahomman läpi, että siitä oli semmoisia asioita, mikä monelle oli, tai ainakin jollekin saattoi olla niinku semmoisia uusia ja sillä lailla niinku tuntemattomia juttuja. Joo. Kyllä tää aina viisut voittaa. No niin, hyvä. Ja siellä Zombie Flesh Eaters on heti Evil Deadin persereijässä kiinni 32 kyllä, ja Maniac siinä 25 ja 20 Cannibal Holocausto. Evil Dead, eka viesti näihin kikerin, Markon oma, ei vitsi! Tervetuloa Markon oma. Tervetuloa. 44 on nyt Evil Dead, hei oikeesti, toivottavasti oot tykännyt. Ja toivottavasti ei ole viimeinen kerta, kun olet täällä meidän mestoilla. Henkmeister sanoo, että on mielenkiintoista, mikä on näistä elokuvista on oikeasti katsottu videostatuksen saavuttamista. Se on muuten, siis tostahan mä vähän sivusin sitä, että se Section 3 on just niitä osastoa, että tiedätkö, että on niin kuin päätelty, että tämä voisi olla, ja kysytty sitten siltä videovuokraamon omistajalta, tai mikä tahansa levittäjä, että onko tämä sun mielestä säädytön? Jos se tunnustaa, että kyllä on, okei, sua ei voi sitten niin kuin syyttää siitä. Mutta mä veikkaan, että ei kauhean moni sano siinä kohtaa, että ei oo. Tiedätkö, että niin kuin siis mä veikkaan, että monet näistä on tällä listalla sen takia, että ei kukaan niitä ole tarkastanut oikeasti. Pelkän kannen perusteella. No, esimerkiksi, tässä on kyllä elokuva, tää on niinku pelkkää kantta kun vilkaista, joo. Ei saatana, tää voi olla kyllä semmonen elokuva, mutta jos tää on lasten synttärikekkereillä, niin
missä tänään ei ehkä soveliasta, ei ehkä siinä. Ai jaa, Marko, joo, ei todella eka kertaa paikalla, vaan niin kun taustalla kattonut. Joo, mutta hei, kiitos. Ei mitään. Kiva, että oot siellä. Jyri Kilpeläinen, se filmi, mistä puhut, on Zombie Flesh Eaters, mikä on siis 2. nyt katsojilista. Sitten mennään eteenpäin. Mä otin nyt tahalteen tämän toisenkin näistä hirvityksistä siitä, että puhutaan nyt siis tuosta seuraavaksi tästä kyseisestä elokuvasta. Ja Martti Ahtisaari! Martti Ahtisaari on äänestetty listalle antikristillinen. Yes. Hei, mä muuten ostin Martti Ahtisaari mitan. Ei vitsi, mä unohdin muuten maksaa sillä äijänä. Täytyy muistaa maksaa. Ehkä seuraavassa lähetyksessä mulla on jo Martti Ahtisaari mitalli täällä ranchille. Vittu mä oon tyhmä. Mutta joo, mennään seuraavaan Joe D'Amato-elokuvaan, eli Absurd. Joo, vähän vilautin tuossa aikaisemminkin, eli vähän niinku spirituaalinen jatko-osa tolle. Ja jälleen kerran mulla on tässä tää yhteisrahoitusfilmi, slipari. Ja sitten on tää uusi 4K-julkaisu, missä on alkuperäinen videonästi kansi kyllä, ja 4K-versio ja bukletti ja kaikki. Niin. Mutta siis käytännössä niinku spirituaalinen jatko-osa sitten tuonne Anthropophagus the Beastille. Tää niinku monet luulee, että tää on se jatko-osa, mutta ei se kyllä oikeastaan ole, että Josh Eastman on hyvin samanhenkinen tappaja tässä. Ja sitten tän on ohjannut Joe D'Amato, ja tää on aika lailla vähän samantyylinen elokuva. Mutta tää on kyllä vitusti parempi, täytyy sanoa. Eli tässä on sitten, löytyykö se jostain järvestä jotain tämmönen murhaajan ruumis sitten. Tää vähän niinku jatkuu siitä kummallisesti, miten toi loppuu tää Anthropophagus. Mutta oikeastaan niinku ei. Eli murhaaja tuodaan sairaalaan, ja sitten se käykin ilmi, että se on joku tämmönen geneettinen koelapsi, ja sitten se pystyy regeneroimaan omaa kroppaansa tällä, ja totta kai se alkaa heti sairaalassa tappaa ihan vitusti porukkaa. Tää, niin kuin sanottu, tää on ihan vitusti parempi kuin tää Anthropophagus. Siinä missä tää on ihan täynnä vaan haahuiluja, ihan tyhjän patsastelua näin, niin tässä leffassa on kunnon meininki heti alusta. Vähän niin kuin tulee enemmänkin tästä mieleen Halloween 2, kun sitten toi mikään niin kuin italialainen kannibaalielokuva. Näin. Selvästi tässä on slasherit ollut niin kuin, tiedätkö, esikuvana kyllä tässä elokuvassa, mikä on ihan pelkästään vaan niin kuin, hyvä asia. En sitä yhtään kritisoi kyllä. Joo, sairaalassa tappaa äijä, se yhdeltä äijältä vetää poralla päästä läpi ja yksi äijä vedetään pöytäsahasta sisään ja tällä ja sairaanhoitaja tapahtaa. Ei kun se oli lastenhoitaja, mikä lyödään hakulla päästä läpi ja tällä. Tässä oli aika monta tappoa, mutta ei siinä, siis en sitä yhtään niin kuin yritä väittää, että tämä on jotenkin loistava elokuva. Siis tämä on ihan helvetin tylsä paikoin ja tämä on liian pitkä. Niin kuin, vittu, kun se on niin kuin koomisen ylipitkä se loppujuoksentelu siinä. Niin kuin, se on varmaan kattonut tää Joe D'Amato Halloween, että joo, tää on niinku vittu, tää on kuuminta paskaa, että teekö tää muija juoksentelee vaan ympärissä, tällä, mutta yhtään ymmärtämättä sitä, että mikä se jännite on siinä, mikä se tyyli on. Sen kun muija juoksentelee vaan talosta toiseen ympäri, täällä kuvataan ihan vitusti, teekö, että tulee tuolta portaita, täällä murhaaja tulee välillä tuolta tälle, ja se kestää varmaan niinku, vittu puoli tuntia ainakin se loppuhiippailu siellä talossa näin. Sitten ihan vitu ärsyttävä kakara on tässä. Mä en vittu tajua, että miksi aina pitää olla vitu kakara, mikä on noinkin vitu ärsyttävä. Niin kuin. Ei sentään niin ärsyttävä kuin Bob tuossa House by the Cemeteryssä, mutta kyllä se tässä oli vitu ärsyttävä. Ja sitten jotenkin kummallinen tää elokuva siinä mielessä, että tää on selvästi italialaista alkuperää. Niin tää silti yrittää niinku tekeytyä amerikkalaiseksi elokuvaksi. Ja miten se näkyy tässä? On se, että niinku, hei, kaikki aikuiset tässä elokuvassa on sitä, hei, the game is on tonight. Let's watch some football. Football this, football that, football this. Näin. Ja ne amerikkalaiset tyypit kokoontuu niin kuin yhteen, syö spagettia ja juo punaviiniä ja katselee jalkapallopeliä. Siis Amerikan
näitä siis amerikkalaista futista. Joo. I ain't buying that. Edward Burdom näyttelee tässä hyvin samanlaista hahmoa kuin Donald Pleasence näyttelee tuossa Halloweenissa 1. ja 2. Eli semmonen niinku joku, oliko se joku pappi tai joku lääkäri tai joku semmonen, mikä on, tietää, se on se expositiokone siinä, se tietää mistä se on kyse, että se on joku tämmönen geneettinen äijä ja tällä se jahtaa sitä ja selittää kaikille kaikki. Liikaa puhetta, liikaa haahuilua, mutta ihan hyvät tapot tällä ja sillä hassuja juttuja paljon enemmän kuin tässä spirituaalisessa esiosassa kyllä, että ihan koska tahansa katselen mieluummin absurdin kyllä, mutta ei tääkään nyt mikään, tiedätkö niin kuin Stanley Kubrick mestariteos ole kyllä tämäkään elokuva kyllä. Tämäkään elokuva saata. Ne. Mutta joo. JJ, 6 €, The Texas Chainsaw Massacre ja muutama kolikko Martti Mitali Apatsin pizzarahasto. Sakeli, seuraavaksi pitää jo valmiiksi tilata Apatsille pizza, kun se tulee tänne live-lähetykseen seuraavan kerran kyllä. Mä veikkaan, että tommosia VHS-kopioäjiä oli aika paljonkin kyllä. Absurd on Halloween Jackin mielestä ihan viihdyttävä ja tunnelmallinen pätkä. Eikö se ole yhtään häirinyt se, että se loppu oli, niin mun mielestä tuntui pidennetyltä kyllä, tosi paljon. Kyllä mä annan Absurdille, niin kyllä mä annan se 3 tähteä. Siis 1 tähti tolle, siis Anthropophagus 1 tähti, tälle 3 tähteä kyllä. Hitchhike, juman kautta, siitä saisi kyllä tulla joku Eikö niin, hei hetkin, oliko Hitchhikeista Blu-rayta? Vai sekoitinko mä sen tohon Rapid Dogsiin? Onko Hitchhikeissa Blu-rayta? Selittäkää mulle äkkiä tämä asia, koska Hitchhike on ihan loistava elokuva, samoin kuin Rapid Dogs myös. Onko Night School vielä tullut käsittelyyn? Joo, no siis sivuttiin tätä Night Schoolia, mutta ei ainakaan mun näissä henkilökohtaisissa valinnoissa ole sitä. Olen kyllä nähnyt sen elokuvan. Sehän tuli Vinegar-syndromelta vähän aikaa sitten 4K:na kyllä. Ei nyt mun mielestä mikään erikoinen slasheri. Otas Veini vähän vettä, mikä ottaa Twain viskiä. Viisu viski! Kuinka korkealla Texas Chainsaw Massacre on? Se on 11 eli 5. listalla. Not too bad. Joo, Nobody, oliko viime kesän alussa, kun Matchin Campbell oli grillili? Oli joo. Se oli kesän 2024 elokuvat. Ja on suunnitteilla vastaava live kyllä. Mulla ei mitään aikataulua vielä sille, mutta vastaava live. En tiedä, onko nyt 2025 elokuvat vai jotain muuta, mutta että mennään sinne Matchin terassille taas vähän grillailemaan ja juomaan kaljaa. Aloittanut juhlajätkistä 3. jakson ja aika monta kertaa saanut nauraa ja sanota, mitä vittua tässä tapahtuu. Voin kuvita. Hei, mä käyn nyt kuseen. Videonästi. Videokusta. Videonästi. Cat, horror taxi. I fell in love with the videonästi. Cat's a horror taxi. Catch the horror train. Videonästi. Baburushka, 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 brututushka, trushka, brutushka, brututu, brutu, brutushka, baburushki, strubushka, Brututushna, strututu, brututushna. Eiköhän vielä päästä kuselle uudestaankin kyllä.
Videonästi kusettu. Se tuli, mikäs tää termi oli tää? Luonnon champagne tuli pönttöön. Me ollaan monta kertaa tehty tommonen juhlajätkästriimi kyllä. Mutta vois kyllä ottaa uudestaan. Hei, olisiko siinä hyvä kesäliven aihe? Mätsin tuolla parvekkeella, katsotaan juhlajätkiä siellä juodaan kaljaa. Yhteiskommentaari kyllä. Ei huono idea. Noniin, mutta sitä odotellessa. Joo, ensi vuonna mä oon Suomen edustaja Euroviisossa, sovitaan näin. Hei, sitten erittäin hyvä elokuva ja halusin nimenomaan näyttää tämän, koska 5 tähden leffadivariin menin eräs päivä ja silloin olin sillain niin kuin, tiedätkö se tunteen, kun löytää jotain. Mä oon tää hyllyssä, juman kautta, Zombie Creeping Flesh. 29 € oli pyynti, mutta olin vienyt paljon vaihtoa, niin otin vaihdosta tän, en siis maksanut mitään. Ja tässä on ihan ehta niin kuin UKX-vuokrakasetti siitä tästä kyseisestä elokuvasta. Ja tää on yksi näistä videonästeistä, siis niin kuin, oliko tää nyt DP2 sitten tää kategoria tässä. Ja mistä on kyse? Siis oikeesti, Mä en sitä voi alleviivata enempää. Siis tää on ihan sika hyvä filmi. Mä oon nähnyt tämän monta kertaa. Tää on jotenkin, mä löydän aina uusia tasoja tästä. Tää on siis päällinpäin ihan vitun paskaa elokuva, mutta tää on aivan älyttömän hauska. Ja tää on semmonen what the fuck -filmi. Tää on koko ajan niinku what the fuck. Mä muistan, kun pikkupoikana meni tonne Hervanan kirjastoon ja mä monta kertaa lainasin sen kirjan Nalle Virolainen Roska-elokuvat, ja siinä Nalle Virolainen haukkuu tätä tosi paljon. Joo, Hell of the Living Dead, tai Zombie Creeping Flesh, että tää on niin paska, ja se selitti yksityiskohtaisesti niitä juttuja, mitä se tapahtuu. Mä olin sieltä, ai jumalauta, mun pakko nähdä tää elokuva, mistä mä näen tää elokuva, ja vasta vuosia myöhemmin, jostain mä löysin se Kreikka-kasetin sitten, ja katsottiin siellä tuolla Virrolla sitten. Mä tilasin tonne opiskelijakämppään Virroille sen postissa. Mä muistan, se oli yksi vielä ehtoa sillä lailla, että oltiin oltu Antti ja Catsmatchin kanssa vähän rilluttelemassa se opiskelijaillassa. Ja sitten seuraavana päivänä katsottiin sitä Zombie Creeping Fleshia aamulla. Ja eiköhän Catsmatch se yrjösi ihan vitusti. Tässä on aika groteskeja kohtauksia, missä suolia kaivetaan, niin kuin lyödään päästä siihen ja kaivetaan kieli ulos ja tällä ja näin. Kaikki tosi käppäisen näköisesti tehty ja näin. Siis tässä on ihan sikana splatteri ja juoni kertoo hyvin löyhästi siitä, että kun tämmönen kommandotiimi, kaikki muuten nauttii ihan vitusti tappamisesta. Se tulee ilmi heti siinä alkukohtauksessa, että ne menee jotain terroristeja tappaa, niin sinne oikein niin kuin nauttii siitä, että ne pääsee ampumaan niitä ja viiltelee niitä näin. Ne lähetetään uusi Papua Kineaan sitten tutkii jotain kummallista zombie-virusta ja käy ilmi sitten, siellä on tehty tämmöisiä kokeita sitten, että on tehty alkuasukkaista zombeja ja se on päässyt sitten valloille ja kuinka ollakaan yhtäkkiä zombeja tulee joka paikasta, saatana jopa mummon sisältä, tiedätkö, kissa zombia hyppää mummon mahasta ulos ja juman kautta zombiet repii silmiä ulos päästä ja sakeli suolia mahasta ja yksi jätkä saatana on typerä idiootti niistä SWAT-tiimeistä, niin se huomaa, että se yksin kun se kävelee ympäri taloon, niin se löytää balettiasuun ja se pukeutuu balettiasuun ja no ei olisi kannattanut, nimittäin zombiet tulee ja syö se. Mä en tajua minkä takia, mä en ymmärrä miksi näin tapahtuu tässä elokuvassa, miksi on joku Liukumäki sen yhden äijän pihassa, mitä vitun, mitä järkeä, tässä elokuvassa ei ole kyllä kauheasti mitään järkeä, mutta tää on todella viihdyttävä elokuva. Mä oon nähnyt tämän monta kertaa ja nyt katselin sen tästä 88 Filmsin 4K:lta kyllä. Mulla on tässä se korjattu versiokin on tuolla kyllä hyllyssä sitten se, missä joku värimäärittö oli väärin, oli siinä alun perin, mutta nyt oli se korjattu versio. Siis ihan niinku 0/5 tai 5/5. Mä valitsen 5/5 kyllä. Tää on ihan sikahauska, tässä saa nauraa kyllä.
että niinku, vaikka ne tietää, että pitää ampua päähän, niin silti ne ampuu kaikkialle muualle koko ajan näitä zombeja. Niillä on loputon määrä luoteja. Nää SWAT-tiimi menee, ne räiskii ihan kaikki kuoliaksi. Lapsizombia ammutaan, mummuzombia ammutaan, pappizombia ammutaan. Kaikki ammutaan tässä ja sitten pitkiä pätkiä siitä, missä jostain Mondo-dokumentista, missä se on alkuasukylässä ja ne alkuasukkaat, ne syö jotain matoja ruumiitten silmistä tällä ja sitten siellä tulee zombien hyökkäys ja kaikki ammutaan taas. Tässä on varmaan, mä väittäisin, että Italo-zombien elokuvista tässä on varmasti kiistata korkein body countti kyllä. Tai sitten toinen saattaa olla kyllä se toinen Zombie 3, siis toi Fulsi Bruno Mattei Zombie 3, siinä on kanssa aika korkea body count. Mutta ehdottomasti kannattaa tutustua kyllä niin kuin Zombie Flesh Eaters kyllä. Onko siellä paljon Hell of the Living Dead kautta Zombie Creeping Flesh-faneja? Mä annan tällä elokuvalle tosiaan sen 5 tähteä roska-arvoiltaan. Tää on niinku unmatched. Ja tälle julkaisulle myös annan kyllä niin kuin helposti varmaan sen, ainakin 4 tähteä, tosi hyvä kuvan laatu, ottaen huomioon, että tässä on paljon niin kuin arkistokuvaa tällä, ne selvästi näkyy siitä, mutta se itse filmiosuus tässä on kyllä hyvin hoidittu kyllä. Ihan herkkumatsko, aivan. Ja hei, mä muuten tykkään tosi paljon näistä 88 Filmsin, näistä kansitaiteista kyllä. Nämähän on ihan täysin uniikkeja 88 Filmseen. Mutta sitten, hei, tästä vielä pitää sanoa, että tämähän oli se DPP2-listan elokuva. Niin tässähän oli se juttu, että tämä oli päässyt niin kuin raskaasti leikattuna läpi englannisissa elokuvateattereihin. Ja tämä versio on se sama, mutta vielä enemmän leikattu, ihan vitusti lisää leikattu. Mutta ei edes leikattu niin kuin gore-kohtauksia, vaan tästä on leikattu kaikennäköisiä puhekohtauksia pois. Joku on meinannut sitä, että tämä mahtuisi lyhyemmälle kasetille, 80 minuutin kasetille. Siis tämä alkuperäinen pituushan tällä elokuvalla on onko se joku 98 minuuttia? Niin tämän kasetin pituus on vaan 81 minuuttia. Tästä on melkein 20 minuuttia lähtenyt vittuun. Niin tämä on ihan järjettömän iso torso kyllä, tämä UKX. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että tämä on aivan sairaan upea kotelo kyllä, vai mitä ootte mieltä kyllä? Mä tykkään ainakin tosi paljon. Jotenkin tyylikäs tää valkoinen ja sit siinä jotenkin tää värimaailma on hirveän style kyllä tässä. Joo. Vähän ganjamainen värimaailma. Joo, I like it. Ja ei sovi myöskään unohtaa tätä Zombie Series 7, mikä Suomessa julkaistiin. Ja Suomessahan tätä ei julkaistu ennen tätä DVDtä, ei sitten niinku ollenkaan kyllä. Että Suomessahan about kaikki nämä niinku, italialaiset splatterit jäi näkemättä ja amerikkalaiset underground-hommat ja näin. Mutta mä veikkaisin, että monissakin tapauksissa mä en syyttäisi välttämättä sitä, että niin kun on sensuuri ollut niin kun pelissä, vaan syyttäisin ehkä sitä, että on ollut siis liian pieni markkina-alue. Ei kannata niin kun tuoda näin marginaalisia elokuvia kyllä. Joo, siitä vielä, niin kuin toi Antikristille JM5 sanoo, niin joo, siis toi ihan mahtavasti käyttää Goblinin musiikkia niin kuin about kaikista. Niin kuin, siellä on Contaminationin musiikkia, Dawn of the Deadin musiikkia, Buio Omegan musiikkia kyllä. Niin kuin, se ei paljon säästele sitä. Joo. I love it. I love it. Viisi leffaa mulla olisi vielä tässä. Kello on 10. Siellä varmaan kohta kaikki lähtee katselemaan jotain sätänä paska viisoja. Minä en lähde mihinkään. Sitten on äärimmäisen kova elokuva. Ja kaikki on nähnyt tämän elokuvan varmastikin.
Ja meitsi poitsi puhuu semmoitteista kuin House on the Edge of the Park. Joo. Elikkä Ruggero Deodato vuoden 80 elokuva julkaistiin Suomessa sekä tänä näköisenä DVDnä että 2 eri kansilla. Tällaisena, like so. Ja sitten super huippuharvinainen tää lihakoukkukantinen versio, tää Trix-video-versio kyllä joo. Alex on mukava kaveri. Hän esittää osansa täysin vakuuttavasti, mutta joskus hänellä voi klikata ja hän muuttuu raivoisaksi eläimeksi. Hän on tappanut jo 1 tytön, nyt 2 nuorta kutsuvat hänet juhlimaan. Heidän ei olisi pitänyt kutsua Aleksia. No ei todellakaan ole. Eli tämmönen talonvaltauselokuva, eli 2 tämmöistä ykkäriä menee bileisiin siellä sitten, mikä sitten vähän riistäytyy hallinnasta ja tulee tämmönen niinku, tiiäksä, erotiikan ja tämmösen niinku alati kiihtyvän väkivallan spiraali siihen. Ja siis mielenkiintoinen elokuva monellakin tavalla. Ja mä tykkään siitä, että siis nimenomaan tää elokuvan tekee tää Alex Hess, mikä muistetaan Last House on the Leftistä, niin se pistää tämän elokuvan toimiin tosi hyvin. Eikä tietenkään voi unohtaa John Morgania, joka on sen sidekick siellä. Niin näin, Annie Belle näyttelee yhtä näistä muijista, ja tässä oli näitä kovia italialaismuijia, oli tosi monta. Annie Belle ja Christian Borromeo oli tässä kyllä jo. Kyllä tää on niinku alansa valio, siis niinku tämmöisissä koti-invaasio-kiusauselokuvissa. Tunnelmallinen, hyvin tehty, hyvin kuvattu, hyvät musiikit kyllä, mutta se kohtaus, minkä takia tää on varmasti joutunut bannaan, tässä on monta raiskauskohtausta ja tästä niinku inhottavaa, ei välttämättä raakaa kohtausta, mutta se on inhottavaa kohtausta, henkistä väkivaltaa ja fyysistäkin väkivaltaa, mutta sitten siinä on, no tietysti se alun raiskauskohtaus siinä autossa, ja sitten siinä tulee se kohtaus, missä se nuori muija saapuu sinne kämpälle, ja sitten se, no, voi vitsi, tässä tulee taas tämmöistä raakaa materiaalia, mutta kun tää Alex Hess viitelee, sillä partaveittelee sitä, ja se soi semmoinen lullaby-musiikki siinä, ja niin, se on kyllä kohtalaisen nästiä katseltavaa, ja oliko siinä vielä raiskauskohtauskin, näin. Mutta tää on ollut tosi kova pala brittiläisille sensureille, eli DPP1-listalla, ja vasta kun tämä julkaisu tuli, tämä 4K-julkaisu tuli, niin vasta silloin se julkaistiin leikkaamattomana Briteissä. Uskokaa tai älkää, se 2000-luvun alun DVD-julkaisu, se on 13 minuuttia ja rapiat leikattu, niin ihan vitusti leikattu. Mä tilasin tämän Severiniltä tämän slippicoverin, missä on soundtrack, tilasin, niin heti kun mä tilasin, niin oliko se pari viikkoa sen jälkeen, nää ilmoitti 88 Filmsiltä, että nyt on tulossa niinku toi 4K. No, mä nyt hommasin sen kuitenkin, kun no on tyhmä jätkä. Siis halusin niinku just tätä videonästi liveä varten, että joo, mulla on 4K, että mä voin vertaa tällä. Ja siis kyllä täytyy sanoa, että on sairaan hyvä kuva tässä, ei siinä mitään. Mutta okei, onko se kauheasti parempi kuin tässä Blu-rayssa, niin no, tarvii olla ihan hyvä tommonen OLED-telkkari ja tollanen, tiedätkö, ja hyvä valaisuusolosuhteet, että pystyy sitä selvästi näkemään sen kyllä. Että kyllähän tääkin on aika saakeli hyvä 4K-printtiä. Mä tykkään tästä slipistä. Tässä on tämmönen kohokuvio tosta partaveitteestä. Se on aika fucking ei. Joo. Tosi brutaali elokuva ja henkisesti brutaali elokuva. Ja ehkä tämän nästi-listan niin kun, oikeasti näitä nästimpiä elokuvia kyllä. Täytyy sanoa kyllä tää ei ole mikään semmonen Hell of the Living naurettava kalkkuna. Siis jos mä olisin elokuvatarkastamon työntekijä, mä määrittäisin ikärajoja, niin mä kyllä sanoisin, että Hell of the Living Dead, se voisi olla sellainen niinku, se voisi sopia ihan hyvin 12-vuotiaille. Tiedätkö, niin kun, niitä voidaan, siis se on tämmöiset zombiet, ne on niin epärealistisia, tiedätkö, ja niin pöljästi tehtyjä, että niin kun, kaikki vaan nauraa tämmöisiin. Eikä siinä ollut, no siinä ne tisut näkyy kyllä, mutta niin kuin, eikä ne nyt ketään satuta sellaisenaan. Ei ollut mitään raiskausnäästikohtauksia eikä mitään semmoisia. Mutta tässä on raiskausnäästikohtauksia. Ilman muuta Vilhon elokuvatarkastamolta pistetään K16, koska Vilhon elokuvatarkastamo ei voi antaa 18 ikärajaa, koska ei kai nyt, sakeli, jos sä voit mennä armeijaan, niin kai sä et voi, niin kuin, tiedätkö,
Jumalan kato, jos sä saat rynkyn käteen, niin kai sä jumalauta elokuvikin voit katsoa, saatana. Tarkoitan sitä, jos voi 17-vuotiaana niin vapaaehtoisena mennä armeijaan, niin kai jumalauta sä voit elokuvan katsoa samana ikänä. Perkele. Helvetti sentä. Mutta elokuvalle itselleen siis ilman muuta, siis 4,5 tähteä varmastikin. Ja toi julkaisu, varsinkin toi 4K, niin tosi hyvä laatuinen kyllä, niin kyllä sille räiskästään 4 tähteä kyllä. Ja mielenkiintoinen elokuva kaikin puolin, ja ehkä tämän lähetyksen näitä paremmista. Ja nyt ollaan koko ajan menossa sinne parempaan päähän sitten kyllä. Ja Suomessakin kokonaan kielletty kyllä tämä. Cindy, oh Cindy. Tässä on tää soundtrack kyllä. Siellä oli aika montakin versioa tästä Cindy, oh Cindy. Tässä taisi olla joku korjauslevykin tästä. Mä en muista mikä siinä oli vika. Sitten tässä muuten oli tässä Severin Blu-raylla oli tää Deodato Holocaust-dokumentti. Eli ihan pitkän elokuvan mittainen dokumentti Deodaton urasta sitten. Tosi hyvä julkaisu tämäkin kyllä. Pysyy molemmat hyllyssä, se on ihan perusteltua kyllä. Soundtrackia ja kaikkea. Ei saatana, kaikkea löytyy, perkele niin hieno. Mitäs te olette mieltä House on the Edge of the Parkista? Pistäkää nyt kommenttia tulemaan kyllä, joo. Tää ei ole hyvän mielen elokuva, ei missään nimessä. Roope Jääskelä on heittänyt, hei siellä tuli superchatteja, missasinko mä monta superchattia tässä? Roope Jääskelä heti 2 euroa murhapukille ja sen jälkeen heti 5 murhapukille. Murhapukki halutaan nyt videonästiksi. Se on kyllä englannin pelätyin elokuva kyllä. Rapid Dogsista on Arrovin pluukka, missä on kummakin versiot. Joo, mulla on se Rapid Dogs, mutta mulla ei kyllä Hitchhiking pluukkaa kyllä. Tarvis kyllä se varmaan hommata kyllä. Hei, nyt on murhapukki kyllä, niinku, siis monen vittu murhapukki on jo niinku täällä ylhäällä niinku. Murhapukki on niinku visiting hoursia yläpuolella ja tingin jumalauta. Nyt on kyllä Brittien saarella jotain mätää Brittein saarella, kun siellä murhapukkikin vedettiin siinä niinku näin postyymisti niinku video näistä. Missäs Ville kävi armana? Parolan nummi 1/99 saapumiserä. Panssarimies, en ylentynyt edes korpraaliksi. Joo, se on 259, niin kyllä tulee vielä 3. arvonta sitten tuolta. Ja sitten tietysti supersäkki, kaikki arvonat sitten kyllä. Mutta saa äänestää totta kai sinne vielä listalle. Ja mä pidän tämän äänestyslistan tallessa, kun tulee seuraava videonästilähetys. Mä melkein voisin luvata, että tulee kyllä seuraava videonästilähetys. Jatketaan siitä. Siis tässä tulee tosi paljon leffoja, mistä meidän pitää puhua. Näitäkin voi ottaa tästä listalta kyllä. Niin kuin monia mulla ei tässä listalla ole, varsinkin Pekko. Joo, niin joo. Mä pidän sen listan tallessa sitten, mitä sinne nyt ikinä tuleekaan, niin se jatkuu siitä sitten seuraavalla kerralla. Siidiosi. Te Sampola tykkäätä. Joo, tää on tiukka aihe. Varmasti menisi useampi live saman aiheen tiimalta. Joo, why not? Kattelin ton eka kertaa, kun joku kuukausi sitten ne upposi täysin. Siinä näkee, miten paljon voidaan tehdä hyvällä kästä. Joo, se on kuumottava elokuva toi House on the Edge of the Park. Se on kuumottavasti tehty elokuva. Ja Martti Ahtisaari, se pitää käsitellä. Katsoiko ne brittien ja Suomen sensuurin mulkut koskaan noita pilalle leikattu leffoja? En tiedä. I don't know. En ole lukenut Selinin elämänkertaa. Se on kuulemma hyvä. Joo. No niin, siellä sitten vielä 4 käydään läpi ja sit se on Soronno.
Mutta hei, pidot paranee. Mä oon säästänyt, paukut koko ajan kovenee tässä. Loppua kohti sitten jo. Deodaattossa pysytään. Todellakin. Mikäs voisi olla toinen saman vuoden elokuva Ruggero Deodattolta, joka ansaitsi ehkä sen kielletyimmistä kielletyimmän tämän maineen sitten. Cannibal Holocaust. Kyllä, eli kannibaalien polttouhrit. Siinä se on suomalainen harvinainen 10 minuuttia leikattu kasetti. Mulla ei ole sitä UKX valitettavasti, mutta löytyy suomalainen Blu-ray ja DVD ja sitten myös tämä suomalainen Blu-ray vielä muoveissakin sattuu oleva. Mulla ei ole sitä Italian Collection julkaisua, 88 Filmsin julkaisu. Mä kyllä haluaisin sen. Mielellään se slipcover-versio, mutta siinä on se juttu, että siihen on leikattu versio, koska Cannibal Holocaust vielä ei tänäkään päivänä pääse leikkaamattomana Brittein saarelle läpi, koska eläinsnuffi on edelleen siellä kova asia. Ja okei, mä tavallaan ymmärrän tämän kyllä asian se, että en mäkään sitä nyt kauheasti tykkää, enkä suvaitse sitä, että eläimiä tapetaan elokuvan takia. Mutta sanottuani tämän, kuitenkin pitäisi miettiä myös sitä kontekstia. Jos joku leffa on kuvattu 80 vuonna, niin ei se nyt auta sitä eläintä eikä mitään muutakaan eläintä, jos se nyt kielletään tai ne leikataan pois ne eläinsnuffauskohtaukset. Se on eri asia, jos joku tekee vuonna 2025 elokuvan, missä tapetaan eläin. Mikä tahansa eläin. Tapetaan porsas, tapetaan lehmä, tapetaan koira, tapetaan kissa, tapetaan kaikki eläimet. Niin pointti on siinä se, että se ei ole elokuvatarkastuksellinen asia, vaan se on mun mielestä se on eläinsuojelullinen asia. Silloin soitetaan sinne tuotantoyhtiöön, että hei, mikä vittu täällä on, että voitaisiin mennä katsoa, että nämä tyypit tekee tämmöisiä elokuvia, että menkää nyt haastattelemaan niitä, että ne on selvästi, meillä on video tästä, missä ne on tappanut tämän eläimen. Niin. Pointti on siinä se justi, että tämä ei ole ehkä elokuvatarkastamon toimintaa tämmönen, vaan se on rikosoikeudellinen asia. Vähän sama kuin jos sä näkisit joku oikein pornoelokuva, siis oikein raiskauselokuva. Okei, tää ei ole enää se meidän kysymys siitä, että kielletäänkö me, vaan me otetaan yhteys poliisiin. Soitetaan niille, että hei, nämä tyypit tekee tämmöistä. Niin. Mutta joo, kysymyksessä on kuitenkin tämä kannibalin polttouhrit, ja tässä semmoinen on löydetty viidakosta näitä tämmöisiä tai filmikannoja sitten, mikä sitten aletaan katselemaan niitä sitten. Näytetään, että tämmöinen kuvausporukka on tuo Amazonin viidakoissa, vai missä ne on sitten onkaan, ja tutustuu tämmöiseen alkuasukasheimoon, ja tekee dokumentaarista elokuvaa tällä, ja tahalteen provosoi niitä siihen, tiedätkö, tämmöiseen kannibalismiin ja tämmöiseen ihan raadollisesti kiusaamalla, jopa tappamalla sitten niitä heimoja. Ja lopulta sitten tämä heimo kostaa sitten kaikkien näiden länsimaisten sikailijoiden jutut sitten ja julmasti sitten tappaa ja syö ne sitten, joo. Tämä on häijy-elokuva, tämä on tosi brutaali elokuva, tosi koruton elokuva kaikin puolin ja armoton elokuva, ei siinä mitään. Ja myös semmoinen vähän genren keksiä, että mä en tiedä, oliko tätä ennen tehty tämmöistä elokuvaa, missä pitkät pätkät vietetään siinä tämmöisessä dokumentaarisessa materiaalissa, mikä on näyteltyä. Että mä en ainakaan muista, että olisi ollut semmoista kauheasti. Ehkä voi olla mokumentaario ja tällä, mutta että se olisi tavallaan tämmöinen tietyllä tapaa kauhuelokuvallinen keino, tää tämmöinen found footage niin sanotusti, kyllä. Jep. Mutta tää on vähän semmonen vaikea elokuva, tiedätkö? Tää ei todellakaan ole mikään mun suosikkielokuva. Siis tää on kiistatta mä nimeän tämän ehkä tän kiistatta oman genrensä jalokivi kyllä, ja kiistatta oman maansa ja oman aikakautensa merkittävämpiä elokuvia kyllä tällä. Mutta tämä on ehkä semmoinen leffa, mikä mä en mielellään jaksa kauhean usein katsella kyllä, että mä paljon mieluummin katsella Hell of the Living Deadia ja House on the Edge of the Parkiakin kyllä, kun tätä Cannibal Holocaustia. Kaikki nämä eläinsnuffaukset, nämä eläimiä tapetaan siinä ja
siellä vittu kuvottavia kannibaali näitä tämmöisiä rituaalihommia ja tämmöisiä, niin tää ei ole mikään helppo elokuva, ei missään nimessä. Merkittävä, mutta ei helppo elokuva. Ei. Että niin kun, tää vaatii katsojaltaan aika paljon. Mutta toisaalta tavallaan se voi myös antaa katsojalle tosi paljon. Ja tää on just semmonen elokuva, mikä niin, vaikka mä en ole puolella mitään eläinväkivaltaa tällä, mutta niin kun, siis mun mielestä tää on semmonen elokuva, mikä ansaitsee tulla nähdys kaikessa niin kun tässä groteskiudessaan. Tai jos sä typistäisi sitä vähänkään pois, niin silloin se rikkoo sitä niin kuin tämän elokuvan pääväittämää vastaan, että mikä on siinä lopussa todettu, että I wonder who are the real cannibals. Niin kuin, tässä on niin kuin, tavallaan niin kuin tämmöinen subkonteksti, monitasoinen subkonteksti on tässä niin kuin koko ajan läsnä. Se on nerokkaasti tehty tällä. Mutta siitä huolimatta en välttämättä kauhean usein katso tätä, mutta kyllä mä siitä huolimatta räiskäisen ehdottomasti Anytime Cannibal Holocaustille 5/5 tähteä kyllä. Ja se täytyy kyllä hommata vielä se, vaikka se on leikattu se 88 Filmsi, mutta tavallaan siinä on tosi siisti kansitaide siinä leikatussa versiossa sittenkin, niin kyllähän se hyllyyn pitää hommata. Ei kai kukaan voi sanoa, että liian montaa versiota voi olla Cannibal Holocaustista hyllystä, kyllä ei tosiaan kyllä. Joo. Santeri Pajusia sanoi, että to be fair, leffaa varten ei tietääkseni tapettu yhtään eneltä, vaan kuvattiin vaan sitä heimoa tappamassa saalitaruja. Joo, ymmärrän pointin kyllä, mutta tavallaan, joo, ehkä menee jo vähän niin kuin, tiedätkö, saivartelun puolelle sitten, että missä se raja vedetään sitten näin, mutta niin kuin, siis se, jos niin kuin, mä mietin sitä just, että mikä on englantilainen sensuurin mentaliteetti tuossa, että niin kuin, onko se sitten, onko se eläin tapettu niin kuin tätä leffaa varten, vai onko se tapettu ruuaksi, vai onko se tapettu vaan huvia varten? Mun pointti on se, että se on tehty niin kuin vittu 50 vuotta sitten, kohta. Melkein 50 vuotta sitten. Niin se ei auta mitään eläintä, että se leikataan pois. Pointti on siinä, että niin kuin, sitä yritän sanoa, että niin kuin, jos joku niin nykyään niitä tekee tommosia videoita, niin se hei soita poliisille, vittu, hei menkää tutkiin tää filmiporukka niin oikeesti, niin kuin, että niin kuin, ei me voida tämmöisiä ottaa. Niin. Kuin, niin. Joo, tässä tapettiin oikea kilpikonna kyllä. Ja Cannibal, Holocaust, Cannibal. Jep. Mutta tosiaan vielä toi kannibaalien kotipolttouhrit, niin se on kyllä... Siinä on harvinainen kasetti. Mihin mä en hukkasin? Nää. Tosi harvoin myynnissä kyllä, vaikka on leikattu. Ja mä veikkaan, että jos tämän pistää eBayhin myyntiin, niin tästä voisi saada maltaita. Meillä on paljon maailmalla keräilijöitä, jotka näitä kuuluisia splatter-elokuvia kerää, niin kuin kaikki versiot haluaa omistaa. Niin mä veikkaisin, että maailman mittakaavassa tämä suomalainen versio on kohtalaisen harvinainen kyllä. Kannibaalien kotipolttouhrit. I wonder who are the real cannibals. Sitten seuraava. Video nasty. It's a video nasty. Joo. Joo. Poramurhaaja, thriller killer. Ai. Joo. Viimeis kun katoin tämän ennen kuin nyt katselin tämän uudestaan täältä Abel Ferrara Director-versio, mikä nyt onkaan tää Arrow-video-versio, niin tää oli Cinemadromessa se on joku vuosi, en mä tiedä oliko Halloween Jack sielläkin sitten, mutta niin kun katsoin, että vähän ehkä tylsä elokuva tällä, tää ei jaksa kiinnostaa, mutta se saattoi olla ehkä se ajankohta, se oli viimeisiä elokuvia. Nyt katsoin sen tosiaan uudestaan Blu-raylta tällainen kotirauhassa ja näin. Ei tää mun mielestä niin kauhean hyvä filmi kyllä vieläkään ole tää Abel Ferraran debyyttielokuva. Ainakin niinku, se on tehnyt pornista aikaisemmin, mutta tää oli semmonen niinku NS-oikea elokuva sitten se debytoi täällä.
Mutta tämä on hirveän kiinnostava tällainen niin kuin aikakauden dokumenttina. Siis semmoinen niin kuin, tiedätkö, New York Undergroundin kuvaajana. Siis mä koko ajan, niin kuin, tiedätkö, kun mä katselin sitä uudestaan tuossa, niin jotenkin, niin kuin, tämä oli jotenkin hirveän kiehtovalta tuntui se, että okei, siis tämä on semmoinen maailma, mitä ei enää ole olemassa. Siis tämmöinen niin punk rock scene, New York scene, taiteilija scene ja kaikkea mitä kaikkea. Ihan vitusti spukeja täynnä niin kuin kadut tällä. Se on varmasti ollut, se justiin tämä 70-luvun lopun New York on ollut just tämmöistä niin kuin, tiedätkö, niin kuin wastelandia, niin kuin, siis ihan kauheata. No en tiedä, saattaa nykyään taas olla uudestaankin semmoinen meininki, näin. Hyvin lyhyesti juoni, siis tässä ei juuri mitään juonta on se, taiteilijalla on hirveästi tai siis paineita saada, tiedätkö, taideteos valmiiksi. Se on vitun stressaantunut, kaikki vituttaa sitä ihan vitusti. Bändi soittaa alakerrassa jotain punk-treenejä tällainen, tyttöystävä ei tee mitä se sanoo ja kaikki menee päin helvettiä ja näin. Niin se pikkuhiljaa se alkaa päälahoa ja sitten huomaa, että hän pystyy purkamaan stressiä sillä, kun on tämmöinen akkukäyttöinen porakone, millä se sitten menee sinne kaduille porailemaan näitä laitapuolen kulkijoita sitten reikiä niihin. Ja tässä legendaarisessa kohtauksessa poras pukee päähän kyllä. Joo. Tää ei ole mun mielestä mikään kauhuelokuva. Tää ei ole jännityselokuva edes. Tää on niinku tämmönen niinku, vähän niinku tutkielma tämmöisen, vähän niinku Bad Lieutenant, mutta niinku tää on taideäijä, mikä sekoo sitten ja näin. Mutta siis kaikki niinku, siis tämmönen ekstra elokuvalliset asiat on tässä paljon kiinnostavia kuin itse tuote. Just kaikki, miten tää on tehty, miten tää on kuvattu. Tää on varmaan kuvattu ihan ilman mitään lupia niinku tehty missään näin. Hyvin niinku tämmönen niinku sissitoiminaa, guerilla filmmaking tavalla tehty. Tehosteet on varmaan improvisoitu siinä paikan päällä. Ja ihan toimii sinällään. Ja se tunnelma on pyritty maksimoimaan sellainen tosi viiltäväksi niin sanotusti. Ja se ilmeisesti toimii nimittäin. Justiin tää Vipco, tää on tää Video Nasty Edition. Mä oon muuten ihan varma, että tää on bootlegi kyllä, mikä mulla on tässä. Jos tää on bootlegi, tää on tosi hyvin tehty bootlegi kyllä. Tää on tosi autenttinen tää kansitaide, tai kansipaperin tunne. Ja siinä on niinku myös tää Vipco-tarrakin täällä, mutta tää jotenkin jos vertaa tähän Hell of the Living Deadiin, mihin mä pistin sen kasetin, niin tästä Hell of the Living Deadistä selvästi näkee, että tää on aito vuokrakaset. Tää on ollut niinku in action kyllä tää. Tässä on kaikki tarrat, vuokraamojen tarrat ja tämmöiset etiketit tämmöiset. Mutta mistä näistä ikinä tietää? En tiedä. Mutta tää on niitä alkuperäisiä videonästä ja kieltämättä on siinä tehoa kyllä, mutta jos nyt kaikki riisutaan tästä täällä elokuvalliset, niin kuin nämä ekstra elokuvalliset ansiot, niin ei tää kamalan niin kuin hyvä filmi sinänsä ole. Ja mä katsoin, tässä oli vielä joku tämmönen Director's Cut, unreleased version, mikä mä kattelin. Mä en ole ikinä nähnyt sitä. Mä en nyt ihan varma, siellä oli jotain ihan turhia kohtauksia lisätty. Tää on muutenkin liian pitkä elokuva, niin siinä on lisätty 10 minuuttia lisää kohtauksia. Niin, joo. Mutta joo, mä annan 3 tähteä, Driller Killer, ihan jees. Ja niinku kiinnostavampi niinku muuten kuin itse elokuvalliselta. Ja se piti vielä sanoa se oli joku muistiinpano, minkä mä kirjoitin tästä ylös itselleni, Driller Killeristä taisi olla kyllä. Ei ollut, siis se oli se vanha, siis tää oli 54 sekuntia leikattu. Okei. Ei kun se oli se 99 vuoden versio, joo. Tää oli vissiin leikkaamaton tää versio, mikä tuli sitten jo. Epis 313 heittää 33 ja sanotaan ui hyvää iltaa. No ui kuule hyvää iltaa. Täällä on videonästi menossa ja listalle voi äänestää sieltä. Roope Jääskeläinen on monta kertaa äänestänyt Murhapukki. Kerro muista tämän nästin kuvauksesta. Murhapukin nästin kuvauksesta. Onko sinulla Roope Jääskeläinen se DVD? Sieltä DVD:llä on mahdollista löytää salainen dokumentti. Murhapukkiporukat ryyppäävät. Ollaan mökillä ryyppäämässä. Se on puolen tunnin sikailudokumentti, missä kaikki on ympäri kännissä siellä sitten. Kuvataan humalaisten hölinää siinä.
Onko Suomessa enää leffafoorumia enää? No tässä on yksi ainakin. Joo, Ferrara osaa aikalaiskuvanton meininki kyllä. Ihan samaa mieltä kyllä. Joo. Mutta toi on siinä mielessä tärkeä videonästi se, että toi on semmonen niin nimenomaan yksi niistä ponnahduslaudoista kyllä siihen koko ilmiöön kyllä. Se on ollut niitä ihan ensimmäisiä ja niin semmonen, tiedätkö sä, niin kuin, toi kansi on niin ikoninen toi, missä niin pora menee päähän ja se toi mainoslause. Siis siellä on niin kuin, tiedätkö se, jos joku mummeli tulee vuokraamaan, siis se ei jätä mitään arvailunvaraa. Ei jumalan kautta. Minkälainen elokuva tää on? Siis, mitä? Mitä? No niin, Roope on nähnyt sen. Joo. En mä nyt tiedä, onko mulla mitään semmoista... Yhtäkkiä muista, mitä siellä, olisiko mitään erityistä tapahtunut siellä kuvauksessa. Sen mä muistan, se oli ihan saatanan kylmä viikonloppu silloin, kun me oltiin siellä mökillä. Tyyliin koko ajan se on -10 astetta. Eikä se nyt kuulosta pahalta, mutta siis jos sä kuvat leffaa ja sä oot pihalla, niin kyllä se silloin alkaa pidemmän päälle vähän tuntua siltä. Joo. Noniin, pari vielä ja otetaan nyt tää, mistä on koko ilta puhuttu sitten. Tietysti Sam Raimin Evil Dead 81 vuodelta. Tai oikeastaan voi nyt miettiä, että onko se nyt 81 tai 83. Se vähän riippuu, että mistä lähteessä sä katot sen, koska niin kun Evil Deadhän on niitä, että se valmistui ja pitkään oli niin kun levittäjähakusessa siinä, että niin kun vähän niin kuin miten sä nyt sen käsität sitten, niin kumpikin toimi. Mutta kuitenkin Evil Dead on niin kun yksi näistä tämmöisistä niin kun video-aikakauden airueista. Siis se oli hirveä hitti. Se oli Suomessa hirveä hitti, myös Englannissa hirveä hitti. Siellä oli ihan dokumentissa pätkä, että siis Evil Dead oli ykkösenä monta viikkoa, varmaan kuukausia ehkä, siellä Englannin videolistan ykkösenä, tiedätkö, niin kun, ja kaikki ihmettelivät, että mikä tämä tämmöinen pieni elokuva, kukaan ei kuullutkaan tämmöisestä elokuvasta, miten se voi olla ykkösenä, niin kun, tiedätkö, kaikki, joku studio, joku Anni on seuraavana tällään, niin kun, miten se voi myydä. Okei, mutta tää oli hyvin markkinoitu siellä Englannissa, oli Palase Video tehnyt hienot nämä posterit tällä. Ja huomatkaa, että se ensimmäinen versio, mikä tuli UK:ssa, sekin oli leikattu jo 30 sekuntia tai jotain semmoista. Mutta se oli näitä harvoja filmejä sitten, jotka niin kuin pääsi pälkähästä. Se oikeasti meni käräjille asti. Ja se todettiin siellä oikeudessa. Palase Videon lakimiehet hoisi se sillä, ne oli todistanut se, että okei, tämä ei ole säädytön, tämä ei riko niin kuin siveyslakia kyllä tämä elokuva. Ja tuomari oli sitä mieltä, että olette ihan oikeassa, ei sido. Mutta silti se putosi sinne kakkoslistalle, eli siitä huolimatta se oli vähän niin kuin vaaran vyöhykkeellä tämä video sitten, että se on ollut siellä. Ihan vitun paskaa, just tämmöistä randomi paskaa, tiedätkö, että vähän niin kuin, okei, joku syyttää mua raiskauksesta tällä ja mä menen oikeuteen siitä, mutta todetaan syyttömäksi ja sitten poliisit tulee seuraavana päivänä pidättää, mutta hei, sä oot syytetty raiskauksesta. Vittu, mä just olin oikeudessa. No ei se mitään, sä oot silti epäilty tästä, koska niin kun, sä oot täällä meidän listalla, tiedätkö. Näin saattoi käydä siellä Englannissa, koska se leffa on vielä siinä listalla. Ei se haittaa mitään, vaikka se on kerran todistettu, että sä oot niin kuin, tiedätkö, säädytön. Silti se pysyy siinä niin kuin, ihan vitu hevon paskaa. Mutta elokuvassahan tapahtuu niin, että joukko nuoria menee mökille sitten rentoutumaan, mutta löytää sitten kasettinauhurin sieltä, josta soi saatanallisia loitsuja. Ja sitten alkaa tapahtua, nimittäin demonit herää. Ja demonit yksi toisensa jälkeen niin kuin manaa näitä nuorisoa sitten ja muuttaa ne zombieksi. Ja viimeinen mies, Bruce Campbell, Ash, joutuu taistelemaan niitä vastaan. Jep. No, ei mun varmaan tarvi ehkä enempää selittää Evil Deadistä kaikille. Kaikki on nähnyt Evil Dead. Jos siellä on joku katsomassa, joka ei ole nähnyt ikinä Evil Deadin, niin pistä kommenttia nyt. Pistä kommenttia nyt. Mulla on tässä tää 4K, Scandi 4K-julkaisu. No vähän vituttaa tässä julkaisussa se, että niinku... Miksi on se niinku tietokoneella editoitu pois niitä mokia, niinku, tiedätkö, jotain kuvausryhmän jäseniä, jotain letkuja, niinku... Come on.
jos joku Sam Raimi on sitä mieltä, että okei, hei, mun täytyy korjata näitä, tiedätkö, menneitä virheitä, niin eiköhän sä oot todistanut, että sä oot jo ihan hyvä elokuvan tekijä, niin kuin, siis vaikka tässä nyt on pieniä mokia tässä Evil Deadissä, niin kuin, ihan turhaa mun mielestä tommoinen. Niin. Kyllä mä sanoisin, että kyllä Evil Dead on niitä kuolemattomia klassikoita, ei sitä mihinkään pääse. Mutta mä sanoisin myös se, että Evil Dead 2 on vielä parempi kyllä. Että siinä on niinku kaikki kohtaa. Evil Dead 2 on mun mielestä 5/5, mutta kyllä tääkin on aika hyvä. Siinä on mukava kotikuntoinen semmoinen mauste koko ajan taustalla. Kyllä mä annan Evil Dead ensimmäiselle, niin annetaan sille kyllä 4 tähteä, mutta Evil Dead 2 niin on kyllä 5 tähteä, kyllä. Joo. Huhhuh. Tää pitäisi saada VHS. Edellinen huutotappelu tuli hävittyä ja sanoo, että hei Sampola kyllä. Onko Vilhonen sellaista kohtuu uudehko filmiä 2021 vuodelta kuin Sensor? Joo, kattelin kyllä. Sehän kertoo sitä BBFC-tyypistä kyllä. Se taisi olla Vinegar Syndromen julkaisu. Kyllä mä sen katsoin. Se oli muistaakseni ihan ok. En nyt tarkalleen nyt heti muista yksityiskohtia siitä kyllä. Kun se meni niin, että kun sä oot niinku syytettynä, ja sitten se käydään niinku raastuvassa läpi, sitten se niinku sut poistetaan siitä DPP1-listalta, sä putoat silti sinne kakkoslistalle, koska Scotland Yardilla on se lisä, että okei, tää on todistettu, tää ei ole säädytön, mutta voi olla, että tää on syyllinen myös sitten lievempään rikkeeseen. Just tämmöistä ihan hevon paskaa, niin. Tiedätkö, että vähän niin kuin pidetään niin kuin yrittäjät ja kaikki niin kuin vuokraat, kaikki niin kuin pidetään vähän niin kuin varpaillaan, että okei, miten se nyt on? Ja mä vähän veikkaan, siis mitä mä nyt on noita dokkareita katselin, niin musta vähän tuntuu, että ei ne itsekään ollut niin ajan tasalla, että okei, mitä me nyt oikeastaan ollaan tässä tekemässä, niin just ihan kaos niin kuin tästä tuli koko jutusta. Ja siksi nyt tavallaan se oli ihan hyvä, että tuli sitten se Video Recordings Act sitten niin kuin 85 vuonna voimaan, että se niin kuin pisti niin kuin, tiedätkö, niin kuin vähän ehkä selkeämmän peli, mutta siinäkin oli paljon ongelmia, koska niinku varsinkin tämä James Forman, mikä johti tätä BPFCtä, niin se ei ikinä niinku sanonut, että minkä takia joku pitää leikata. Siis se niinku päätti, että okei, tässä filmissä tämä samanlainen kohtaus on ok, mutta tässä toisessa filmissä ei oikeastaan olekaan, että mä leikkaan sen pois. Jos sitä kysyy, että miksi se on, niin kuin, no ei, no se on, tämä pitää leikata. Kengännauha budjetti, taidon näyte kyllä, ihan ykkössettiä kyllä. Ai mitä? Eka Evil Dead on tosta sarjasta, joka on mun mielestä sika hyvä. Jaa, mitä? Ei, siis mun mielestä, siis Evil Dead 2 oli just niin kuin, ihan sellaista absurdiuden riemujuhlaa kyllä. Mutta se just, että kyllä se tällainen videomaakarin sydäntä lämmittää syvästikin kyllä se, että on tämmöinen amatöörielokuva, sanan varsinaisen merkitys. Joo, rautapuoli tosiaan, siis joo, mun mielestä se on ollut, ne muutokset on niin kuin jo DVDstä asti tehty, ne digitaaliset muutokset. Voin olla väärässäkin, mutta niin kuin, ainakin Blu-raylla on ne muutokset tehty, että niin kuin, esimerkiksi niin kuin, tien reunasta on poistettu Sam Raimi, kun se seisoskelee siinä. Sitten kun zombia ammutaan, niin se letku on poistettu digitaalisesti siitä, se ei näy sitä letkua. Ja sitten niitä jotain semmoisia, kun näkyy selvästi, että kattoon niin kuin siellä jotain lampputelineitä tai tämmöisiä, niin niitä on sitten poistettu. Ihan paskaa tammu. Okei, no niin. Kaverit, ootteko valmiita illan viimeiseen elokuvaan? Sitten päästään teidät katselemaan keinuvia Eerika Tissiä, persettä saatana ja persen reikiä ja kaikkia muita, mitä siellä pyörii saakeli. Minun valintani illan viimeiseksi elokuviksi on semmonen elokuva, mielestäni jos puhutaan videonästeistä, ei voi olla mainitsematta tätä kyseistä elokuvaa. Tää on mun oma personal favorite, jos joku näistä pitäisi valita sitten kaikesta huolimatta, vaikka on ollut hyviä filmejä, niin
Tää on mun kyllä tämmönen niin ikisuosikki kyllä. Heti kun näin tämän ensimmäistä kertaa, niin olin siltä, ai saata, nyt oli kyllä hyvä. Ja on nähnyt tämän varmaan miljoona kertaa sen jälkeen. Tää sama voisi kyllä sanoa Evil Deadistäkin kyllä, mutta ei nyt puhuta Evil Deadistä. Ehkä vähän isompi elokuva kuitenkin kyllä. Joo. Mieluummin katsoisin Vilhon erottista tanssia. Isä siis. Martti Ahtisaari, The Revenge. Di, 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 di. Di, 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 di. Di, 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 di. Di, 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 di. Kyllä. 79 vuoden Zombie 2 tai Zombie Flesh Eaters, eli tavallaan tehty niin kuin, tai zombie. Tehty rahastamaan George A. Romeron Dawn of the Dead-elokuvalla, joka siis Italiassa oli nimellä Zombie. Joskus voisi tehdä videon kyllä näistä zombie-sekasotkusta. Zombie 3 on 2 ja mitä kaikkea näin, mutta joo. Tämä ei ole se video. Zombie Flesh Eaters kertoo tämmöisestä lehtimiehestä ja lehtinaisesta, joka lähtee, mikä se toinen muija oli, se oli etsimässä siskoonsa, lähtee Mattu-nimiselle Voodoo-saarelle sitten, ja heidän oppaanaan on sitten tämmöinen merimies ja hänen söpömuikkelinsa sitten, ja sitten saarelle päästyä huomaa sitten, että saatana sentään, siellä on zombiet päässyt valloille, voodoo-zombiet, ja kyllä, sitten alkaa veri virtaamaan nimittäin. Siellä on tosiaan haudasta nousee conquistadoreja ja kaikkea ja näin. Tää ei nyt juonellaan kauheasti loista, mutta siis pointti on siinä, mun mielestä tää on niinku saatana hyvä osoitus siitä, kuinka hyvä kameran käyttäjä Lucio Fulci aikana oli. Kuinka se ohjaa tietynlaisia kohtauksia. Sillä on niinku hyvin tämmönen omintakeinen tyylinsä. Se lainaa vähän ehkä Sergio Leonen tyyliä, mutta niinku se jotenkin tekee siitä omansa, se miten kamera liikkuu ja varsinkin miten se käyttää musiikkia. Tää on ehdottomasti sen semmonen asia, mikä Zombie Flesh Eatersin suola on. Se on toi Fabio Fritzin musiikki. Siis tässä on ihan klassinen soundtrack. Ja mä muistan silloin, kun mä ekan kerran taas kovalla rahalla joskus ostin tämän Strong Uncut-version. Sieltä varmaan sitä Vaasan sieltä video laseragentilta, niin 200 markkaa muistaakseni oli hinta. Ja se oli maalauta, se oli kallein kasetti varmaan, mitä ikinä ostanut silloin vielä. Onhan tää nyt hieno. Tää on ollut oikeesti mun hyllyssä niinku tyyliin, mitä, 30 vuotta. Melkein varma. It's a work of art. Se mua vähän vituttaa muuten, tuli mieleen tästä, kun alun perin kun se tuli se sieltä postissa, niin siellä oli ihan vitun paksut molokannet. Ja ne haisi ihan mullalle, tiedätkö, ihan homeille, tiedätkö. Sitten mä vaihdoin se, joskus myytiin niitä Hervanta Homicide ja jotain tämmöisiä, niin mä vaihdoin ne kotelot. Niin siihen, ja lähetin se, ja sitten sieltä tuli kirje takaisin. Mä en muista kuka se oli, mutta sanoin, että Ville, asutko sinä multakellarissa? Että minkä takia tämä kasetti haisee ihan mullalle? No, en mä tiedä, miten se on oleellista tähän elokuva-arvosteluun, mutta niinku, pointti oli se, että mun mielestä olisi niinku kiva, jos mulla olisi vielä nämä tosi vanhat, epäilemättä alkuperäiset molokannet tässä taustalla, että jos se Laura sieltä, kelle mä lähetin, niin voi lähettää mulle ne alkuperäiset molokannet takaisin, me voidaan tehdä switcheroo sitten, niin näin. Joo. Mutta siis tunnelmallinen kauhuklassikko, ihan vitu hyvän näköistä kuvaa, ja siis okei, mä tiedän, että on tulossa Arrow-videolta, on tulossa 4K Limited Edition, täytyy tilata, mutta tää Blue Undergroundikin 4K, tää näyttää aivan törkeen siistiltä, siis niin filmimäinen kuva kuin voi olla, ja niin vitun tarkka, ja Dolby Vision, kaikki jyrrää täällä kyllä niitä,
Että ei ole mitään järkeä kyllä, että niin kuin, siis kiistatta paras presentaatio, mistä tästä olen ikinä nähnyt. Löytyy totta kai suomalainen DVDkin, johonkin mä varmaan sen pistin, mutta kaikkihan sen on nähnyt. Mutta se, mistä te varmaan haluatte kuulla lisää, niin on nämä mulla on siis 2 Vipcon kasettia tästä. Joo. Toisessa lukee tää Strong Uncut-versio ja toisessa ei lue Strong Uncut-versio. Tää on se leikattu versio. Tää on leikattu vissiin samalla lailla kuin se elokuvateatterin versio. Ja tiesittekö sitä, että siis tää on ensimmäinen versio. Vipco sitten innostui, kun tää tuli tää videonästi buumi, niin Vipco innostui ja ne julkaisi sitten Strong Uncut-version, kun ne tajus, että hei, ei meitä kukaan estä, tiedätkö? Me voidaan tehdä mitä me halutaan, tiedätkö, videolla tällä. Ja se myi kuin häkä, saatana. Se myi enemmän kuin hevosen paska. Joo. Eikä ihmekään. Tää taisi olla vielä widescreen-kuvalla tää. Ainakin semmoisella pienellä, tiedätkö, 185 widescreenillä kyllä. Että siis kaiken kaikkiaan oli kyllä se mind-blowing. Mä elävästi muistan, kun mä ekaa kerran näin. Siis mä olin sillä mind-blown. Kaikki vedenalainen zombie ja se kun Conquistadori zombie nousee ja sitä puree auretta gain, se kurkun auki, kuinka se pulppua hidastettuna se veri. Sitten lyödään pää paskas, kaikki vedet aivot lentää. Miten se muuten ne aivot näyttää tosi tuoreelta se Conquistadorin päästä? Miten, jos se on 400 vuotta ollut kuolleena, niin kummallisen mehukkaita ne aivot on sitten siellä. Se on full-elokuva, ei välttämättä kannata ehkä takertua tommosiin pieniin yksityiskohtiin, mutta ihan mun mielestä niinku tehkö, jos ei 5/5, niin ainakin lähellä sitten leffa kyllä niinku joo. 5/5. Melkein kyllä, ja siis ikoninen joka sortilla. Mielestäni tämä on Fullsin paras. Ja Fullsilta muitakin oli New York Ripper, House by the Cemetery Beyond on tällä listalla, ja varmasti tulen joskus puhumaan näistäkin elokuvista sitten videonästi lähetyksen kontekstissa sitten. Onhan mä sitä varmaan puhunut kyllä aikana aika monesta kyllä, mutta mielestäni tämä oli hyvä tämmönen viimeinen loppuhuipennus-elokuva sitten kyllä tämä, koska niinku, tämä on kaiken kaikkiaan niinku, mestari näytet kyllä. Itse asiassa nyt kun katsoo tätä kasettia, niin ei tässäkään sen kummempi tarra ole, mutta mä oon ihan varma, että tää on ihan aito kyllä. Tää on in action ollut kyllä tämä kyseinen kasetti kyllä. Tässä on tämmöiset vuokraamotarjat. Ajan patinaa on kyllä tässä nauhassa. Katsotaan vielä tää. Niin, no tässä on tää Strong Uncut. No tässä on tämmönen hologrammi. Ei tää voi olla fake. Ei tää kyllä voi olla fake. Ei sitten niinku missään kyllä, että tässä on Video World ollut vuokrattavana toi. Oliko tässä mitään muita? Siellä hei tuli superchattia, kiitos todella paljon Roope, perkele, murhapukki. Ja siellä sanotaan talkoo hengellä, 3. arvonta, oi jumalauta, nyt talkoota, ai. Jumalauta 270, oi, jumalauta. Otetaan nyt sitten oikein videonästi viskit sitten kyllä. No siis joo, Elkemp, mun mielestä on jees kuin joku juttu röysillä. No mä oon ihan samaa mieltä. Siis live-lähetys on vähän erilainen formaatti kuin sitten niin kuin video. Että niin kuin, mun mielestä live-lähetyksessä varmaan, siis ideahan on tässä se, että me keskustellaan, tiedätkö? Että niin kuin, tulee niin kuin puolia toisin juttuja. Siis mä tykkään, mun mielestä mulle on mielekkäämpää tehdä näitä live-lähetyksiä kyllä. Että on mukavampaa kyllä, mutta ei se aina jaksa niitä tehdä. Eikös noissa Vipcon Strong Uncut-versioissa ollut se vitsi aikana, että ne ei ole leikkaamatta? Voiko se DVD-aikakauden juttu Strong Uncut? Mä en ole ihan varma kyllä, mitä sä tarkoitat tuolla. Siis ei mulla ainakaan yhtäkkiä tule mieleen, että olisi niin kuin mainostettu Strong Uncuttina ja ettei olisi ollut. Se ideahan siinä olisi nämä Vipcon Strong Uncuteissa oli se, siis tämähän tarkoittaa, nämä on siis UKX, mutta näitä ei pidä sekoittaa siihen, että sama lafkahan teki 90-luvulla sillä lailla, että ne Hollannin kautta julkaisi niitä samoja julkaisuja, mitä on UK:ssa tullut, mutta ilman leikkauksia. Ja niissä oli tämä tarra Strong Uncut-versio.
Siitä tulee se juttu. Koska tuosta Chukiboxista tulee arvosta? No, en osaa sanoa. Ei ole vielä katsottu yhtäkään. Idea olisi, että Abassin kanssa katsotaan ja myös Crittersi sitten. En osaa aikataulua luvata kyllä. Kuselle taas mä menen kusemaan. Uudestaan mä menen kuuselle. Ei paskalle yrjölle. Eikä runkkaamakaan. Videonästejä menen katsomaan. Videonästejä. Mä tsiikaan videonästejä. Uudestaan. Mä tsiikaan videonästejä. Videonästejä. Mä menen. Tsiikaan videonästejä. Uudestaan. Mä menen tsiikaan videonästejä. Nonni, hei! Onko vielä loppuun mitään kysymyksiä tässä? Mä ajattelin, että mä pistän 11 kioskin kiinni sitten, mutta loistava lähetys tänään, Santeri Paju kehu. Hei, tosi kiva, että jos olette viihtyneet ja toivottavasti on moni, tai edes joku, on niin kuin oppinut jotain uutta ja jäänyt mieleen jotain. Historialähetykset ne on ehkä vaikeita tehdä, tai sillä mentaalisesti hankalia tehdä, mutta se on aina kiva, jos se niin tulee joku siellä, joka kuulee jotain uutta, niin se on erittäin palkitsevaa kyllä. En oppinut taaskaan mitään, no niin, se on hyvä. Euro 5, kun otetaan rekvisiitäs kusiruiskon kyllä. Oli kyllä informoiva lähtö. No niin, kiva, se on kiva kuulla. Voisin tekästä esikoisohjelman kauhealla The Bloody Revenge of Martti Ahtisa. Murhapukki double feature piha. Murhapukki 2. Ahtisaarin paluu. Osa 2. Tappaja. Murhapukki Kirveskurkulla. Osa 2. Ahtisaaren paluu. Joo. Mä katon vielä, oliko mulla jotain vielä tässä, joskus saattaa olla, tiedätkö, mulla on muistiinpanoja up the ass tässä, niin jotain unohtuu sanottava. Se itse asiassa elokuva, mistä mä puhuin, se oli Nightmares on Damaged Brain. Se meni sillä tavalla, että tuomari sanoi sillä kun sitä puolustettiin sitä elokuvaa, että tää on ihan hyvin tehty. Niin se tuomari sanonta, well executed. Well, Hitler's invasion to Belgium, it was well executed, but it bloody well was not a good thing. Mutta nämä on vähän erilaisia asioita, tiedätkö, elokuva ja sitten tiedätkö, Hitlerin invaasio Belgiaan. Mutta se oli se ajan henki kyllä. Joo. Ja sitten seuraavan kerran, kyllä mä varmasti teen, mä nyt melkein voi luvata, että tulee Videonästi 3 lähetys, 2. Koska tässä on paljon elokuvia, mitä ei ole käyty ollenkaan vielä läpi. Esimerkiksi monta Fulsia, monta Damattoa, monta kaikkea kyllä. Siis semmosia elokuvia, mistä, siis nämä on näitä Videospace-kanavan tätä sydänverta, ylipäänsä minkä takia mä oon innostunut leffoista, niin tässä ollaan just siinä tiedätkö, asian ytimessä. Ei todellakaan mikään vittu Marvel superhero, vittu paska osa 7, vittu sakset kurkulla, vittu hevon paska. Saatana. Onko mitään, hei, semmosia toiveita, mikä olisi hauska kuulla historia-aiheesta? Kiitos Halloween Jack, että historia-aiheet on kyllä kiinnostavaa. Jos tulee yhtäkkiä mieleen joku historia-aihe, niin jätetään Videonästi 2 suoraan tekemättä, menee suoraan 3.
Video Nasty Cinematic Universe. Video Nasty Superheroes. Murhapukista historia. Saakeli Roope Jääskelä, jos sä voitat arvonnan, mä lähetän sulle murhapukin. Mä lähetän sen suoraan sun postilaatikosta sisään. Hervannan historia. No en mä tiedä, onko sitä paljon kerrottavaa. Ne ihan sinänsä mielenkiintoinen juttu. En mä tiedä, kantaako se... En mä niin paljon tiedä Hervannasta, tiedätkö sä, että... Joo. Tulisikohan tästä niin tarpeeksi juttuja kyllä? Sehän pitäisi melkein olla niin kuin, kaikkia jätkiä täällä, voitaisiin yhdessä hervanta-muisteluita. Niin kuin. Siinä voisi olla ihan hyvä niin kuin, tiedätkö, hervanta fiction, niin kuin, tai hervanta facts, että niin kuin, elämistä hervannassa. Tuli mieleen tosta, kun se joku pisti sinne Discordiin sen, että oli tullut joku majajupakka tossa. Mä en muista, oliko se jossain Jyväskylässä, kun se oli täällä. Joku killit oli rakentanut majan mettää. Ja... Mä oon, voi nyt vittu, niin siis... Okei, kaupungin virastossa on aloittu niin purkamismääräys, että tämä on purettava. Vittu mitä runkkarit. Niin, vittu, siis silloin me rakennettiin oikeasti ihan sairaan iso maja tonne Suolijärven mettä. Se oli hieno ja oli harjakatto, oli oikein semmoista, tiedätkö mitä se nyt on, semmoista, no, semmoista eristejä. Sitten siinä oli sammaletta oli katto päällä ja sitten oli tukeista tehty ne seinät ja me pöllittiin jostain hylätystä talosta niin kuin kamina sinne ja joku mulkku meni hajottaa sen, mutta niin kuin, jos siinä olisi tullut joku purkamispäätös, mä otan, vielä nyt käteen, saatana, kaupungin paskahousu. Vittu, mä en alkaa tee mitään, saatana. Joo. Friika, niinku, mietipä, sä lähetät jokin vitun virastoon sähköpostia, että saanko rakentaa majan, niin vittu voit kuvitella, saatko vastauksen siihen? Kato, ei sä voi antaa semmoista vastausta niinku tommoseen kysymykseen, niinku, tiedätkö, että okei, sun pitää varmaan esittää jotain piirustuksia siinä sitten jo, ja sitten tällä, jos mä oon virkailija, mä annan luvan, että joku rakentaa majan, niin sitten joku tulee mulle vittuille 3 kuukauden päästä siitä. Annoiko sä rakennusluvan tämmöiselle, että kato, siinä on rakennettu, tiedätkö sä, tommonen Taj Mahal on rakennettu sinne keskelle mettään, niin okei, mä joudun maksaa nyt sitten jostain kaadetuista puista sitten, niinku. Pokeleffoja historiasta todellakin kiinnostaa, mutta ymmärrän, jos Tuben BBFC oikein tikkaa. No joo, siis, kyllähän periaatteessa tuossa olisi niin kuin paljonkin asiaa, tiedätkö, että miten siirrytään niin kuin esimerkiksi nudie cutiesista siirrytään raffiisiin ja siitä siirrytään hardcoreen ja sitten mitkä on ne tekijät ja tällä, että eihän periaatteessa tarvitse puhua niin kuin eksplisiittisesti. Niin kuin, ja siis sitä paitsi kyllä mä mielestäni puhun aika eksplisiittisesti muutenkin kyllä jo. Niin. Van Damme Special. Onhan meillä ollut varmaan 2 jo Apassin kanssa. Joo. Jotakin historiakin erilaisista leffavuokraamopaikoista ja myymälästä Suomessa. Näikö sä Halloween Jack sen mun vuokraamon muistelmat videoon? Koska siinä oli just se oli tosi kiva video tehdä. Se oli ihan oikeasti, mä tykkäsin tehdä sitä niinku. Ja siis mä tykkäsin vielä siitä, että siihen tuli hyviä kommentteja, mikä selvensi monta asiaa, mitä mä olin ehkä ylen katsonut tai en yksinkertaisesti tiennyt. Niinku. Se täytti niin sanotusti tyhjiä kohtia. Mä tein tuonne Videospaceen, mä teen semmoinen ominaisuuden jossain vaiheessa se, että myymälät. Että niin kuin, missä päin on ollut myymälöitä, missä on vielä tällä hetkellä, onko ne toiminnassa. Ja sit sä voisit siihen, kun sä lisäät listalle, että mistä on ostettu, pistää siihen, niin kuin, joo.
Martti Ahtisaari. Historia Martti Ahtisaari. Onko livellä? Kyllä. Vielä, tietääkseni ollaan vielä livessä. Saako tuota Damn of the Mummy-pätkää jostain? No, jos voittaa arvon, niin mä voin melkein luvata tuosta heittää DVDn siihen, mutta Treasured Films on sen julkaissut. Toi oli Limited Edition. Mä en tiedä, se varmaan on myyty loppuun kyllä, mutta mä en tiedä, onko sitä Standard Edition tullut. Että pistäpä sen Treasured Films ja Damn of the Mummy Googleen ja myydäänkö sitä kyllä. Jep. Noniin, hei, otetaanko nyt sitten arvonnat, otetaan nyt tästä nyt sitten ensimmäiseksi sitten niin otetaan tää superchatti pois sitten. Ei tarvi maksaa 30 €. Eiköhän me oteta arvon. Tää on reilu peli, kuule. Otetaan tästä arvonta. Elikkä vielä yksi superchatti arvonta tästä peli pois. Jep. Oli se melkein kuitenkin toi. Se on melkein kuitenkin, niin sovitaan, että vedetään siinä sitten arvonta. Se on melkein lista täynnä. Noniin. Sieltä otetaan kolmannen erän sällejä sitten listalle. Vielä ehkä kerkiä, jos heittää äkkiä, niin arvonta listalle. No niin, Antikristillinen voitti Eurojaskassakin 0,6 euroa kyllä, niin ne. Siellä on pelurit lauteella, te sampulat he vein, tutipunti butslait, te sampola uudestaan Roope Jääskeläinen monta, Morkomaa on myös, Markoma siis, Antikristillinen JJ, Roope Jääskeläinen tutipuntti, Roope Jääskeläinen taas Epis 33, Roope Jääskeläinen, siellä on, nyt mä veikkaan, että Roope kyllä vie tämän poti. Tuleeko Roopelle Ranchille Down of the Mummy DVD? Ai jumalata, Roope heittää vielä kankasta. Murhapukki heittää se muumiopätkä kuitenkin. No niin, katsotaan. Roope on selvästi erittäin itsevarma voitostaan. Sieltä lisättiin vielä yksi sinne nimi sitten. Niin. Kyllä. Ja sieltä se lähtee videonästien viimeinen saatana arvonta koitos. Saatana, kuka voittaa? Onko se Roope vai joku muu? Ei sitä tiedä. Mutta sieltä lähtee sota, on julistettu sota. Se on nyt sota, se on saatana. Tämä on selvä kansanmurha. Tämä on julmempi kuin kansanmurha. Tämä on sukupuuttoon tappaminen, saatana. Tässä ei kukaan ei voi selvitä. Ei edes BBFC-runkkari, saatana. Vittu Mary White House, vittu leikkelee elokuvia, saatana. Niks näks, saatana, näin pois. Mutta leikkaako se näitä jätkiä? Ei vittu voi leikata, satana. Sieltä tipahtuu jätkiä, satana. Roope on enää yksi tutipuntti siellä. Roope tutipuntti. Ai, Epis 313, niin kuka putoaa seuraavaksi? Epis 313 vastaan Roope Jääskelä. Voiko se olla totta, että muumio tulee Ranchille? Voiko se olla totta? Ai, satana, ei sitä tiedä. Ei jumalauta, Epis vetää kovaa vahtia, mutta sieltä tulee Roope, satana. Roope tulee perästä, satana, niin kovaa vahtia, niin kovaa satana vauhtia, että se ei varmaan mene. Sieltä meni Roope ohi heti, voi jumalauta, kuka tässä voi täällä, satana, jää nyt sinne. Miksi se jää vidastelee sinne? Ei saatana, Epis. Ai. Epis on voittanut monta kertaa, mutta Roope oli hyvänä kakkosena siinä kyllä, tiedätkö. Onkohan siellä Epis paikalla? Haluaako Epis luovuttaa Down of the Mummy? Voiton Roopelle. Pitäisikö mun vaan, jos mä lähden... Hei JJ, joo. Hyvä kun kysyit arvonnasta. En ole vielä lähettänyt, ne on mulla tuossa rivissä. Multa loppu helposti kuoret. Mun piti tänään niitä mennä ostaa, mutta posti oli jo mennyt kiinni. Se on uusi posti tuossa Sokoksi. Mutta en ole unohtanut, on tulossa kyllä. Epiksellä on liikaa sotakokemusta. Nyt Epis vei kyllä tämä. Voi. Mutta Roope, ei pidä lannistua.
Ei pidä. Ensi kerralla sitten, se on hyvä. Se on hyvä asenne kyllä. Mutta vielä on mahdollisuus. Kaikki nyt mukana. Nyt muutetaan numeropeliksi. Elikkä jos olet kanavan Supersäkki jäsen, luettele nimesi tässä. Ja Tevain oli uusin jäsen. Eli jos olet Tevain tai muu Supersäkki jäsen, niin pistä numero nyt 0-99. Ja meikäläinen pelaa kaikkien numerolla sitten tässä sitten, muistakaa se. Mutta onko paikalla henkilöitä nimeltä Tevain, uusi jäsen, tervetuloa. Niko Räsänen, Soija Makkara, Dream Evil, JK, Mikko Heinonen, Someone, Kimatsus, California Jani, Marko 71, Conero, Niko 75, Juhani Mäki Ainali, Jakke Rautio, Ossi Los Angeles, leffa-arkisto siis. Hei, tossahan on hyvä. Ossin Los Angeles, leffa-arkisto siis. Savikko 24, Niko K, Juuso Paakko, Kai, kerran 2, Einari Keskiaho, Team Ketunleipä, Markus Känsä Kangas, Henk Meister, Harri Jokinen, Ale, Antti Kökkö, Friikasoid, Dankko, Yläpelti, Eppu Kupila ja Nappioilla ja Epis 3 sekä Oisku ja Kondis. Onko paikalla? Heittäkää numero sinne tiskiin, heittäkää numero tiskiin. Meikäläinen pelaa kaikki numerolla 34. Joo, se on kaikkien numero toi. Mä heitän randomilla tonan. Joo. Hei, Epis sanoi, että pistä Roopelle vaan. Voiko se olla näin? Ootko Epis tosissas? Näitä silloin tällöin tulee, jos Videospace-katsoja luovuttaa toiselle niin palkinnon. Hei, Epis, Roope, kuuntele. Nyt hei Roope, laita sun osoittees sitten niin laita tulemaan. Oikeesti mahtava mies. Mä otan nyt Epikselle sitten tästä. Roope. Kukas meillä oli muuten... Mä unohdin muuten kirjoittaa noi Supersäkki-voittajat ylös tuossa. Ketä meillä oli aikaisempia voittajia? Laita sähköpostiin joo. Mielellään kyllä. Mitä siellä Petrilainen kauhean määrän sai lääkkeitä? Pyhä sun... Älä saakeli... Oho. Okei, Elkemp! Jäsenyys päivittiin Supersäkki Elkemp! Elkemp, heitä numero nyt, pääset vielä mukaan. Ja kiitos Elkemp. Ja hei, oikeesti Petrilainen, hei, mä en tiedä mikä siellä nyt on tilanne, sydänlääkkeitä, mitä, mutta niin kuin, hei, oikeesti, hang in there, buddy. Elkemp, heitä numero 0-99. Ja oikeesti Epis, nää on näitä hienoja jaloja settejä kyllä. Oi jumaan kautta. 57 Elkemp. Eiköhän siinä sitten pelata. Ja mä pelasin numerolla tosiaan 34. Ja sieltä se lähtee. Illan viimeinen ohjelma numero Spin the fucking wheel. Spin the fucking wheel. Se vitun Phil pyörii satana, kun Euroviisussa pyörii satana. Kaiken näköistä ihme hörhöä satana. Ja ensimmäinen numero on tasan 0! Nollana on hyvä olla, mutta tämä ei todellakaan tarkoita hevon vittua, ei satana mitään hevon vittua, tämä ei tarkoita mistään mitään, yhtään mitään, vaan seuraava numero vasta tarkoittaa yhtään mitään, yhtään mistään, satana. Ja sieltä pyörii, satana Galileo, satana maapallo pyörii, satana helvetin paskaa vittu ympäri, satana niin nopeasti, että ei edes elokuva tarkaston BBFC yritä mitään tehdä paskaa siihen. Okei, ja voittajan numero on 20. 20.
Dream Evil 22 ja Someone on 22. Voiko meillä olla deathmatchi? Onko meillä deathmatchi? Kyllä se näyttää siltä, että meillä on deathmatchi. Ellei jollain ollut vielä lähempänä. Okei. Oh shit. It's a deathmatch. Oh shit. It's a deathmatch. Noniin. Hei, Dream Evil. Teidän välillä deathmatchit. Niin kirjoitetaan tänne Dream Evil. Oh shit. Nyt pistetään kunnon tuomioaika 10 sekuntia. Sieltä lähtee illan jännittävämpi kisa. Mä en tiedä mikä kisa voisi olla jännittävämpi kuin tämä. Ei ainakaan mikään mikä pelataan jossain siellä Hevo Euroopan paskassa. Ja sieltä se lähtee. Viimeinen kisa. Titanien taisto. Oh my god. Sieltä tulee Someone, sieltä lähtee heti se 10 sekunnin sytytyslanka, sieltä lähtee Dream Evil tulee takapäin, se tulee takapäin kun Mary Whitehouse on tuikkaamassa perseiseen, mutta ei sieltä pitää, Someone menee kuitenkin eteenpäin, vai mitä se hidastelee, sieltä hänen tulee, Someone tulee kyllä 1000 ja 100 ohi ja korkealta ohi ja yli, se on Someonein tekniikka, mutta Someone jää hidastella, Dream Evil tulee sieltä takaisin, satana, miksi sinä hidastelet, miksi sinä Dream Evil et mene 1000 ja 100, herra jumala, minä en ymmärrä tämmöistä peliä yhtään, minä en ymmärrä tämmöistä pelin taktiikkaa yhtään, tämä on niinku semmoista, mitä minä en todellakaan ymmärrä, öljytyt lihakset eivät vaikuta yhtään mitään, vaan se on raaka voima ja vauhti, voi jumalauta, menkää nyt pojat, mä en jaksa höpöttää, satana, mun ääni loppui jo ihan justiin, mutta menkää nyt nopeempaa, sieltä tulee Dream Evil, Se on Dream Evil. Bennett, let out some steam, Bennett. Onneksi olkoon Dream Evil, sinä olet Super Säkki jäsen, pelin voittaja tällä kertaa. Roope voitti edellisen ja Dream Evil tämän. Mä en ole ihan varma, onko Dream Evil ikinä voittaa, mutta hei, kaikki jotka voittaa, niin siis oikeasti helpottaa tosi paljon. Laitakaa se vaan mailia, tekö, että moi, mä oon se ja se. Tässä on mun osoite, mä voitin sen ja se. Ja ketäs niin voitti se aikaisemman pelin, mä en enää edes muista, mutta mä katsoin sen myöhemmin sit tuolta, jos ei joku sano tuolta. Mutta hei, tsemppiä Petrille sieltä tosiaan, niinku, tsemppiä Petrille. Tää tulee hirveästi viestiä, mä en nyt näe mikä se tilanne on tässä, mutta niin kuin niin, joo. Se on semmoista. Huhhuti huija. Alright then, baby. Näyttää siltä, että ollaan lähetyksen ehtoon puolella jälleen kerran. Kiitoksia tosi paljon seurasta. Tää oli tosi mukavaa heittää mielenkiintoista aiheesta hyvää läppää ja ollut aktiivinen yleisö taas jälleen kerran ja se on usein siellä Videospace-kanavan katsojien keskuudessa yleistä kyllä ja se on tosi mukavaa. Ei ehkä jaksaisi, jos yksin joutuisi vaan puheleen, ei jaksaisi tehdä näitä. Kiitoksia superchattajille, kiitoksia Supersäkin jäsenille, kiitoksia tukijajäsenille ja kiitoksia jäsenille kyllä ja kiitoksia kaikille kanavan tilaajille, kaikille katsojille siellä ehdottomasti kotikatsomoon. Voimia Petrille sieltä. Lila Kade. En tiedä. En kyllä tiedä siitä Lily Kadesta, että montako lesboelokuvaa se on. En ole kuullutkaan tämmöistä. Palataan sitten ensi viikolla asioihin. Ehkä sitten tulee videohyllyn siivoamista. En ole vielä ihan täysin päättänyt, mutta ensi viikolla palataan taas aiheisiin ja näin poispäin. Nyt toivotaan hyvää yötä ja mitä ikinä menette baariin tai katsotte Euroviisoja. Ei se mitään. Hyvää yötä kaikille tasapuolista ja se on Sorono ja hyvää illanjatkoa. Huomenna Videotalk sitten ja